Jokaisen menestystarinan taustalla seisoo joukko edelläkävijöitä, jotka ovat valmiita antamaan kaikkensa, joilla on halu voittaa ja jotka taistelevat viimeiseen mieheen asti unelmansa puolesta. Kipinä Films on nyt Tapparan virallinen videotuotantokumppani. Mitä parhaita perjantai-iltaa sinne kotikatsomoiden puolelle. Tervetuloa seuraamaan suoraan Kirveslive-lähetystä legendaarista Hakametsästä. Tänään ohjelmassa se ainoa, aito ja alkuperäinen paikallisottelu Tappara Ilves, joka alkaa siis kello 18.30. Tänään studiossa asiantuntijana Ville Nieminen. Tervetuloa Ville. No kiitos. Perjantai-ilta ja paikallispeli. Kyllä haluaisi nyt olla tietysti ensinnäkin katsomossa, toisekseen kotisohvalla, ja kyllä tämäkin käy. Me ollaan etuoikeutettuja, että me päästään kattoon ihan tästä lähiltä ja kuunteleen ja aistiin sitä fiilistä. Joo, se isosti harmittaa, että yleisö ei nyt pääse näihin peleihin. Nämä joo, kyllä. Spesiaalitapahtumia kaikki. Yritetään parhaamme tuoda sitä fiilistä tuossa. Mitä näissä peleissä on tuntunut, se jännitteet näkyy vielä selvemmin tuolla kaukalossa ja vaihtoaitioissa, kun ei ole yleisö, niin sitäkin on hyvä välillä tutkailla. Ja muistutuksena myös, että kaikkien tähän otteluun virtuaalilipun ostaneiden kesken arvotaan Christian Heliangon valkoinen Game Worn pelipaita, eli virtuaalilipun ostamalla olet mukana arvonnassa, ja arvontahan suoritetaan sitten tämän lähetyksen lopussa. Mutta Ville, Ilves on ollut niskan päällä näissä paikallisotteluissa tällä kaudella. No tietysti Ilveksellä on sinänsä vähän helpompi lähtökohta ollut aina näihin paikallispeleihin, ja tietysti Ilveksen jotenkin se saa näihin paikallispeleihin semmoisen niin kuin se yksilötaito ja semmoinen niin kuin vähän niin kuin mennä niin kuin boksin ulkopuolelta pelata ja löytää niitä ratkaisuja, semmoinen häpeilemättömyys ja röyhkeys, niin nimenomaan peliröyhkeys Ilveksellä on ollut aina etuna näissä paikalliskamppailuissa. Niin Tapparalla viimeiset kaksi ottelua on päättynyt tappioon, ja varsinkin maalintöön kanssa on ollut isoja ongelmia. No joo, Tapparalla tietysti on ollut, niin kuin Ilvekselläkin, maalinteon kanssa tosi vaikeita, jos katsotaan viimeiset viisi ottelua, mutta nimenomaan Tapparalla iso ongelma on se, että 30% heidän laukauksistaan he ampuvat ohi. Joo, ja Ilveksellähän oli silloin, kun NHL lainat tai NHL lähteneet pelaajat lähti, niin oli paljon puhetta siitä, että kuinka saa paketin kasaan, mutta kyllähän sitten sen aika nopeastikin sai paketin kasaan. No, Ilveksellähän on, jos ottaa ihan tämä tilanne, mikä Ilveksellä nyt, Ilveksellähän on hyvä kokoonpano. Nyt vaan se ongelmana Ilveksellä on, että heiltä puuttuu luonnolliset keskushyökkäjät, Lepaus ja Väyrynen pelaavat tänään keskellä. Ja he ovat tavallaan niin kuin umpilaitureita, että Ilves joutuu käyttämään todella voimakkaasti laitahyökkäjä, keskushyökkäjä, niin se ei ole koskaan joukkueen niin kuin semmoinen etu. Sä et pysty sillä niin kuin rakentamaan hirveän pitkiä putkia. Se on valitettavaa. Miaho on pois tänään, Saarela on pois, Rockwood ei ole liigatason pelaaja, mutta sitten vielä nuori Santeri Virtanen. Harmittavia poissa jo Ilvekseltä tässä vaiheessa kautta. Joo, kuten sanottua, poissa ollaan myöskin meidän puolelta Kuuselaa, Kemiläistä, Matuskinia, niin kyllähän pikkuhiljaa pitäisi saada äijääkin takaspäin. Joo, kyllä vaikeita aikoja tässä eletään, ja semmoinen resilienssikyky, mikä näillä seuroilla ja yksittäisillä pelaajilla täytyy olla, pitkä peliputki koko ajan, niin ladata, pelata, palautua. Ja sitten myöskin tässä kaiken näköiset kokoonpanovaihtelut, mitä kummallakin joukkueella on ja kaikilla tässä sarjassa, niin sitä mitataan todella paljon. Niin tietysti tämä laittaa myöskin valmennuksen aika kovan testi. Joo, nimenomaan. Ja valmennuksen semmoista malttia ja resilienssikykyä, että he
he pysyvät siinä hetkessä kiinni ja make best out of it, eli he ei niin kuin lähde niin kuin miettimään, mitenkä pitäisi olla ja näin ja noin, vaan he elävät siinä ja repivät sen parhaan irti, mitä revittävissä on sillä nyt hetkellä. Siirrytään koppi käytävällä, se on Christian Tanus haastattelussa valmiin. Tervetuloa Kirvesliven katsojat myös koppikäytävälle. Tovi aikaa ottelun alkuun ja joukkue menossa alkulämmöille, mutta napattiin Christian Tanus tähän. Krisu, millä mietteillä kohti paikallispeliä? No hyvillä mietteillä, että on aina hieno pallo Ilvestä vastaan, että varmasti tunnetta on pelissä, vaikka ei katsojaa, että on hienoja pelejä. Niin, tämä on nyt kauden neljäs peli ja näin tapparayleisölle nämä ei ollut mitään kauhean kivoja tapahtumia tällä kaudella. Mikä Ilveksestä on tehnyt toistaiseksi niin vaikean vastustajan? No, ehkä ei olla oltu joka pelissä silleen tunteella valmiina, mitä pitäisi olla tossa, että tiedetään, että heillä on huippuyksilöitä siellä paljon ja osaa ratkoa pelejä, osaa tehdä maaleja, osaa antaa paikkaa ja vähän lipsutaan puolustamista, että nyt pitää vaan saada oma pää paremmin kuntoon ja sitten kun saadaan paikkaa, niin ollaan sitten, halutaan tässä maali. Niin tavallaan nämä kuulostaa just niille teeseille, mitä tässä on pyritty tekemään pitkin kautta ja nyt jos katsotaan tämän ottelun lähtökohtia, aika nihkeä alkuviikko takana. Mitä asioita valmennus on painottanut, että missä tänään pitää onnistua? No just, pitää palata siihen omaan peliinkin vaan. Et puolustuksen kautta hoidetaan se kunnialla ja sitten kun saadaan kiekko, niin pitää saada paremmin omasta rytmistäkin ja sitten enemmän hyökätä ja pysyä kiekossa hyökkäysalueella ja sitä kautta luoda maalipaikkoja. Pikkusen myös kokoonpanot on elänyt tässä. Sulla on nyt Rauhala ja Bertrand siinä ketjukavereina. Mitä teiltä tänään nähdään? Mitä lupaat yleisölle? No lupaan ainakin vauhtia ja vaarallisia tilanteita, että puolustaa hyvin ja Vaidi on loistava siinä keskellä, että osaa hoitaa molemmat päät loistavasti ja me toivottavasti Kallen kanssa sitten saadaan jotain aikaa sinne hyökkäyspäin. Tulosta odotetaan tänään, tsemppiä peliin, Christian Kiitos. Tanus. Kiitos. Näin siitä joukkueen ensimmäiset mietteet. Myöhemmin saadaan vielä valmennuksesta vähän kommentteja ja myöskin Ilves-valmennuksesta. Hetken päästä saadaan lähetykseen Ilves-päävalmentaja Jouko Myrrä, mutta käydään sitä ennen studiossa. Kiitokset Kimmolle alakertaa. Krisu puhui siinä, että ei ole tunnetta ollut paikallisottelussa. No joo, nimenomaan, että tunteen kautta valmiina. Tunne ohjaa suoritusta, ei suoritustunnetta. Nimenomaan niin päin tunne ohjaa suoritusta ja ehkä se on Ilvekselle kuitenkin ollut, he on helpompi heidän tuoda se peliröyhkeys ja semmoinen häpeilemättömyys siihen taisteluun, koska se on pelanneet haastajana ja Tapparan niin kuin ennakkokaavulossa on voitettava, niin Ilveksen on helpompi tulla. Ja se näkyy nimenomaan siinä tunteellisessa pelissä. Ja nimenomaan nyt, mitä Krisu sanoi, että omaan peliin pitää päästä kiinni. Ensiksi tunnetilakuntoon ja omaan peliin kiinni. Niin siinä viimeisimmässä paikallisottelussa niin Tappara jäi täysin pukukoppiin ensimmäisen erän ajaksi. Joo, ja on muutenkin kauden aikana, ja se on semmoinen ollut toistuva trendi, että nyt tietysti Tapparalla on niin kuin, he on sellaisessa tilanteessa tässä tämän viikon peleissä, että nyt on niin kuin näytön paikka myöskin itselleen ja toinen toisille sillä pukuhuoneessa, niin tässä on niin kuin semmoinen hyvä tavallaan niin kuin välitavoite taas tälle viikolle, ja välimotivaatio tulee ihan oikeaan paikkaan, kova paikallispeli. Niin, ja tietysti kun puhutaan Ilveksestä, niin heillä on erittäin nopea se pelitapa, eli kun se riisto tulee, niin tosi nopeasti lähtevät iskeen vastaan, niin sitä vastaan on myöskin aika hankala pelata. No nimenomaan täytyy siinä haastetaan Tapparan niin kuin hyökkäysvarmuutta ja semmoista, että niin kuin sä oot valmiina, kun sä saat kiekon, pysyt kiekossa ja myöskin sitten puolustusvalmius, että sulla on se, mitä ollaan puhuttu, että Tapparalla se kolmio takana, eli yksi hyökkää ja kaksi pakkia takana. Jos Ilves suorittaa riiston, niin siellä on kuitenkin kolme alla. Niin, Ilveksen viimeistä 10 ottelusta niin kerännyt 15 pistettä, mutta ylivoima on ollut vain 10%. Joo, no tietysti kun muistetaan, mistä Ilves aloitti, kun NHL-pelaajat lähti pois, heidän ylivoimansa oli 25%, että on se tullut niin kuin siitä sitten 21,5, mutta se on ihan luonnollista. Ilves taistelee, siellä on paljon potentiaalia, paljon taitoa ylivoimalle. Nyt on Jouko Myyrä haastattelussa valmiina, siirrytään alakertaan. Näin ollaan jälleen koppikäytävällä ja Ilves-valmentaja Jouko Myrrä saatu haastatteluun. Tervetuloa Kirvesliveen. Kiitos paljon. Paikallispeli.
ilman muuta juhlapäivä tamperelaiselle kiekkoväelle. Mitäs vanhalle pelimiehelle ja nykyiselle valmentajalle? Sulla on kokemusta molemmista leireistä, niin miten iso päivä paikallispelipäivä on? No onhan tää hieno päivä ja ei näitä enää Härmälandiassa oikein muualla pelata. Ja itsellä tietysti on historiaa kolmesta Tampereen seurasta tuosta viimeiseltä 50 vuodelta, niin kyllä nämä merkityksellisiä pelejä on varmasti meille kaikille. Niin eli latausta riittää. Katsotaan vähän Ilveksen tilannetta tässä. Teillä on pikkusen tappioita alla, ei ihan terävimmillään ole tällä hetkellä kumpikaan joukkue. Missä näet, että miten Ilves tällä hetkellä pelillisesti voi? No me ollaan 5-5 peliä kyllä parannettu viimeisten viikkojen aikana ja pelattu ihan kelpo jääkiekkoa, mutta sitten toi erikoistilanne pelaaminen ja maalin teko on ollut hieman hankalaa, että sille puolelle, kun saadaan vähän petrausta, niin voittosarakekki varmaan paranee vielä kevättä kohdin. Millaisia ohjeita olet joukkueelle antanut, että siihen maalintekoon tulee lisää tehokkuutta? No tietysti maalintekoa ei voi pakottaa, ja jos siellä jo joku pieni apina hartiolla on, niin ei sinne enää koutsi korillaan laita toiselle hartialle. Mutta tietysti kun ammut paljon ja vähän rentoudut siinä maalintekotilanteessa, ja sitten ne kuuluisat tukitoimet, että kyllä siellä nykypäivänä maskia ja reboundimiehiä ja ohjureita tarvitaan, että maalin eteen pitää kyllä päästä paremmin. Ja tietysti ylivoimalla sitten myös täytyy pystyä tuottaa laukauksia maalille. Niin ylivoima on tilastojen valossa teillä koko kautta ajatellen ollut tosi hyvä, mutta sekin on pikkusen yskähdellyt tässä viime aikoina. Onko siihen keksitty jotain uutta? Joo, ylivoiman prosentit varmaan on hyvän syksyn ansio, mutta viime peleissä tosiaan ei olla välillä saatu laukauksen laukausta. Että sit ollaan tuossa jumpattu ja humpattu kyllä valmennuksen ja viiden pelaajan kanssa ja eilenkin sitä käytiin läpi ja vähän tälle päivälle sitä muutettiin, että katsotaan kuinka nuo uudet koostumukset tänään toimii sitten kotijoukkueen alivoimaa vastaan. Niin, sitä jännitetään sitten tuossa, kun peli pääsee alkuun. Tapparalla puolestaan se alivoima on ollut aika vahva. Miten tarkkaan ylipäänsä katsotaan se tulevaa vastustajaa ajatellen, että mitä pitää muuttaa esimerkiksi just ylivoiman alivoiman suhteen? Kuinka tarkasti on skautattu vastustaja? No se on tietysti vähän joukkueen ja valmennustiimi kohtaista, mutta kyllä niitä itselle jopa vähän yllätyksenä tuossa viime vuosina tullut, kuinka paljon niitä katsotaan. Mutta mä uskon kuitenkin, että se tietty skauttaus mahdollistaa sen, ettei ihan yllätetä housut kintuissa kummassakaan erikoistilanteessa, mutta sitten sen nelikon tai viisikon se pelin luku ja omat ratkaisut on loppupelissä sitten tärkeimmät. Et kyllä esimerkiksi noi huippualivoimapelaajat, niin ne lukee sitä ylivoimaa, ei pelkästään skautatun opetetun juttujen mukaan. Joo, ja näin varmasti pitääkin mennä, ja tänäänkin sitä tullaan näkemään. Saa nähdä sitten kuinka paljon tuomarit on osassa sitä hommaa, mutta maailmantilanne on mikä on. Tässä myös tämä iso koronafeikko on pikkusen koputellut kummankin tamperelaisseurankin oven takana, kuten koko liigan yllä, ja se on antanut pienen varjon tähän koko touhuun, mutta mikäs teidän terveystilanne yleisesti ottaen tällä hetkellä on? Teillä on pikkusen kokoonpano elänyt viime peleissä. Joo, kyllä se on varmaan elänyt pikkasen enemmän kuin olisi toivottu, ja nykytrendien mukaan näistä terveysasioista ei coachit saa kommentoida, mutta niin kauan kuin me saadaan tuohon 15-21 pelaajaa jalkeille, niin me ollaan kiitollisia, että saadaan pelipaita pukea päälle. Ja tänään tietysti, kun on paikallispeli, niin jokainen jätkä on aika erikoisarvoisessa asemassa, että pääsevät tänään pelaamaan. Aistitko muuten valmentajana joukkueesta jotain erityistä nimenomaan paikallispelin alla? No ei tuossa kauheasti tarvitse niin kuin motivoida. Ja meillä on tuo kopissa muutenkin semmoinen rento hyvä ilmapiiri, mutta sitten 5 minuuttia ennen kuin tuosta lähdetään tuonne kentälle, niin sit pitää olla jo pikkasen silmäkulmassa semmoista tulta ja tappuraa. Jouko Myyrä, mikä ratkaisee tämän illan peli? No tämän illan peli ratkaisee edelleen se, että kumpi hallitsee noita maalin edustoja ja sitten erikoistilanteet, että meillä on isossa osassa se, että istutaan oikealla puolella Hakametsän kaukaloon. No näitä asioita seurataan. Kiitos tästä ja tsemppiä peliin. Kiitos paljon. Näin Jouko Myrrän mietteet ennen paikallisottelua, ja hetken kuluttua saadaan vielä Tapparan valmennuksesta. Tuomas Tuokkola pitäisi olla tulossa. Hetken päästä kertoo sitten Tapparan kuulumiset, mutta nyt käydään jälleen studiossa. Kiitokset Kimmolle sekä Myrrän Jokelle myöskin olla kertaa. Aika paljon niitä asioita, Jokke, tuossa puhui, mitä säkin toit tässä esiin. Joo, kyllä tuo Joken tapa kertoa tässä ihmisille ja palvella meitä kuulijoita tässä, niin on ihan oikein. Kyllä kiitokset taas menee näissä tilanteissa nyt noille valmentajille, kun hän antaa meille semmoista tietoa. Meillä on helpompi katsoa tätä ottelua, kun me tiedetään, mitkä on lähtökohdat. He palvelee, he mainostaa, markkinoi tätä lajia, markkinoi omaa itseä, omaa seuraa, omaa tätä peliä. Todella hienoja ihmisiä tässä jääkiekkovalmennuksessa Ilveksessä. Mutta jos mietitään
valmentajan näkökulmasta, kun loukkaantumisia tulee paljon, joudutaan ketjuja rikkoon, niin miten niitä asioita yleensä lähestytään? No kyllähän ne tietysti siinähän, Jokkehan on hyvä näissä asioissa ja tuntee omat pelaajansa hyvin, on valmentanut heitä pitkän pätkän, niin totta kai semmoinen tietysti määrätynlainen ymmärtää tilanteen ja sitten näkee valoisan puolen, pystyy näkemään valoisia puolia asioista, osaa myös oikealla tavalla haastaa, hyvä keskustelee. Paljon varmasti pitää semmoisia olkapääpalvereita pelaajien kanssa, koska Ilveksen tilanne on ollut tällä kaudella todella haastava, että on tarvittu sieltä niin kuin Lepaukselta ja Antoselta ja Myttyseltä ja näitä pelaajia, jotka ei ollut alkukaudella oikein isossa roolissa. Nyt he on isossa roolissa, niin hänen on tarvinnut tehdä sitä valmentajan tärkeintä työtä, nostaa pelaajan itseluottamusta vaikeilla hetkillä. Niin kuin Jokke tuossa sanokin, että tänään nähdään se, että kummalla puolella kaukaloa istutaan, niin siinä aika monesti näissä otteluissa noin erikoistilanteet on aika isossa roolissa. Joo, Ilveksellähän on hyvä niin kuin alivoiman pelaaminen, mutta niin kuin sanottu, viimeiseen 5 peliin niin 4,5% ylivoima, mutta se on kyllä ihan totta. He on niin kuin, alkukaudesta heillä oli kaikki palaset kohdallaan, mutta Peltola on ollut loukkaantuneena koko kauden ja sitten siitä lähti niitä playmakereita pois. Matias Myttynen ei ole pystynyt tuomaan niin kuin playmakerina ja 5-5 pelin playdriverina ihan sitä roolia vielä, että hän olisi pystynyt paikkaamaan ruotsalaisen. Niin, tuossa Kimmo myöskin mainitsi tuon koronapeikon. Tässä vaiheessa lähetetään isot tsempit Virran Pekalle, joka oli juuri pitkään teho-osastolla ja nyt pääsi pois, niin pikasta paranemista Peksille sinne Rooman suunnalle. Kyllä kovia juttuja. Muutamat ihmiset jo menee läpi, että kyllä on, täytyy kiittää joka päivää, jos pystyy vaan välttämään korona. Joo, ja kyllähän me ollaan etuoikeutuisessa asemassa, että saadaan täällä näitä kiekkohommia tehdä. No, älä muuta sano. Nyt siirrytään alakertaan, siellä on haastattelupisteellä valmiina Tuomas Tuokkola. Vajaa puoli tuntia aikaa siihen, kun Lötä isketään jäähän Hakametsässä. Nyt on saatu valmennukseen Tappara-valmennuksesta Tuomas Tuokkola. Minkälaiset tunnelmat tässä hetki ennen pelin alkua? No, tässähän odotellaan. Että nythän meillä tämä mielenkiintoista viikkoa, että tässä on 2 peliä jo pelattu ja on perjantai ja tänään lähdetään kolmatta vääntöä pelaamaan. Mutta totta kai niin edellisestä pelistä Ilvestä vastaan pari viikkoa aikaa ja se me kyllä lahjakkaasti ryssittiin se peli, että ei päästy siinä peliin kiinni, niin kyllä se on nyt tänään se meidän paikka sitten, että on mollivoittoisen alkuviikon jälkeen hypätä peli kiinni. Tämä on aika ilmeinen kysymys, mutta mikä siitä Ilveksestä on tehnyt niin vaikean vastustajan Tapparalle tässä viime aikoina? No tietysti mä en nyt kauhean monikossa vielä pysty puhumaan, kun puhutaan tästä 3 pelistä, mikä me ollaan pelattu. Tietysti monivaiheinen tämä alkukausikin on ollut, että meillä on molemmilla aika erilaiset rosterit kuin vaikka siinä ensimmäisessä pelissä, mikä pelattiin, niin totta kai se tuo siihen oman leimansa. En mä lähde sitä sen enempää niin kuin arpumaan niin kuin sitä isoa kuvaa, mutta ajatellaan tätä viime peliä, mikä oli 2 viikkoa sitten, mikä on tuossa lähellä, niin Ilves oli suomeksi sanottuna nälkäisempi siinä pelissä. Me hävittiin yksittäiset kamppailut, mistä ne sai ne maalipaikat, ja sitten samaan aikaan meidän hyökkäämisen rytmi oli, että et kyllä me niin kuin siinä niin kuin tunnepuolella hävittiin enemmän kuin sen pelin puolella, ja totta kai siinä meidän on tänään lähdettävä vastaamaan. Mutta tietysti jos rehellisiä ollaan, niin kun me puhutaan paikallispelistä, niin kyllähän paikallispeli huutaisi tuon hallin täyteen ja sen kuhina ja tekemiseen ja kaikki tässä sitä yrittää ja kaikki haluaa voittaa pelit, mutta totta kai se on niin kuin teennäinen se paikallispeli siinä mielessä. Tämä on niin kuin, nyt tämä on yksi peli muiden pelien joukossa. Niin, samat pisteet tässä tietysti jaossa on, vaikka nykyään taas puhutaan ihan piste keskiarvoistakin. Kyllä. Jos katsotaan isossa kuvassa Tapparan peliä, tässä on ollut vähän semmoista aaltoliikettä. Välillä näyttää, että nyt lähtee homma toimii, mutta sitten tulee taas takapakkia. Rehellisyyden nimissä alkuviikko on ollut aika heikko. No alkuviikko oli heikko, että totta kai meidän on rehellisyyden uskallettava olla sille pelille, varsinkin mitä siellä pelissä tapahtuu. Että jos mietitään niin kuin TPS-peli, niin Tepsi oli hyvä. Et kun näkee sen pelin ja sen pelin sisällä, niin Tepsi oli hyvä ja me ei siihen pystytty vastaamaan. Meillä oli vapaa viikonloppu alla, me oltiin edellisviikko pelattu tosi hyvin. Ja nimenomaan semmoinen tekeminen ja joukkueen sisällä ne ottelujen loput ja se kaikki, niin varmasti joukkue puhalsi ja valmennus puhalsi niin kuin sen viikonlopu, että ensimmäinen tauko pitkä aika, kaikki 3 päivää oli siinä ollessa, niin sitten ei saatu kirittyä sitä pelitunnetta sinne. Porissa itse asiassa lähdettiin pelaamaan ihan hyvin ja oltiin siinä pelissä kiinni,
ja niin kuin tehtiin hyviä ansioita, mutta sitten se viimeinen metri jäi puuttumaan ja sitten taas surullisesti meidän poriretket, että me ei ole tehty maaliakaan siellä, niin se totta kai se tekee sitä mollivoittoisemman kuin se onkaan, mutta tulosurheilustahan me puhutaan ja pistekeskiarvoista tässä hetkessä, niin. Tämä on tällaista monisyistä ja nyt on menty ylös ja on menty alas ja nyt on kova aikomus sitten taas hypätä sinne ylöspäin. Toi maalinteko on ollut nyt vähän molemmilla tänillä joukkueilla haasteena. No, ehkä Tapparan osalta nyt nimenomaan tämä alkuviikko, mutta minkälaisia lääkkeitä joukkueelle on annettu, että ei pysytä sillä Porin linjalla ainakaan? No se on niin kuin, totta kai erikoistilannepeli on isossa osassa siinä, että ja tietysti se, että pystytään hyökkäämään niin, että saadaan erikoistilanteita, että vastustaja joutuu rikkoon siinä. Ja kyllä ne, mitä me ollaan parhaan, meillä on kumminkin niin kuin jokaiselta peliä osa-alueella äärettömän hyviä hetkiä tältä kaudella, niin niiden yhteen nivoutuminen ja puhutaan maskipelaamisesta, hyökkäyspää reagoimista siihen, että voitetaan kiekkoja, pystytään nopeasti liikuttaa sitä peliä viivaa sieltä laukaus ja uudestaan, niin sitten sinne pohjallekin tulee tilaa. Ja ihan yksinkertaisia vanhoja tuttuja asioita, mitä tämän joukkueen kanssa on aika pitkään tässä jumpattu ja tehty. Että ei nyt vaan niin kuin ladataan ja ladataan. Eli mitään ihmeitä ei tarvitse. Ei, tämä on tietää. Tämä on jääkiekko edelleen. Sulla on tumpi molemmista leireistä kokemusta, vaikka äsken puhuttiin, että paikallispelistä saadaan samat 3 pinnaa, mutta edelleen tämä on kuitenkin, niin kuin tamperelaiselle kiekkoväelle, tämä on aina hieno päivä ja merkittävä päivä, kun paikallispelejä pelataan, niin näetkö jotain eroa seurojen välillä suhtautumisessa paikallisotteluun? No sitä on vaikea, en siinä näe mitään eroa, että kyllä molemmat haluaa voittaa, että silloin kun oli tuolla puolella, ne haluttiin niin pirusti voittaa ja tällä puolella halutaan voittaa. Kyllähän tämä aika niin kuin antaa nyt tähän oman niin kuin vähän äsken jo sivusinkin tossa, niin et onhan niin kuin, kyllähän me tykätään kaikki tästä pelistä ja niin kuin nautitaan tämän pelin kanssa olemassa tekemisistä, mutta sitten kun me niin kuin pelataan sitä peliä oikeasti, että toi halli huutaa 7600, sä tuut tuolta tuntia ennemmin lenkiltä, niin siinä on se erotus sitten, että onko täällä joku muu. En viitti nyt, etten arvostele ketään sanoa mitään muuta seuraa, mutta onko tässä joku muu tai sit sä tuut tuolta tuntia ennen peliä, 40-50 minuuttia ennen peliä ja kansa tulee tänne halliin. Sä aistit sen kaupungilla tai sä käyt kaupassa koko ajan. Nyt meillä on nämä naamarit päässä, me ei tunnetakaan ketään kaupassa ja se, kun se kaupunki kuhisee, niin eihän me sitä niin kuin voida korvata. Ja nyt se on meidän esittävien taiteilijoiden niin kuin varas ja pelaajien ja totta kai valmentajien varas, että me pystytään sinne kotisohville tekemään se show ja niin kuin tuomaan se fiilis sinne kotiin, että tässä taistellaan siitä, että kumpi on tämän kaupungin herra ja kumpi pelaa paremmin. Mutta ei se tule ikinä korvaan sitä, että tuolla on se 7600 ja kansa huutaa ja saadaan niitä elämyksiä jakaa keskenään, niin ei me niin kauan kuin tämä on, niin niihin me ei päästä. Se on selvä homma, että yleisöä kaivataan. Toivottavasti ne ajat pian palaa, että kyllä saadaan se yleisökin, mutta näin on vaan todettava, että tilanne on muuttunut. Kyllä. Se on nyt tämä ja se lataus haetaan jostain muualta. Kyllä, ja se on niin kuin, mun mielestä se, mikä on ollut kumminkin hyvää tässä, taas tulee pitkään puhuttua, mutta se, että millä lailla noihin peleihin on niin kuin sytytty ja millä lailla nuo joukkueet pelaa tuolla kaukalossa, vaikka toi halli on niin kuin tyhjä, se on hiljainen. Niin kyllä siitä pitää hatun nostaa antaa pelaajille, että käytännössä se on niin kuin unohdettu, että ei ole katsojia ja se sama tunne rupeaa nousemaan sieltä, se on noussut koko ajan, että se ei ole itsestäänselvyys, että mennään muutama vuosi taaksepäin, jos hallissa oli 3000 katsojaa, niin oltiin vähän aneemisia, että vitsi kun täällä ei ole mitään fiilistä, niin nyt tuolla vedetään vertapirtoja ja lyijyä, vaikka siellä ei ole ketään, niin se on se hieno asia, mutta mennään tämän ajan mukaan, toivotaan, että maailmankirjat menee tästä parempaan suuntaan ja pystytään taas palaamaan ilman maskia ja kaikki on terveitä. Niinpä, täällä on maskipelaaminen kunnossa, mutta toivottavasti on sitten myöskin hetken päästä kaukalossa. 22 minuuttia pelin alkuun. Millaisen Tapparan tänään lupaat yleisölle? No en mä oikein voi luvata, mutta se mitä me lähdetään sinne tekemään, niin kyllä meidän on pystyttävä puolustamaan tiiviisti ja sitä me lähdetään hakemaan, että se viisikko pysyy kasassa. Ja sitten tiiviyden jälkeen kääntää nopeasti sitä peliä, saada suoria hyökkäyksiä aikaa ja sitä kautta voittaa irtokiekkoja ja pystyä rytmittämään sitä peliä. Se on niin kuin se, mitä me lähdetään hakemaan ja sitä kautta sitten voittaa peliä. Näitä seurataan. Tuomas Tuokkonen, kiitos tästä ja tsemppiä peliin. Kiitos. Näin on saatu koppikäytävältä tunnelmat ennen paikallisottelua. Tovi aikaa vielä pelin alkuun ja herrat Nieminen ja Kivelä ehtii vielä perata muun muassa näiden haastatteluiden antia. Ja tänne koppikäytävälle palataan sitten heti ensimmäisen erän päätyttyä.
Kiitokset Kimmolle erinomaisesta työskentelystä jälleen sinne alakertaan. Tumppi puhui siinä, että viimeinen metri jäi puuttuun Porissa pelaamista, niin mistä tuommoinen johtuu? No, tietysti on tässä pelattu paljon ja jos ei niinku ihan pääse paikoille ja sä et pääse sinne nialulle, tavallaan niinku se viimeinen 5 metriä aina tarkoittaa sitä, että se, niinku se killer instinct, eli laukaukset on vähän vajaita, laukauksia meni niinku 30% siinä ottelussa ohi. Ja sitten niin kun sä et pääse niin kun vyöryttämään sitä peliä loppuun asti, että sulla on niin kun vastustaa ja puolustaa niin hyvin, ne on turhauttavia iltoja. Niin, ollaan sunkin kautta aikaisemmin puhuttu siitä, että toi pumppaus, miten se nyt tehdään, kun yleisöltä ei sitä adrenaliinia tällä hetkellä tule, niin miten siihen se pumppaus tämmöiseen paikallisotteluun saada? No kyllähän se nyt sitten tulee, niin kun Tumppi tuossa just sanoi, että on hatunnoston arvosta, kuinka pelaajat on syttynyt näihin peleihin. Itse asiassa mä en ole nähnyt niin kuin pelin tasossa mitään eroa, että kuinka pelaaja. Siitä täytyy antaa hatunnosto pelaajille. Että toki tämä on nyt semmoinen, että sitten kun tulee yleisö, niin pitää pystyä vielä lisää laittamaan. Mutta se kertoo ammattiylpeydestä, että on joukkueet syttynyt ja elää ihan täysillä tuossa pelissä mukana. Joo, ja me pystytään täällä se aistiin penkin toiminnasta. Mutta on toki myös ehkä helpompaa ladata itsensä joillekin pelaajille, ehkä nuoremmille, kun sulla ei ole sitä yleisön painetta niskassa. Sekin on niin kuin myöskin huomioitava, että jollekin pelaajalle se pelin valmistautuminen ja esiintyminen, pelaaminen on vähän helpompaa. Ja molemmilla tamperelaisjoukkoilla kapteenit on nimenomaan niitä, jotka näyttää esimerkillä niin kentällä kuin kentän ulkopuolella, niin no, samantyylliset kapteenit. Joukkueen kovimmat soturit ja siihen päälle vielä todella taitavia pelaajia. Pystyy ratkaisemaan yksilötaidolla noita pelejä ja on koko ajan valmiita myös ratkaisemaan ja tekemään poikkeuksellisia juttuja sekä Peltola että Eemeli Suomi. Niin monesti aina kuullaan pelaajia välillä valmennuksenkin suusta, että on peli muiden joukossa. Sä oot ollut pelaamassa näitä pelejä, niin no mitä joo. Sanoisit siihen? No joo, tietysti nyt täytyy sanoa, niin kuin tuossa käytiin, että Kristian Tanus sanoi, että tunteella valmiina ja omaan peliin kiinni. Ja sitten Tumppi puhui sitten, että peli muiden joukossa. Siinähän se tavallaan se vastaus niin kuin tulee, että tämähän on Ilvekselle aina niin kuin isompi. Myös Tumppi sanoi, että Ilves haluaa pirusti voittaa ja Tappara voittaa. Siinä on se pieni ero, koska Tappara pelaa ehkä, niin kuin, Tappara on tunnettu konemaisemmasta, tasaisemmasta suorittamisesta, joka jyskyttää illasta toiseen. Ja Ilves on taas sitten semmoinen, ehkä pääsee vähän haastajana, siitä on muodostunut näiden vuosikymmenten aikana semmoinen määrätynlainen matchinki 2000-luvulla varsinkin, ei niinkään aikaisemmin, mutta 2000-luvulla. Ja näin ollen Ilves saa sen, on ollut vähän nälkäisempi viime peleissä, tunnetila vähän korkeampi, ja se johtaa sitten peliröyhkeys vähän korkeampana ja häpeilemättömän taistelun. No toivotaan, että meidänkin puolta sitä tunnetta tänään löytyy. Aletaan siirtyä kohti tämän illan ottelua ja aloitetaan se Ilves-koosteiden kautta. Eli katsotaan muutama klippi Ilveksen viimeisimmistä peleistä. Ilveksellä on todella nopea luisteluvoimainen joukkue ja paljon henkilökohtaista taitoa. Tässä nähdään keskialueen riistosta Matias Macelli, Ilveksen playdriveri, ottaa ohjat omiin käsiinsä luistelemalla keskialueen yli riiston jälkeen kiekkomaali. Ja tässä nähdään yksilötaito, Eemeli Suomen juonikas syöttö umpitaitavalle Teemu Lepaukselle, joka on nyt kuuma. Teemu Lepaus pelaa tänä iltana sentterinä, alkukaudesta hän oli vähän sivuroolissa. Tässä nähdään jälleen kerran selän takaa syöttö Eemeli Suomelta ja Lepaus viimeistelee. Loistava passi. Ja sitten maalin hintaa korkeammaksi Ilveksestä. Tästä Sakke Hämäläinen pääsee turha helpolla syöttämään maalin tonne Alex Haataselle. Ja merkit on auki takakulmalla. Ja sitten tässä käy vähän hassu tilanne Ilvekselle. Ilves on jo riistämässä kiekon ja lähtemässä hyökkäykseen. Ja tulee kiekon menetys. Sitten tässä maalissa kaksinkamppailu, tappio, ei saada kiekkoa yli alueelta ja tulee vastaisku. Tämmöisessä Ilveksen täytyy olla todella, todella vahva tänään.
Ja sitten tämä Robert Rooban maali oli alivoimamaali, Ilveksen hyökkäysvarmuus niin omalla alueella, lähtöpelissä, kuin hyökkäysalueella, päätypelissä ja ylivoimapelissä täytyy heidän hyökkäyspeli olla varmempaa, että se ei käänny vastaan. Niin, vähän samanlaisia ongelmia omassa päässä välillä kuin me Tapparankin puolella on ollut, että välillä niin vähän se merkkausvirheitä tulee ja se paketti pikkusen repee. Joo, tietysti nyt kun SM-liigassa paljon, toki suomalainen peli on niin kuin varmaa, mutta kun SM-liigassa on, halutaan, että pelataan kiekolla, ja niin, kuin, niin siitä välillä puuttuu semmoinen niin kuin määrätynlainen safety-pelaaminen, koska on nuoria pelaajia myöskin paljon, jotka haluaa niin kuin, ja heitä on rohkaistu pelaa, niin sitten siinä kääntöpuolella on se, että hyökkäysvarmuus, hyökkäysaika ei ole niin pitkä kuin toivottaisiin. Ja paljon hyökkäyksiä ja hyökkäyspelaamista kääntyy vastaan kiekon menetyksin osalta. No sitten katsotaan myöskin Tapparan klippi edellisistä otteluista. No tästä Tapparan päätypeli, ja tähän Tapparan täytyy päästä toisteisesti. Kiekko toimitetaan viivaan, siellä on kahden kerroksen maski ja viivasta laukausta perille asti. Tämä oli se toisteinen Tapparan toisteisuus, millä he tulivat tähän sarjaan, tekivät sen huikean nousun, 15 pelin nousunsa, ja tästä ihan sama idea, aloituksen jälkeen kiekko viivaan ja halukkaat maalille, ja se on Tapparan vahvuus ollut tällä kaudella viivan kautta pelaaminen. Nyt viime otteluissa heidän hyökkäys, varsinkin suoraan hyökkäyspelaaminen, on nostanut päätänsä, ja varsinkin tässä nyt nähdään Jukka Peltolan yksilösuorituksella, miten hän pystyy, kun nähtiin myöskin Eemeli Suomen yksilösuorituksia. Tästä Kouvolasta nähdään tämä kontrolli viivelähdön lähtö ja oikeat ajoitukset. Kiekko liikkuu ja Sami Moilanen päättää tilanteen nuorisokentälle. Erittäin tärkeitä kokemuksia. Sitten puolustusalueen puolustuspelissä tämä pätkä on TPS-ottelusta. Ja tässä oli vaikea ottelu Tapparalle. Ja nyt niin kuin tämmöistä Ilves tulee pelaan erittäin liikkuvaa päätypeliä, niin tässä Tapparan täytyy olla parempi puolustusalueen puolustuspelissä. Voittaa kamppailut ja pelata sisältäpäin, että positiot ei ole auki, niin kuin tuossa huomattiin. Niin kuin Tumppi sanoi, niin TPS oli erinomainen nimenomaan tuossa ottelussa. Oi, ja TPS on nyt siinä tilassa, sillä on semmoinen maalinteon vimma ja semmoinen määrätynlainen niin kuin ratkaisukyky, millä he pystyy niin kuin, tasaiset ottelut kääntää voitoksi yksilöosaamisella ja sillä, että heidän ratkaisupelaajat ovat kuumia. Nyt katsotaan muutama Vice Hockey data tuosta S-ottelusta, mikä Porissa pelattiin, ja niin kuin puhuttiin, laukauksia, 13 laukausta ensimmäisessä erässä 4 maalille, toisessa 13 ja 8 maalille, ja kolmannessa erässä 27 laukausta 9 maalille. No kyllä Tapparan tuossa niin kuin silti hyökkäysalueen hallinnalla oli niin kuin pelin päällä, ja syöttöprosentit oli, mutta sitten taas niin kuin yksittäisessä tilanteessa, siinä on Sillä ollut 10 pelin tappioputki alla, ja he halusivat, että se oli heidän viimeinen oljenkortensa lyödä peli poikki. Tappara oli pelannut edellisenä iltana ja ässät ei ollut, mutta silti Tappara hienosti hallitsi kenttätapahtumia. Mutta se hallinta, kun niin kuin on aikaisemminkin puhuttu, että pelkällä hallinnalla, kun ei pisteitä saa. Ei, välillä tietysti hallinta on näin näistä, ja näin ollen se ei, niin kuin, se ei ole relevantti asia. Ja sitten kohti tämmöinen on ottelua sarjataulukko seuraavana ruutuun, ja nyt pelataan aika lailla siitä kotiedusta pudotuspeleihin, niin Ilves sekä Tappara. No joo, Ilveksellä on tänään niin kuin kova peli, ja Ilveksellä tietysti on kaikki pelissä. Tehtävä on erittäin kova, koska heidän sentteriosastonsa on tällä hetkellä todella niin kuin vajaa, mutta mielenkiinto on kyllä tässä, että kuka näistä Tappara, Pelicans, Ilves, Kalpa, kuka heistä joutuu
sääleihin ja kova taistelu on päästä saada suora paikka kuuden joukkoon. Ja nyt kun tätä pistekeskiarvoa katsotaan, niin ei tässä ohipeleille oikein ole asia. Niin, kyllähän siis jos katsoo tästä niin kuin vuosien kokemuksella ja tämmöistä konemaisuudesta, niin onhan se hiuksen hienoinen Tappara ja Kärppien etu, että heillä on vähän ehkä laajempi materiaali kuin muilla, niin se aina antaa paremman mahdollisuuden lukita tuo top 6 paikka. Niin tietysti nyt sitä materiaalilaajuutta koetellaan kovasti, kun pelaaja puuttuu paljon. No, Tapparallahan on ollut niin kuin pelkästään hyvä asia, että heillä on ollut poje. Siinä on päässyt myös Puhakka isoon rooliin, Henriksson isoon rooliin, Moilanen merkitykselliseen rooliin. Se on Tapparaa auttanut tässä näinä menneinä viikkoina, kuukausienkin pätkän, mutta nyt alkaa olemaan se hetki, että myöskin nuorten pelaajien kantokyky ja sietokyky, resilienssikyky haastetaan todella kovaa näin pitkissä peliputkissa, koska sä et pysty menestystä rakentamaan liian nuorien varaan. Ja nuoret on erittäin hyvin kasvanut niihin isompiin saappaisiin ja ottanut sitä roolia isommin tässä kauden edetessä. Nimenomaan, kun he pystyvät pelaamaan kärjen takana ja odotusarvo heitä kohtaan ei ole ehkä muuta kuin tuoda energiaa, heillä ei ole tuloksenteko odotusarvoa. Ja kuten sanottua, niin Tappara ja Ilves on tällä kaudella kohdanneet 3 kertaa ja Ilves on nämä kaikki 3 ottelua omiin nimiinsä vienyt ja tulokset on ruudussa. Niin tässähän on nyt, tämähän on erittäin hyvä tämmöinen Tapparalle tämmöinen kesken kauden motivaatiopiikki ja tämmöinen yksittäinen peli, joka kannattaa ja on varmasti myöskin kalenterista ympyröity, että he pystyvät nimenomaan mätsäämään Ilveksen tunnetilan, Ilveksen nälkäisyyden ja se johtaa sitten siihen, että peliröyhkeys ja häpeilemätön taistelu on Ivenissä. Tässäkin lähetyksessä on pelaajan vertailu ja tänään pelaajan vertailussa on Tapparalta Kristian Tanus sekä Ilvekseltä Joona Ikonen. Ja erätauolla sitten seurataan, että kuinka tässä vertailussa sitten tulee käymään. Kristian Tanus on SM-liigan yksi tämän hetken niin kuin tämmöisiä mielenkiintoisimpia, poikkeuksellisimpia pelaajia. Sitten taas, jos mietitään Joona Ikonen, niin hän on niin kuin Ilveksen Jere Lehtinen, todella hyvä pelaaja. Jo nuorena tullut vähän niin kuin maajoukkuepolun ulkopuolelta, päässyt rakentamaan omaa uraansa ja on todella monikäyttöinen pelaaja. Mä uskon, että hänestä tulee vielä maajoukkuepelaaja tulevina kausina, koska häntä kun katsoo, niin hän tekee muista pelaajista kentällisessä ja joukkuessa parempia. Täysin sama lähtökohta kuin Jere Lehtisellä. Sitten otetaan katsaus joukkueiden viimeiseen 5 otteluun. Mitä ovat pelanneet ja Tapparan taivalta tässä onkin tiukkaan seurattu, mutta Ilveksellä siellä 3 peräkkäistä tappioa, toki 2 niistä jatkoajalla, mutta tappioa kuitenkin. Joo, kyllä kumpikin joukkue niin kuin tehnyt ja päästänyt suurin piirtein 10 maalia, että kyllä niin kuin marginaalit rupeaa niin kuin näkyy, niin olen todella pienessä tässä vaiheessa sarjaa, kun pelataan pisteistä ja on tavallaan pakkovoittojen, pakkopelien aika, niin Ilveksellä toki, niin kuin sanottu, 4,5 ylivoima viiteen otteluun ja se vähän heidän niin kuin maalinteko- ja ratkaisukykyänsä haittaa, mutta toki Ilves 5 ottelussa 7 pistettä 3 kertaa jatkoilla, että on ne niin evenissä nämä kaikki pelit, samoin kuin Tapparalla, että sieltä niin kuin semmoiset yksittäiset tilanteet ja semmoinen, niin kuin, että se on niin pienestä, kun on pienet marginaalit, niin noi täytyy pystyä kaikki ne viime hetken jutut ja jokaiset, ei ole yhtään itsestään selvää tilannetta ja jatkoajat ja rankkarikisat täytyy pystyä kairaan voitoiksi. Joukkueiden parhaita pistemiehiä, kun katsellaan, niin Tapparallahan se tässä ottelussa kultakypärää kantaa Anton Levtsi ja Ilvekseltä sitten kapteeni Eemeli Suomi. Ja kyllähän Eemeli Suomi pelaa erinomaista kautta. Jälleen kerran. No jälleen kerran ja johtaa esimerkillään, että hän on niinku
mä tykkään hänen pelityylistä. Hän on niinku semmoinen grinderi, jauhaa sitä peliä. Hän ei ole niinku ylivoimaisen nopea luistelee, mutta hän on erittäin hyvä kulmissa, todella vahva kulmissa, kamppailee kovaa, mutta on äärimmäisen hyvä pelisilmä, todella hyvä syöttäjä ja juonikas pelaaja. Joo, ja 32 syöttöpistettä 47 otteluun, niin ei sehän sattuma ole. No, kyllähän pelintekijä ja nimenomaan. Vielä se, että hän on ollut alkukauden ylivoimassa, pelasi koko ajan maalin edustapelaajana, ja nyt hänen rooliansa on sitten niin enemmän playmakeriksi. Anton Levtsi sitten taas Tapparan pelalla. Hän edustaa niin kuin Christian Tanuksen kanssa semmoisia niin kuin veijaripelaajia ja on heidän niin kuin pelaamistaan on ilo katsella, että on niin kuin Tapparassa tällä hetkellä noin niin kuin poikkeuksellisen taitavia ja juonikkaita pelaajia. Joukkueiden kokoonpanoja katsellaan seuraavaksi ja aloittaa Tapparan tämän illan kokoonpanosta. Siinä ei juurikaan muutoksia viime otteluihin ole. Pientä hienosäätöä kentällisissä, mutta aika lailla samalla sapluunnalla mennään. Niin, Tapparaltahan on nyt pois sitten hyökkäyksestä. On Simon Taival ja Kuusela poies. Ja sitten puolustuksesta on pois Matuskin ja Kemiläinen. Joo, isoja. Saa nähdä, kuinka Tapparan ylivoimaan se vaikuttaa. Ja väkisinkin vaikuttaa. Sitten Ilveksen kokoonpano seuraavaksi. Ja siinä puhuit. Joo. Tuli kuumasta Teemu Lepauksesta. Nyt hän on Emeli Suomen ja Meskasen kanssa siinä ykkösketjussa. Alkukaudestaan Lepauksella oli todella paljon vaikeuksia mahtua kokoonpanoon. Ja nyt hän pelaa ykkösketjun keskellä. Se kertoo Ilveksen tämän hetken niin kuin sentteritilanteesta. Heillä on paljon loukkaantumisia. Panu Miaho on pois. Saarela on pois. Virtanen on pois. Rockwood ei ole liigatason pelaaja. Lepaus, Väyrynen, umpilaiturit pelaa keskellä. Joni Ikonen myöskin. Nuori, ehkä liigatasolla kokematon sentteri ja heidän niin kuin, tavallaan ykkössentteri Myttynen tällä kertaa nelosessa. Ilveksellä on erittäin vahva hyökkäys. Heiltä puuttuu niin kuin, keskeltä se kaikkein tärkein pelaaja, keskushyökkäjät. Ja nyt Ilvestä koetellaan nimenomaan sillä osastolla. Tulosveikkaus, jos pitäisi tähän otteluun sun sanoa, niin mitä sanoisit? No edelleenkin. Kun tässä sanotaan, niin kun katsoo noita aikaisempia tilastoja, viittaottelua, keskiarvot on 2-2 ja sitten Tappara tekee sen puolikkaan maalin. Tapparalla saavutustarve on ja itseluottamus ehkä hiukan korkeampi aikaisemmista peleistä, vähän leveämpi rosteri ja vielä se, että Tapparalla on nyt näytön paikka. Heikko alkuviikko ja hävinnyt myöskin nämä aikaisemmat paikalliskamppailut, niin 2,5 maalia Tapparalle ja Ilvekselle 2. Niin, kyllä mä sanoisin, että 3-3 lukemissa mennään jatkoajalle ja sieltä se ratkaisu sitten tulee Tapparalle. Toivottavasti nähdään paljon maaleja. Mutta tässä kohtaa ruvetaan siirtymään Seemoren pariin ja muista, että paita-arvonta tämän lähetyksen loppupuolella. Christian Heljangon Gameworn pelipaita on siis arvonnassa ja siihen pääset mukaan arvontaan ostamalla virtuaalilipun, joten käy ostamassa virtuaalilippuja. Olet mukana arvonnassa. Erätavalla jatketaan tältä studion uumenista ja nyt lähdetään siirtymään ottelun pariin. Thank you.
erosta TPS-puolustajasta, jonka ohi tavallaan Lepaus taklasi, mutta käsi heilahti sillä tavoin, että se voitiin perustellusti kyynärpääiskuksi tulkita, ja siitä Lepaus sai yhden ottelun pelikiellon, lepäsi sen vuoksi tuon JYP-kamppailun, ja nyt on mukana ykkösketjun sentterinä Emeli Suomi rinnallaan Ville Meskan. Ilman muuta yksi tulivoimaisimpia yhdistelmiä, mitä Ilvesleiriin tulee, ja siinä suhteessa ansaitusti ykköskentän paikalla. Otto Rauhala tulee siihen aloitukseen, ja Tapparahan on tänään isäntä, joten sillä on niin sanottu vaihtoetu, pelutusetu. Se saa valita, kenet se ketäkin vastaan pistää. Sillä on se muutama hassu sekunti siellä pidemmän aikaa sitten valita aina tuon viisikon, ja nyt oli tämäkin kerrottu ja päästään peliin. Sitä ottaa Moravcik aloitusta kiekon ja tuikkaa sitä eteenpäin. Ilves sinivivan tuntumassa punneretaan puolin ja toisin. Berrand ei saa kiekkoa mukaansa. Lepaus syöttää Suomeen ja Suomi tuo yli viivan. Kiekko ponnahtaa toiselle laidalle. Rauhala pääsee kiekkoon. Tapparaavausta haetaan. Vaikea kiekko ilmassa. Ei tartu lapaan. Lätkä lipuu Ilves puolustukseen. Peltomäki tekee tilaa Aleksi Elorinteelle. Elorinne X-Tappara pistää hyökkäystä liikkeelle. Moravcik. Moravcik, joka on tehopörssissä varsin korkealla, kun nyt lähtee sitten puolestaan Tanus tuomaan seuraavaa hyökkäystä, uittaa hienosti sinne laitaan, sieltä murtautuu vanha talo, mutta Parikka on terävämpi tilanteessa ja ajaa reunukseen, sitten haetaan vanha taloa maalilta uudelleen Virran syötöllä, nopeasti kaksikko passailee takaisin Virta. Tapparalla on hyvä liike, jos tuossa aikaisemmin sanoin, että Ilves on ollut aiemmissa otteluissa valmiimpi kamppailemaan ja liikkunut paremmin, niin nyt kyllä Tappara avaa hyvällä liikkeellä. Se on tuntuma ensi hetkistä, kun edelleen Tapparalla hyvä tilanne, kiekko viivaan Parlett. Poikittaisi liikkeeseen ja sitten epäonnistunut laukaus. Emeli Suomi saa kiekon kuin tarjottimella ja purkaa tilanteen, mutta nopeasti Tappara kääntää uudelleen, kun Ilves pyrkii vaihtamaan. Ilveksellä nimittäin muun muassa Emeli Suomi oli avauskentästä edelleen jäällä, kun nyt on pelattuna jo kohta 1,5 minuuttia. Toki Suomikin pääsi vaihtoaitioon purettuaan tilanteen, mutta nyt on Kalle Maalahdalla vaikeuksia löytää kaistaa, mistä nousta. Jukka Peltola karvaa ahnaasti ylhäältä ja Tappara on varsin terävällä otteella nyt tässä kamppailussa. Anssi Salmela heittää poikittain maalin taitse ja sitten haetaankin jo vauhtiin toiselle laidalle Macelli. Mutta tuon tilanteen ei. Nyt Maliselta huono kosketus kiekkoon ja Ilvekselle tulee tilanne maalille. Macelli saa uudelleen ja pyörittää, pystyy pitämään kiekon hallussaan, kun Smeikkali jättää hieman kesken vielä kaiken kukkuraksi. Mutta tarkasti pidetään mies maalilta, siellä ei päästetä suurin surminkaan ketään irtopalalle, eikä Heljanko sellaista oikeastaan tarjoillekaan, siis sanoin irtopalalle, en iltapalalle, kun tästä tullaan torjunnasta pelikatkoon. Parisen minuuttia tuolloin pelattuna ja pikkuhiljaa alkaa tulla Hakametsään tietoja myöskin muualta, mutta ensi minuuttien kohdalta lähinnä ei vielä tietoa osumista, kuten ei täälläkään ole tehty. Paikallisotteluksi voidaan lukea myöskin Lukko S-ottelu, joka käynnistyy Raumalla. Lukkoon puolestaan Ilveksen isäntä huomenna, tai vieras paremminkin, Tampereella tuo ottelu pelataan, kun Tappara puolestaan matkaa sitten huomenna Jyväskylään JYPin vieraaksi. Rouhiainen syöttää takaisin maalin taustalle. Santtu Kinnunen sivaltaa kiekon ränniin. Henriksson saa edettyä keskialueelle, sitten lätkä ponnahtaa puokan luistimista päätyyn. Terävästi nuori Tappara tulee tilanteeseen ja kiekkoa suojaten hyvän syöttöpuolustukseen. Ja nyt olisi Moravcik valmiina laukomaan. Laukoo kuitenkin Päkkilää päin. Ja nopeasti tämä laituri pistää sitten hokkaria toisensa eteen niin, että siinä alkaa olla Suosellakin kiirettä. Vaarallinen syöttö maalille. Hyvä katko Moilaselta. Tappara pääsee purkamaan. Henriksson lyö kiekon päätyyn ja tässä olisi nyt mahdollisuus myöskin Tapparalla vaihtaa. Tätä tilannetta hyödynnetään, kun Tuomas Salmela tuo tuon Ilves vaihtoaition eteen. Kiekko Tapparalle. Ilves vaihtaa ja lätkä lyödään sen jälkeen Ilveksen kenttä päätyyn. Bertrand kamppailee tuimasti, mutta kenelle kiekko? Rauhala näyttäisi saavan, mutta vain hetkeksi, ja Myttynen pääsee syöttämään miehen läpiajoon. Näin ollaan läpiötilanteessa ja kiekko yläkulmassa. Komea ratkaisu, ja ratkaisena on Joose Antonen, joka iskee tilanteesta kauden 10. maalinsa. Hän ei enempää tarvitse. Myttyseltä 13 syöttö, 14 piste. Aikaan 2.59 tuo Tapparan terävä avaus ei tuota tulosta. Ja sitten tulee Harppuunan terävä hyökkäys toiseen suuntaan. Ja lätkä on verkossa. Näin Ilveksen avausmaali merkitään aikaan 2.59. Joose Antonen maalin tekijänä ja syöttäjäksi Matias Myttynen. Ja kuten kerrottua, tuo on Antoselle kauden 10. maali. Ja Myttynen puolestaan jatkaa sitten syöttötehtailuaan. Myttysellä 13 pinnaa 22 ottelusta. Ja tämä on nyt sitten pisteenä tuo
14. Eli kun Tappara saa ykköskenttänsä asettumaan Ilves nelosta vastaan, niin silloin Ilveksen nelonen iskee. Hankala takaisku terävästi aloittaneelle Tapparalle, joka käynnistää hyökkäystään seuraavaksi. Bertrand, kiekon perään, hyökkäys päätyyn. Elorine luistelee vastaan. Bertrandin maila jää sinne jumiin ja hän päästää siitä irti, kun ei sen kanssa pysty pelaamaan, ja näin tulee sitten puolestaan Lepaus. Terävä puolen vaihto ja laukauspaikka Meskaselle. Meskanen, jonka laukaus on tunnetusti terävä, sitten laukaus Suomelta ohi maalin, ja näin kiittää vastahyökkäyksen Tappara jo laidalta. Siinä on Bertrand kiekossa, mutta lätkä hukkuu naapurille, sen jälkeen Elorinne. Syöttömaalin taitse. Sieltä edelleen sitten passaa kiekkoa Meskanen eteenpäin. Suomi lyö mailallaan jäähän ja antaa pakille siinä nyt sitten vinkin, että tänne voisi antaa syöttöä. Sitten kova on Parletin taklaus, jolla Suomi suistuu kentän pintaan. Ilveskipparilla on kypärän nauha auki. Hän tulee peliin takaisin mukaan, mutta aika verkkainen on liike. Kyllä hän loukkasi itsensä tuossa ja Suomi tulee nojaamaan sinne laidalle nyt ja ottaa tuon koko maskinsa kokonaan auki. Tärkeintä olisi, että Suomi ei loukannut itseään. Kyllähän hyvin vaivalloisesti sieltä nyt nousee kuitenkin laidan yli, eikä osoita millään tavoin, että tarvitsisi apua. Mutta kypäränsä hän antaa korjattavaksi. Se oli Parletilta kova avojaan taklaus. Ja nämä ovat tänä päivänä lähes järjestäen sellaisia, että niitä tarvitsee aina toisinaan hieman jälkijättöistikin katsoa, ja tässä oikeastaan Suomen kannalta se hankalin tilanne on se, että kun Parlet taklaa, niin siinä tulee Suomen takaa toinen Tapparapelaaja, johonka sitten tavallaan tuo rekyyli heittää siinä myöskin Suomen, mutta toivottavasti siinä Ilveskippari on kunnossa. Näin tulee Mattias Macellille kiekko. Terävästi Tappara karvaa, mutta pääseekö kiekkoon kunnolla? Ei ainakaan vielä. Sieltä tulee laidan kautta avaus, Macellia haetaan ja tämä kiekon saa pakin takaa vaarallisesti. Pääsee nousemaan maalin loistosyöttöön. Järventie maalaa ja kyllä Tapparaa viedään nyt kun kuori ämpäriä. Siinä on täysin käsittämättömällä tavalla Macelli on pakin takana, joka ei varmista, vaan päästää miehen karkuun ja poikittaisi syöttö 2-1 tilanteessa. Ja nuori Robi Järventie iskee tälle kaudelle tusinan täyteen. Harppuna hyökkäykset ovat murhaavia tällä hetkellä Tapparan hataran takalinjan edessä. Ja Robi Järventie juhlii osumaa ajassa 4.25, lukemat 0-2. Ja syöttäjiksi merkitään sekä laitaa pitkin hyvän kokeilun heittänyt Anssi Salmela, että Mattias Macelli, joka antaa tuon viimeisen syötön tuossa sitten poikittain hyökkäysalueella karattuaan puolustuksen taakse. Se on kertakaikkisen komea osuma, ei siinä auta mikään. Tuo Salmelalle piste on kauden 6, Macelli nousee 36 pisteeseen ja kuten kerrottua Järventielle 12 maali. Joten terävyyttä, vaarallisuutta löytyy Ilveksestä, vaikka miehiä sairastuvalla onkin lukuisa määrä. Aloitusta kiekko Tapparalle, Malinen kääntää kiekon Suoselle, Suonen avaa pystyyn ja siellä viivassa Smeikal yrittää löytää laidasta etenevän pelaajan. Sitten on viivan pinnassa Vilskettä, hetken aikaa käsi pystyssä siirretyn paitsi on merkiksi. Peltolan karvaus tuottaa tilanteen, mutta Salmela alimpana puolustajana pääsee Tapparakippariin kiinni. Laidan kautta yrittää nyt sieltä laidasta Ikonen kiekossa edetä, tuosta ei valmiimpaa tule, Tappara pitää alueella vielä edelleen, siinä saadaan Anssi Salmelan syöttö katkaistua, nyt on vuorostaan Malinen kiekossa, Malinen ahdistetaan kulmaukseen, sieltä hän yrittää esiin tulla, pitkä syöttö ristiin puolustajalle tulee, mutta sitten onkin Moravcikilla kiire, hän hukkaa kiekon naapurille ja homma on sitten siltä erää siinä, näin tulee Tappara joutuu vetäytymään keskialueelle, Päkkilä syöttää vuorostaan puolustukseen. Molemmat joukkueet vaihtavat pelin kestäessä, kohta 5,5 minuuttia pelattuna ja lukemat taulla Ilvekselle jo 0-2. Ja jos puukkoa haluaa haavassa kääntää, niin kahdessa edellisessä ottelussa Tappara on kyennyt tekemään yhteensä 2 maalia, kun kaveri veistelee niitä 4,5 minuuttiin saman verran heti tähän ottelun alkuun, kun pitäisi olla herkkutarjotin pöydässä. Eli paikallisottelu 4 kertaa tällä kaudella. Ilves on ollut 3 kertaa parempi ja varsinaisen myrskyvaroituksen se antaa heti alkuminuuteille, vaikka Tappara varmasti kiekkokontrollissa jossain määrin on. 2 terävää harppuna hyökkäystä tuottaa osumat ja 0-2 numerot taululle, kun nyt tulee aloitus Ilveksen kenttäalueelle. Siihen Matias Myttynen saa vastaansa Sami Moilasen.
Näin kiekko jäähän, Moilanen kääntää, näyttäisi jo kääntävän kiekon siitä Henrikssonille, mutta toisin käy Puhakka. Syöttää tyhjään tilaan. Henriksson pääsee irtokiekkoon, mutta kun on laukausta, ei pomppivasta kiekosta mies aikaiseksi saa. Sitten punneretaan Ilvesmaalin taustalla. Roikolla haetaan kärkimiestä. Joose Antonen kirmaa sinne Parletin perään. Antonen, joka pääsi viimeistelemään tuon ottelun avausmaalin. Antoselle uudelleen kiekko, hän syöttää kärkeen, mutta nyt on sen verran ahdistettuna tilanteessa nalli, ettei tämä pääse kääntämään. Sitten Henriksson syöttää laitaan, pistää juoksupalloa eteen, mutta Tuomas Salmela sinne ensimmäisenä ennättää. Ja Tuomas Salmela näkee Tapparan vaihtavan, nousee hyökkäyksen kärkeen, odottaa kavereita mukaan. Vierältä löytyy Elorinne, Elorinne laukoo, maalivahti torjuu. Heliangon torjunnasta kiekko peliin, Tappara ei saa vastahyökkäystä vielä aikaiseksi. Kinnunen lyö kiekon ränniin. Ei saa Bertrand rännisyöttöä itselleen. Kiekko keskialueelle. Rouhiainen. Kinnunen. Rouhiainen. Näin passailee Tappara hyökkäyksensä liikkeelle. Rouhiainen avaa viivan pintaan. Bertrand tuo alueelle. Rouhiainen nousee itse hyökkäyksen kärkeen. Ja on terävästi tulossa maalille, kun kuitenkin ykköskiekko jää Eetu Mäkiniemen hanskaan. Joten jaettavaa ei ole. Pelattuna 6.45, kun tilanteessa 0-2 Ilvekselle mennään ensimmäistä kertaa SM-liigan mainoskatkolle. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Ainoa osuma muualla on Kalpa Kärpätottelussa isäntien 1-0. Muut kamppailut Jukurit Sport ja niin edelleen. Eli tässä nyt sitten seuraillaan toki myöskin muiden otteluiden tilanteita. Lukko S oli yksi, TPS-peli kanssa toinen. Ja siinäpä nuo sitten viiden ottelun kierrostahan tänään pelataan. Tuo IFK ja Saipan poisjäänti ovat ilman muuta hankalia asioita. Tänään on ilmoitettu myöskin Saipan joukkueesta koronatartunta potilaan löytyneen, mutta ja puolestaan sitten IFK-leiristä heitä oli useampi kuin yksi. Ja Tappara on IFK-ottelunsa pelannut, Saipa-ottelu on luvassa aprillipäivälle, mutta mikään pila se ei ole. Ja tällä tietoa, kun Saipan joukkuekin on karanteeniin jo asetettu, niin se vapautuisi nimenomaan tuohon kamppailuun sitten, mikäli nyt sitten mennään ihan tuon järjestelyn mukaisesti ja näin poispäin. Vahvasti vääntää itsensä maalinnustilanteeseen Otto Rauhala, jopa niin vahvasti, että Aleksi Elorinne ei saa muita konsteja käyttöön kuin sääntöjen vastaisen. Ja näin ex-tapparapakki passitetaan boksiin, kun ottelua on takana 6.50. Tunnelma nousee, odotukset ovat korkealla, mutta en halua olla ilonpilaaja etukäteen tai maalalla piruja seinille, mutta kyllä tuo Porin esitys ylivoimapelistä oli niin säyseä, että luokkaa parempaa tarvitaan nyt ilman muuta. Kuinka Tappara saa sen polkaistua näkyviin, se on toinen juttu. Hyvä aloitusvoitto joka tapauksessa Patrik Virralta, Tanus. Näin saadaan peli pyörimään. Suhonen löytyy viivasta ja pikkuhiljaa puristetaan Ilvestä neljöstä. Hyvä laukaus, haetaan neljön keskeltä. Smeikkalin veto kuitenkin hieman ohi maalista. Levci. Suomi tulee iholle ja sitten pääsee siinä Tuomas Salmela. Tappara syötön katkoon puolittain. Levci uudelleen kiekkoon, syöttö viivaan. Suhonen. Levci liian ahtaaksi menee ja Tuomas Salmela pääsee tilanteen purkamaan. Sen pituinen se asiasta tällä kertaa. Ilves pääsee vaihtamaan pelin alle uusia miehiä. Vasta reilu puoli minuuttia kuitenkin erikoistilannetta kulunut, kun Suhonen tulee nyt kärkenä keskialueelle, jättää sitten toiseen aaltoon. Virta, Tanus. Tanus ahtaaseen paikkaan. Maalahti pääsee kiekkoon, syöttää maalin taitse. Ja siellä on sitten Anssi Salmela, joka ei reagoi kiekon kanssa riittävän nopeasti. Näin siellä sitten pidetään Virran mailla pitkään pihdeissä, mutta Tappara saa kiekon ja pääsee uudelleen rauhoittamaan. Levci, vaikea syöttö. Suhonen ottaa rinnalla alas, mutta saman tien tulee jo sitten Joona Ikonen iholle, pakottaa Tapparan omaan kenttäpäätyyn ja nyt ei vaihda pelkästään Ilves, vaan myöskin Tappara hakee kakkosylivoimaansa. Ja jälkimmäinen minuutti tuosta Aleksi Elorinteen kakkosesta on jo hyvää vauhtia käynnissä. Yli 8 minuuttia on pelattuna paikallisottelua kauden neljättä lajissaan ja Tappara nostaa hyökkäystä. Peltola lyö kiekon päätyyn ja menee itse terävästi perään. Parikka taklaa rajusti. Kiekko toiseen laitaan, siellä on
vanha talo. Hyvä harhautus, jolla hän pelaa kiekon kanssa pelurille ja sitten viivan kautta haetaan tilannetta. Kinnunen pistää eteenpäin Peltolalle. Peltola oikeassa laidassa pelin moottorina, sitten Kinnunen. Puolen vaihto, Bertrand, ei lauo. Kinnuselle vetopaikka, laukaus lähtee, mutta se ohjautuu ohi maalin. Ja jälleen on tulossa parikka hurjaan taklaukseen Peltolaa kohti. Sitten kiekko viivaan, Kinnunen. Puolen vaihto, Bertrand lähtee ratkaisuyritykseen, mutta kiekko ohjautuu ohi maalin. Ja kimahtanutta kiekkoa ei saa Peltola haltuunsa, sen sijaan Päkkilä lähtee vastahyökkäykseen. Samaan aikaan, kun Santtu Kinnunen peruuttelee oman maalin taustalle, ylhäältä ajaa Lepaus iholle, Tappara pääsee paineen alta pois, Utunen syöttää poikittain, keskialue ylitetään, Malinen. Malinen hakee hyvin Parletin, joka nousee toiseen aaltoon. Parlet laukoo, siinä on Mäkiniemi täysin maskissa, mutta laukaus ei mene maalirautojen keskelle, joten tästäkään ei Tapparalle lohtua. 9-16 pelattuna Ilves selvitti alivoimansa ja johtaa ottelua 2-0, kun Joose Antonen 3 minuutin kohdalla ja Robi Järventie hieman 4,5 minuutin näyttymistä ovat onnistuneet maalinteossa ja Tapparalla on Kuparinen edelleen rikkomatta. Sen jälkeen saadaan sitten Antosen maaliin toinen syöttäjä, Myttysen lisäksi sinne merkitään Miro Nalli. Ja sitten tulee Tapparalaukaus, täysin esteetön näköala on kuitenkin tuohon Parletin vetoon Mäkiniemellä. Kiekko nyt Ilves-maalin taustalla, Tapparalla hyvä ote pelistä. Malinen tulee pienellä riskilläkin alipana miehenä, pyöräyttää sieltä viivaa pitkin, mutta tekee sen taiteen, pystyy jatkamaan kierrostaan edelleen kiekon kanssa. Heittää sitten Utuselle paikan, Utunen laukoo ja nyt on vaarallisen vastahyökkäyksen mahdollisuus Ilveksellä, mutta Suomi ei syötä, vaan lähtee itse nostamaan luistimella ja pääseekin avaamaan sitten Meskaselle. Meskanen ahdistettuna reunukseen ja Tappara yrittää kaivaa kiekkoa keskialueen puolelle. Siihen tulee Sami Moilanenkin peijaisiin osallistumaan, mutta kiekko on edelleen piilossa. Sen verran aktiivisuutta kuitenkin on, ettei ruuhkaviilystä tule. Ja samalla kun herrat painivat siinä laidan vieressä, on jälkimmäinen kymppi avauserästä jo käynnissä. Kiekko karkaa keskialueelle. Siitä Salmela Tuomas etunimeltään lyö kiekon Tappara päätyyn. Maalin takana Heljanko. Puolustus hakee sieltä vauhdin Parlet. Syöttö laitaan Levtsi. Kiekko hieman pomppii kadoksiin ja Maalahti pääsee otteeseen. Tuomas Salmela lyö kiekkoa ränniin, mutta siellä on sitten Moravcik kiekkoa vastassa. Kiekon perään on useampi ukko tulossa. Miehiä menee ruriin. Robi Järventie pääsee purkamaan. Ja saman tien sitten kilpajuoksu, jossa Moravcik kuitenkin lähtee sen verran etumatkalta, ettei hänellä vaikeuksia ole. Hänen syöttönsä on kuitenkin kammottava ja siitä tulee pitkä kiekko, kun 10.46 on pelattuna. Ja 0-2 lukemat Hakametsässä. Muualla avausmaalit ovat vielä kiven alla. Kuopiossa Kalpa tuon ensimmäisen oli tehnyt, mutta muutoin on hiljaisempaa. Nyt mennään Hakametsässä aloitukseen Tappara-alueelle. Kyllähän nuo alkuhetketkin, jolloin Ilves maalasi kahdesti, olivat hienokseltaan Tapparan pelillisesti, mutta mitään lääkkeitä sillä ei ollut Ilveksen teräviin vastahyökkäyksiin, jolla tamperelaisvieras maalasi kahdesti. Parikka keskialueella syöttää puolustukseen. Parikka, joka palasi EHT-turnauksen jälkeiseltä sairaslomaltaan, näin kai voidaan jälkikäteen sanoa, EHT-turnauksen jälkeen. Hän pelasi Tapparaa vastaan ja sitten seuraavan kamppailun jälkeen Jyväskylästä hän kertoi, että pikkuhiljaa alkaa mies palautua. Eli hän oli myöskin sairastanut tämän viheliäisen taudin, kun nyt on Tanus kiekossa. Poikittaissyöttö ohjautuu Santtu Kinnuselle. Kinnunen viivaan, Suhonen. Tanus, laukaus ohjautuu vastustajan kautta kulmaukseen. Bertrand, terävä on liike, siinä on täysi työ vastustajalla yrittää pysyä kyydissä. Kiekko viivaa, nyt olisi Kinnusella jo tontti. Harhauttaa, mutta Nalli suojaa ja blokkaa vahvasti. Ja sitten Kinnuselle ei voisi typerämmäksi mennä enää. Kinnunen laukoo vastustajaa päin, nousee tämän kanssa kamppailemaan. Nalli on jo siinä vaiheessa lähes pois pelistä, kun sai niin kipeästi tuon kiekon polvitaipeeseensa, mutta kunhan siinä nyt sitten punertelevat, niin Santtu Kinnuselle vihelletään tilanteesta 2 minuuttia. Se tulee ajassa 11.38. Ensimmäistä kertaa pääsee Ilves yrittämään ylivoimansa tehoa, ylivoimansa, joka on ollut kaikkea muuta kuin tehokas aikaisemmin. Tässä on varmasti erimielistäkin näkemystä siitä, oliko siinä jäähynarvoinen temppu vai ei, mutta vihelletty se on, joten Ilveksen ylivoima alkaa. Kiekko Tapparan toimesta kulmaukseen ja sieltä pääsee Blake Parlett sivaltamaan lätkän Ilves päätyyn. Kalle Maalahti
Varsin vahvasti pisteitä tehtailut puolustaja antaa syötön Emeli Suomelle. Tämä rinnalleen ja siitä sitten sivaltaa Joona Ikonen kiekon päätyyn. Maalahti ei saa rännisyöttöä pysäytettyä ja tilanne purkaa. Vajaa 8 minuuttia on jäljellä ottelun avauserää, kun Suomi käynnistää nopean hyökkäyksen. Joona Ikoselta syöttö maalin taustalle. Sitten rännissä on Maalahti kiekkoa vastaanottamassa Suomi. Maalahti nopeasti viivassa poikittain. Meskanen käyttää neliön keskellä ja saa kiekon uudelleen Suomi. Heittää pitkän syötön Meskaselle, tämä edelleen Maalahdelle ja nyt repivät Ilves syötöt kyllä Tapparan neliötä aika raikkaasti, mutta laukauksia Ilves ei ole saanut aikaiseksi. Nyt Suomi oikeassa kulmauksessa hakee takatolpalle Meskasen, Meskanen tarjoilee takatolpalle vuorostaan, mutta Lepauksen lapaan kiekko ei tartu ja sitten Meskanen saa kiekon jälleen Suomelta, terävä laukaus kohti etukulmaa, mutta sen pystyy Heljanko poimimaan ja pysäyttää kellotaikaan 12.46. Eli siinä nyt sitten ollaan pyörähdetty jo reilu minuutti tätä erikoistilannetta. 0-2 numeroissa mennään. Otto Rauhala aloitukseen. Hyökkääjä parinaan hänellä on totutusti Jukka Peltola. Vastaan asettuu Joni Ikonen sentteriksi. Kiekko tulee Macellille, joka pakin tontilta tähän erikoistilanteeseen lähtee. Nopein siirroin Järventie, syöttömaalin taitse. Macelli suojaa kiekkoa ja pistää sitten sen liikkeelle. Macelli uudelleen pystyy laidassa ja saa kiekon sitten syöttö viivaan. Anssi Salmela. Matias Macelli. Pitkä puolen vaihto ja vaarallinen paikka, mutta siitä karkaa Tappara kahden miehen terävään hyökkäykseen. Peltola nostaa mailaa ja on valmis laukomaan, kun Robi Järventie karvaa kiekon pois. Suhonen näyttää parahiksi lyömään kiekkoa. Tappara päätyy sinne, kuitenkin Macelli tulee terävimmin. Järventie. Macelli. Takaisin Järventielle, Tappara maalin taitse. 10 sekuntia on enää erikoistilannetta jäljellä, kun Macelli löytyy nyt oikeasta laidasta. Ja edelleen siinä Tovin odottaa. Sitten Järventie pakin tontilta. Laukaus lähtee maalin ulkoraudasta kiekko kulmaukseen. Järventie uudelleen. Anssi Salmela. Sitten tulee Macellin laukaus pienestä kulmasta. Siihen pääsee Heljanko jo hieman väliin. Mutta edelleen Ilves syötöt repivät Tappara puolustusta, vaikka Tappara on jo täysilukuinen. Suhonen. Siirtolaidan kautta tavoittaa Santtu Kinnusen. Kinnunen maalin taitse. Ja nyt on sitten niin kova koukku, jonka siinä Myttynen pistää Utusen kainaloon, että mies on mennä akselinsa ympäri. Ja huoto Tapparan vaihtoaitiosta herättää myöskin ottelun päätuomarin. Jäähy on Ilvekselle tulossa, vajaa 6 minuuttia pelaamatta ottelun avauserää. Tappara pelaa 6 vastustajan 5 vastaan. Keskialue ylitetään, mutta Tanus ei pääse enää maalinedustalla kiekkoon. Ja jäähy aikaan 14.20. Ilvesleiristä odotellaan sitten miestä boksiin. Hän lienee Matias Myttynen. Eli ensin viedetään SM-liigan mainoskatko ja sen jälkeen palataan Tapparan ylivoimaan. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Kuopiosta tuli tieto Kalpan 2-0 johdosta. Täällä niin ikään pari maalia tehtynä, mutta vierasjoukkue johtaa sekin Tampereelta Ilveksellä Jose Antosen ja Robi Järventien osumilla 0-2 johto. Myttynen ja sitten tulee tieto Lukon avausmaalista, Lukko Ässät 1-0. Eli tuo nyt jäähylle joutuva Matias Myttynen oli syöttäjä myöskin tuossa avausmaalissa, antoikin erittäin hyvän pystysyötön, jolla vapautti Antosen pakkien taakse vauhtiin. Nyt Tapparalla ylivoimamahdollisuus. Ensimmäisen ylivoiman aikana saatiin muutama ihan kelpoinen kuvio, mutta kunnon tekopaikat jäivät kyllä harvaan siinäkin, ja kun sitten kun Ilves sai purettua tilanteen, niin täyttö oli jälleen kyllä varsin vaikeaa. Mutta nyt uusi mahdollisuus, ja kyllä Tappara kaipaa avausmaalia ja kavennusta tähän kamppailuun. Sen verran tehottomasti edelliset ottelut ovat sujuneet. Patrik Virta aloitukseen, mutta Lepaus kääntää tämän Ilvekselle ja sieltä nostaa päädystä sitten Elorinne kiekon Tappara päätyyn. Kiinni pitäminen on tuon Myttysen jäähyn syy, kun Tappara joutuu nyt käynnistämään. Virta jättää Suhoselle, Suhonen edelleen seuraavasta aallosta nousevalle Tanukselle. Tanus Levtsille laitaan, Levtsi. Parikka
nousee eteen, mutta Levtsi kääntyy ja syöttää puolustukseen. Näin saadaan pikkuhiljaa jälleen näitä Ilves neljöitä revittyä. Suhonen, Levtsi. Suhonen ja nyt olisi jo laukauksen paikka. Laukaus tulee, mutta viuhu ohi. Ja päädystäkin matalainen se kiekko näyttää ensimmäisenä. Elorinne tavoittaa pakkiparinsa ja parikka purkaa. Ei lähde kovin onnellisten tähtien alla tämäkään lyömä pyörimään, mutta uuteen mahdollisuuteen ja uuteen yritykseen startataan nyt omasta kenttäpäädystä. Kakkosylivoima tulee jäälle, kun Jukka Peltola porhaltaa yli hyökkäys sinisen, syöttää Bertrandille. Bertrand hyvään vauhtiin, mutta kaksi pakkia hänen kimpussaan. Kinnunen. Voimakas veto ränniin ja siihen pääsee nyt sitten Nalli ensimmäisenä, mutta miten sen jälkeen? Tapparalla oli jo mahdollisuus ottaa kiekko, mutta kunnon otetta ei synny ja näin Ilves purkaa. Samalla Ilveksellä vahva yhden miehen karvaus sieltä ylhäältä. Nalli siinä menettää Tappara pelaaja mailansa. Ja lähellä on, ettei siinä Nalli pääse iskemään, mutta nyt on Tapparan vuoro. Peltola, Bertrand, hyvin ahdas on kaista, jolla hän yrittää alueelle ajaa. Sitten Moravcik saa epäonnistuneen purkuyritykseen. Terävä laukaus ja maali menee! Vanhatalo on maalilla ohjaamassa. Moravcik laukoo. Ja Lassi Vanhatalo ohjaa ylivoimalla kauden 8. maalinsa. Anteeksi. Ja näin aikaan 15.57. Muutettu ketju normaali kokoonpanoissa ja ylivoimassakin sitten Vanhatalo tässä maskimiehen roolissaan pystyy tekemään kauden 8. maalinsa syöttäjäksi ainakin Moravcik ja toinenkin passari löytyneen ja Tappara tulee peliin mukaan kavennus ylivoimalla 1-2. Vanhatalo saa mailansa väliin juuri sillä tavoin, ettei Eetu Mäkiniemi pysty siinä hölmistyneenä tuolle asialle mitään ohjausmaalin edustalta. Ja miten sitten tapahtuu seuraavaksi? Tuomaristo, onko Ilves haastanut maalin vai mikä on syynä? Siellä on tuomareista kuitenkin vain toinen nyt toimitsijapöydän luona ja yleensä, jos nämä asiat pannaan uudelleen tarkasteluun, niin sinne tarvitaan molemmat. Joten nyt sitten asetelma on auki. Toinenkin illan päätuomareista tulee siitä luukulta kurkistelemaan ja mikä on sitten. Kattokamera kertoo nyt siitä, miten ainakaan maalivahtia ei kukaan häiritse, sillä siinä on turvaväliäkin metrin verran. Korkeamailla voisi olla toinen syy. Sellaista en missään tapauksessa usko tässä nähtävän, mutta kunhan nyt sitten pällistellään. Joka tapauksessa edelleen tuomaritarkastuksessa on tämä osuma. Nopeasti tämä tapahtuu. Vain yksi tuomari käy kuulemassa sanaa Helsingistä tilannehuoneesta. Ja sen jälkeen sana on tännekin se, mikä näytti selviöltä. Eli Lassi Vanhatalo ohjaa tuon kavennuksen 1-2. 8. osuma ylivoimalla on tosiasia. Moravcik merkitään maaliin syöttäjäksi. Ja toista syöttäjää ei toistaiseksi, mutta uskoisin sellaisen saatavan. 1-2 lukemat taululla. Tärkeä osuma ottelun ja ennen kaikkea Tapparan kannalta, että se pääsee peliin mukaan. Näin Suomi rauhoittain syöttää puolustukseen. Vajaa 4 minuuttia on jäljellä ottelun avauserää, kun Puhakka saa kiekon ja heittää aivan silmittömästi suoraan vastustajalle ja siitä 3-2 ylivoima. Suomi. Moravcik ennättää paikalle ja lyö mailansa kiekon tielle. Hän pääsee työkalustaan eroon siinä samalla, mutta estää tuon syötön ja sitten törmäilevät Tapparan nelosketjun miehet hyökkäys sinisellä toisiinsa ja ei tämä oikein nyt ole kuosissa. Tappara vaihtoaition edessä väännetään, Henriksson syöttää puolustukseen. Blake Parlett, Tappara vaihtaa ketjua, miehiä vaihtaa myöskin Ilves. Parlett ottaa tyhjät pois ja antaa sitten syötön ja laidan kautta sen itselleen saa. Rauhala, mutta vain toviksi. Sitten Tappara katkoo vuorostaan ja nyt olisi paikka tulla Tanus ja siellä on Berraan mukana. Tanus antaa syötön, häntä koukataan, rankkarikaan ei olisi välttämättä aivan mahdoton ajatus, mutta kakkosella pääsee. Tässä tilanteessa nyt Ilves pelaaja Teemu Väyrynen, jolta Tanus on karkaamassa.
Ja kyllä siinä tietysti 2-1 hyökkäys enemmän kuin läpiajo on kyseessä, joten tämä varmasti on perustellumpi ratkaisu. Teemu Väyrynen, joka tänään poikkeuksellisesti pelaa keskushyökkäjän tontilla, saa rangaistuksen aikaan 17-01. Ja tämä tarjoaa Tapparalle mahdollisuuden nyt sitten pistää hommaa kuosiin. Toisella ylivoimaosumallaan ja nyt sinne aloittamaan ylivoimaa tulee nimenomaan tuo äsken onnistunut yhdistelmä, jossa Peltola Bertrand, Vanha Talo ja Kinnunen sekä Henriksson ovat jäällä. Ilvekselle kuitenkin aloitusvoitto ja sieltä nostaa Ilves puolustaja saman tien. Se on Elorinne, jonka linkoaa kiekon Tappara päätyyn, eli vauhti joudutaan hakemaan jälleen alhaalta. Kinnunen jättää toiseen aaltoon Peltola. Peltola syöttää laitaan ja Bernard tuo alueelle. Jälleen ahdasta kaistaa pitkin, mutta pääsee alueelle. Huolimaton syöttö kuitenkin purkaa tilanteen. Kinnunen peruuttelee omalle alueelle. Nalli siellä vielä saattelee sitten Vanha Talo. Bertrand. Puolen vaihto. Vanha Talo tuo nyt alueelle. Odottaa syöttää Henrikssonille, jonka kautta kiekko Kinnuselle viivaan. Bertrand. Kinnunen. Bertrand uudelleen. Näin on Vanha Talo parkkeerannut sinne maalien edustalle. Sitten Kinnunen viivassa edelleen Bertranin kautta ja sitten tältä joku käsittämätön idea yrittää lyödä tukossa olevan neljön läpi kiekkoa ja lätkä ponnahtaa Tappara päätyyn. Jälkimmäinen jäähymnytti on käynnissä. Tanus hakee nyt vauhdin ja lähtee etenemään kiekon kanssa, syöttää laitaan Virralle. Virta. Suomi koputtelee mailallaan, Virta kuitenkin rauhoittaa tilanteen. Suhonen. Levtsi. Erittäin ahnaasti Suomi tulee ajamaan kiekolliselta mieheltä tilan pois ja se näyttäisi tuottavan tulosta. Erittäin kova paine Tapparalla. Ja nytkin Levtsin syöttö, se katkaistaan maalin edustalta, mutta sitten Smeikan saa kuin ilmaiseksi kiekon, törmää maaliin. Maali on pois paikaltaan ja tovin kestää ennen kuin se huomataan. Peli vielä poikki ahtaaksi tekee Ilves oman maalin edustan, mutta Tapparalla näyttää nyt olevan myöskin halu ottaa mustelmia ja mennä näihin ahtaisiin paikkoihin. Ja nyt se tulee se Tapparan avausmaalin toinen syöttäjä. Se on Charles Bertrand, joka siihen syötön saa. Bertrandille piste on kauden 19. 11 maalia, 8 syöttöä. Moravcikin syöttöpinna puolestaan nostaa puolustajan 10 tehopisteeseen ja Vanha Talon 8. maali kirjauttaa hänet 14 pinnaan. Näin tullaan aloitukseen Ilves-alueelle. Tapparalla erikoistilannetta ja ylivoimaa jäljellä vielä 27 sekuntia. Jos se päättyy sitten täyteen aikaan, niin silloin viimeinen minuutti käynnistyy ottelun avauserästä. Parikka saa kiekon ja lyö pommin varmasti sitten lätkän lasin kautta tuonne Tappara-maalille. Suhonen. Maalin taakse Toviksi tilanteen rauhoittain antaa Virralle kiekon. Tämä jättää Suhoselle. Suhonen. Tanus. Näin nousee Tanus. Nalli pääsee lyömään kerran käsille. Tanus nousee alueelle. Vaikea syöttö, mutta sitten pääsee virtapaikkaan. Virtapaikka. Niitä pitää varoa kevään korvalla, mutta tämä virtapaikka ei tuo paikkaa. Ja nyt tulee puolestaan Päkkilä, joka riistää kiekon pehmeästi pelaavalta Tanukselta ja Ilves saa ilmaiseksi hyökkäystilanteen joukkueensa tullut täysilukuiseksi Maalahti. Päädyn kautta kiekko päätyy. Siellä on Väyrynen. Virtaa on, kun mies on juuri levännyt 2 minuuttia jäähyaitiossa. Sitten tulee viivasta laukaus. Kiekko ohjautuu ohi maalin. Päkkilän purku onnistuu. Kiekko pomppii keskialueelle. 1.5 minuuttia on erää jäljellä, kun Väyrynen pistää kiekon puolustukseen, miehiä vaihdetaan, Ilveksellä ei ole kiirettä. Nyt tulee Kalle Maalahden syöttö. Avauserä on takana. Ilves johtaa tällä hetkellä 2-1, mutta Tapparakin sai huomattavasti otteesta kiinni tuossa erän edetessä. Lassi Vanhatalo, mikä fiilis sulle jäi ekasta erästä? No mun mielestä ehkä ekat pari vaihtoa oli ihan hyvää. Sitten ne pari maalia, niin totta kai se vähän lamaannuttaa, mutta sitten saatiin hommattua ylivoimia ja saatiin iskettyä yksi. Et niistä ehkä vähän paremmalla prosentilla vielä sisään, niin voisi olla tasankin jo toi peli. Niin, pari maalia omiin siinä. Niistä lähdöistä on kuitenkin puhuttu. Ekassa erässä on usein ollut vähän vaikeuksia. Oliko nyt kuitenkin taas niin, että ei oltu ihan valmiina vai mistä oli kyse? No luulisi, että ollaan valmiina. Paikallispeli. Ei ehkä ihan täys tupa, mutta kuitenkin niin luulisi, että valmiina. Mutta en tiedä, se ehkä vähän tuntuu, että jotenkin annettiin vähän ilmaisia siinä kaverille. Mutta onneksi saatiin vähän kiinni tuossa lopussa ja lähdetään
tullaan toiseen erään paremmin sisään. Joo, kyllähän pelin kuva siinä muuttui erän edetessä. Sä teit tärkeän maalin, mitä tuomarit ihasteli oikein videolta asti. Miten itse kommentoit tilannetta? No joo, se oli aika peruskuvia viivaa ja mä olin siellä toimistossa. Sinne veto ja ilmeisesti tuomarit halut nähdä pari kertaa uudestaan sitten videolta. Olihan se komea maali, kyllä sitä kannatti katsella. Ei muuta kuin lisää maalia. Kiitos Lasa tästä. Kiitos. Sellainen avauserä nähtiin, kuten siinä totesin, niin ainakin omaan silmään aika lailla mentiin ensin Ilveksen hallinnassa, mutta ehkä ensimmäisen mainoskatkon jälkeen pääsi Tapparakin peliin mukaan ja uskotaan, että täältä tullaan kovaa kyytiä. Vai mitä ovat herrat studiossa mieltä? Tervetuloa takaisin Kirveslimen studioon. Ensimmäinen erä pelattui ja 1-2 lukemat taululla. Vähän oli taas semmosia, Jukka Rautakorpi käyttäisi oho-maaleina tämmösiä tilanteita, mistä nämä kaksi ensimmäistä tuli. Niin, numerothan on ihan oikeet tällä hetkellä, kyllä. Kun puhutaan virheiden osalta. Että jos tehdään niin isoja virheitä, niin sitten numerot on noin 2-0 ja sitten tietysti Tappara sai siihen kavennusmaali. Numerot ei ole pelitilanteiden ja hallinnan kautta ei ole oikeanlaiset, mutta niin kuin sanottu, virheiden osalta ennen lähetystä ja ennen peliä puhuttiin tuosta kiekon menetyksistä, että onko kun ei ole yleisöä, niin pelaajat uskaltaa pelata paljon rohkeammin. Nyt näyttää siltä, että tästä tuli tämmöinen kiekon menetyskilpailu, että aika erikoinen startti kyllä ja sitten se, että Tappara niin kuin ton hyvän kolmen vaihdon jälkeen niin heittää tommosen niin kuin monttuun itsensä tuossa heti ensimmäisessä erässä ja mistä se kertoo, etteikö ollut ihan valmiina tai jotain vai mitä. Peli näyttää. Maalipaikat 3-5 Ilvekselle 5-5 pelissä. Niin ja se oli vähän vastaavallainen alku kuin tuossa edellisessäkin paikallispelissä, että vähän tuli semmoinen niin kuin halvalla se johto siihen ja kyllähän Ilves tuli erittäin nälkäisenä taas tähänkin ensimmäiseen erään. No nimenomaan, kun Ilvekselle annetaan pelinpaikkoja ja tommosia puolivillaisia, niin Ilves on kun kääntöjoukkue, niin kuin nähtiin, niin se suora hyökkäys, kääntöhyökkäys lähtee saman tien. Ja siihen niin kuin jopa vähän ennakoidaan ja jopa varastetaan. Ja sillä he nyt pääsivät varsinkin tämän Antosen 1-0 maalista. No nyt katsotaan tämä, joo, se Antosen 1-0 maali. Ja maalihan on erittäin hieno. Tässä erikoisesti Tapparan puolustajat Suhonen ja Moravcik ei ole semmoista puolustusvalmiutta. Nyt kun hyökkäys näyttää siltä, että se ei ole niin kuin hallussa, silloin pitäisi olla niin kuin se kolmio takana, eli pakit ja yksi hyökkääjä. Niin nyt näyttää siltä, että Tanus oli niin kuin alimmaisena. Nyt vähän niin kuin semmoinen määrätynlainen, että kuka pelaa mitäkin paikkaa, pakit on pakkeina. Ajattelu tässä niin, kohtaa. Monesti puhutaan, että maalintekijän maali, niin kyllä tämä oli nimenomaan sellainen maali. No kyllä oli sitten hieno niin kuin nopeasti Myttynen haistoton ja Antonen siihen väliin, läpiajo ja todella hieno viimeistely. Kyllä Antonenhan on erittäin hyvä maalintekijä, kun hän vaan paikoille pääsee. Nimenomaan. Nyt sitten katsotaan 0-2 maali ja tästä vastasi Robi Järventiä. No Ilves kiekotteli tuolla paineen alla niin kauan, että he pääsevät sitten lähteen sieltä kontrolloidusti. Ja nyt Santtu Kinnunen pikkusen myöhässä ja todella hienosti Macelli ottaa tuolta laidan puolelta tuollain kääntymisellä kiekon suojaten haltuun ja voittaa luistelukilpailun. Hän on erittäin hyvä luistelu ja kiekon suojaaja ja play driver, ja joka sitten pistää lättysyötön Robi Järventielle, joka on kanssa erittäin hyvä maalintekijä, niin kuin Antonen, ja loistavalla laukauksella suoraan syötöstä hanskan puolelle etukulmasta. Niin puhuttiin siitä Ilveksen kyvystä kääntää nopeasti peliä, niin siinä on nyt kaksi maalia esimerkkinä, että miten se sitten tapahtuu. No joo, tämä viimeinen oli niin kuin hyvää pelisilmää. Anssi Salmela käytti siellä paineen alla ja rauhoitti sen paineen, ja oikeaan hetkeen, kun Tappara ehkä ei ollut valmiina
trappi ei ollut vielä valmiina, pitkä syöttö Macellille, ja Macelli taas henkilökohtaisella taidolla pääsi laidalta puolittain läpi ja teki pelin komealla syötöllä Ropijärven tielle. No sitten Tappara otti pelihallintaa itselleen ja myöskin maalien makuun päästiin ylivoimalla ja siitä maalista vastasi Lassi Vanhatalo, niin kuin hän itse sanoi, niin toimistosta teki. No erittäin tyypillinen Tapparan maali. Tietysti siinä Ilveksellä on niin kuin purkupaikka tässä. Salmela, Ilveksen Tuomas Salmella purkupaikka ja on onnekseen Tappara pystyy katkaiseen sen. Kiekko ajautuu viivaan. Moravcik voittaa tuon luistelukilpailun keskelle. Henriksson hiukan ehkä estää siinä Joona Ikosta. Ja tästä kuvakulmasta se nähdään paremmin. Ei tuosta mitään maalivahti näe tuon Vanhatalon takaa. Ja Vanhatalo hyvällä silmäkäsikoordinaatiolla ottaa kontaktin kiekkoon ja peli 2-1. Niin, sä mainitsit tuossa, kun katsottiin ottelua, että on semmoinen kiekonmenetyskilpailu nyt meneillään, kun paljon tuli virheitä sitten puoli ja toisi. Joo, se on tätä, kun pelataan rohkeasti, eikä ole yleisön painetta ehkä, niin tämmöisessä pelissä niin pelaajat uskaltaa pelata paljon rohkeammin, kun ei ole 7600 ihmistä valvomassa tässä paikan päällä sun kiekonmenetyksiä. Voiko se olla? Mä luulen, että se on yksi tekijä. Tällä kertaa poikkeuksellisesti Kirvesliven pelaajan nostossa on Alexander Barkov, eli Florida Panthersin kapteeni ja Tapparan kasvattaja, myöskin yksi omistajista, ja pelaa kyllä huikeata kautta. No joo, nyt on paljon Barkovista puhuttu, että hän olisi niin kuin selkketrofi. Nyt tämä peli on kääntynyt sillain, että hän on niin kuin selkketrofi kaavailussa nelospaikalla ja hardtrofi arvokkaimman pelaajan sijalla numero 2 tällä hetkellä. Ja Sassa, niin kun keskushyökkäistä pelataan semmoista tilastoa kuin vaaralliset maalipaikat, niin Sassan semmoinen vaaralliset maalipaikat suhde on aikaisemmin ollut 50, koska hän on pelannut Florida Panthersista, niin tällä hetkellä hänen se suhde on 69%, joka on todella huikea, eli kertoo vielä sen keskushyökkäjän pelistä ja vastuusta vielä enemmän tämä tilasto, koska he ovat niin kuin määräävät sen pelin suunnan. Eli he on niin kuin 20 yksikköä plussalla, eli 61, kun 50 on even. Se kertoo, minkälaista kautta hän on pelaamassa. Ja kyllähän Florida Panthers muutenkin ilmeisesti joukkueen rakentaminen tälle kaudelle on onnistunut paremmin, koska joukkue pelaa erinomaisesti. No, joukkue lähestyy tietysti primetimea koko ajan. Heillä on paljon kyvykkäitä pelaajia ja paljon saavutustarvetta. Se on ollut ajan kysymystä, kun he saa asiat onnistuun loksahtaan kohdalleen. Ja pelaajat on taas vuoden vastuullisempia, vuoden voittajatyyppisempiä, ja nyt heillä on selkeä pelitapa. Tässä vaiheessa katsotaan muutama Sassan highlight-klippi. Kiitokset NHL:lle näistä materiaaleista. Siellä on ensimmäinen. Nashville vastaan ylivoimapelistä. Sassahan pelaa nyt lähtökohtaisesti maalin kulmalla tai neliön keskellä, ja tässä ottelussa hän on ollut pelintekijän paikalta. Sekin osasto häneltä käy. Joo, ja erinomainen syöttö sinne. Aaron Ekblad, joka on tällä hetkellä NHL:n paras maalintekijä puolustajista. Sitten tässä oli ottelu, kun oli ratkaisuhetkillä 4-2 tilanteessa, tulee tämmöinen Mikael Granlundin kanssa tämmöinen luistelukilpailu. Sassa erittäin vahvana luistelijana ja pitkällä mailalla, tästä nähdään hidastuksesta, kun hän lähtee perään, luistelee, odottaa niin kauan kyykäärmemaisesti, että kun tilanne on valmis, pitkällä mailalla riisto, kiekko haltuu ja siirto Frank Vatranolle. No, tässä on sitten myöskin yksi kappale Patrick Laineen maaleja Floridaa vastaan pelatusta ottelusta, ja tämä on aika tuttua jälkeen. Joo, kyllä Pate Laine tuolta jo yhdessä Alexander Ovechkinin kanssa, niin kyllä liikan vaarallisimpia siipimiehiä on tarjoulu, kun olisi pikkusen parempi ja useammin, niin kyllähän niitä maaleja sitten varmasti Patelle syntyy. Heidän ongelma Paten kohdalla on aina 5-5 pelaaminen tällä hetkellä, että häntä ei pystytä tarpeeksi ruokkiin eikä käyttää hänen kykyjensä mukaisesti.
Kato, kova on tuo laukaus, mikä Vantaimerilla lähti. Joo, ja erittäin tarkka. Se pystyy kääntämään sen loppuvaiheessa, että se, kun se joustaa se maila niin paljon, niin se maalivahdille on vaikea lukea. Ja tässä mielenkiintoista Sassan tuuletus. Hän on ihan innoissaankin tällä hetkellä. Niin kuin tässä nähdään, niin tämä on viime hetken voittomaali ja Sassa oikein innostuu tuulettaa. Mutta tässäkin erittäin niin kuin juonikas pelaaminen tuonne yhtäkkiä, kun vaihtaa puolen ja luistelee maalin takaa tänne taustaan. Ja nähdään tästä. Tulosta on Sassallekin ruvennut syntyyn, kun on siirtynyt ylivoimassa pelintekijän paikalle. No tämä oli sitten Sassalle kahden maalin ilta Chicagoa vastaan. No tästä Riistosta taas ja pitkinä mailoinen sohitaan kiekkoa reboundista. Tässä Adam Bukvist yrittää pelata häntä ulos tilanteesta, mutta Sassa pitkänä ulottuvana pelaajana pystyy pääseen irtokiekoille vielä kivenkoupelin jälkeen ensimmäisen kerran pitkällä mailalla ja sitten väistää vielä taklauksen, pääsee reboundille. Ja seuraa kiekon loppuun asti. Ja sitten se tämän ottelun toinen maali. Hyvin on kyllä Panthers organisoinut tuota keskialueen ylittämistä. Osa syynä on se, että heidän niin kuin puolustajien avauspelaaminen on parantunut ja se on sitten johtanut myöskin suora hyökkäys vaarallisuuteen. Ja Anthony Duclair on ollut siinä lähestulkoon koko kauden Carter Varhaegin ja Sassa rinnalla. Carter Varhaegin erittäin mielenkiintoinen pelaaja on ollut meillä seurannassa muutaman kerran tuo Viasatilla ja siinä on semmoinen pelaaja, jolla on paljon saavutustarvetta ja on semmoinen niin kuin erittäin hyvä maalintekijä, mutta pelaa ajokoiramaista peliä ja erittäin hyvä riistäjä, karvaa ja maalintekijä. Niin me ollaan Sassasta puhuttu täällä aikaisemminkin, mutta kyllähän äärimmäisen tärkeä tuolle Floridan joukkueelle yksittäisenä pelaajana on. No ihan tärkein pelaaja, niin kuin sanottu, jos puhutaan tässä vaiheessa kautta ja tilastojen mukaan hän on Hartroffissa kakkospaikalla, niin Connor McDavidin jälkeen, niin nyt aletaan pikkuhiljaa muuallakin huomaamaan, kuinka hyvä pelaaja hän on. Mutta tämähän asetelmahan käy Sassalle, ei Sassalla ole mikään kiire pitää itsestään ääntä. Ja sinänsä nyt kun Florida ei ole ison markkinajoukkue, niin on ollut hyvä aina ohittaa Sassa kaikista vertailusta. Toki täytyy sanoa, että hänen luonteensa ja pelaamisensa on parantunut tälle kaudelle. Tänään pelaajavertailussa meillä oli Christian Tanus sekä Joona Ikonen. Ja siinä on yksi laukaus Tanuksella, Ikosella ei toistaiseksi vielä laukauksia. Ei ole, eikä tehopisteitä kummallakaan, että tasoissa mennään. Joo, Joona Ikonen isoja pätkiä pelannut alivoimaa ja tuossa ylivoimaa pelasi neljön keskellä. Pelasi sitä omaa rooliansa todella hyvin, tekee muista parempia. Mutta nyt ruvetaan siirtämään katseita toiseen erään. Tappara maalin perässä ja nyt tarvitsisi saada peli haltuun ja varmasti se maali tuohon erän alkuun, niin se sitten taas tuo sitä uskoa. Ihan ensimmäisenä täytyy nyt erätauolla jokaisen pelaajan käydä voittaa se yksinkamppailu ennen kuin voittaa kaksinkamppailu. Toki Tapparahan oli kamppailuissa vahva, mutta heidän pelihuolellisuus ja hyökkäysvarmuus oli ensimmäisessä erässä heikko, varsinkin puolustusalueella ja keskialueella. Niin nyt Ilveksen paineen alla heidän täytyy olla parempi ja kiekko täytyy liikkua nimenomaan suorat hyökkäykset minimitasolla Ilves päätyyn asti, että pystyy aloittamaan päätypelinsä ja sitä päätypelin kautta sitten saada viivan kautta maalille. Jonkin verran tuossa ensimmäisessä erässä jälleen kerran laukauksia. Ei mennyt ensin maalille, meni ohitte ja jäi blokkeihin aika paljon, eli sama trendi vähän jatkuu. Mielenkiintoista mihinkä nähdä Tapparan niin kuin pelihuolellisuus ei riittänyt tässä ensimmäisessä erässä, koska 3-5 oli Ilvekselle maalipaikat.
ja se ei johtunut hallinnasta, vaan niin kuin ihan huolellisuuskilpailusta. Nyt täytyy mätsätä huolellisuuskilpailu. Nyt lähdetään seuraamaan toista erää ja muistutuksena vielä, että paita-arvonta, Christian Helenon valkoinen Gameborn paita arvotaan kaikkien virtuaalilipun tähän paikallisotteluun nostaneiden kesken, joten nyt Kipin Kapin nostamaan virtuaalilippu, niin olet mukana arvonnassa ja arvontahan suoritetaan tämän lähetyksen lopussa, mutta nyt lähdetään seuraamaan toista erää ja palataan jälleen erätauolla Kirjallisliiven studioon. Pelattu ja vierasjoukkueena kotihallissaan esiintyvä Ilves oli 0-2 johdossa, kun Jose Antonen ja Robi Järventie onnistuivat maalinteossa. Antoselle maali kauden 10. Järventielle jo 12, kunnes sitten Lassi Vanhatalo onnistui ydinvoimatilanteessa viimeistelemään kauden 8. maalinsa hieman ennen 16 minuutin täyttymistä ja kavennus 1-2 näki päivän valon. Molemmilla joukkueilla tukkutappioita alla, Tapparalla 2, Ilveksellä 3, Tapparalla 2 hävitystä ottelusta tilillään vain 2 tehtyä maalia, joten monta kummajaista ja pientä apinaa seljästä löytyy, ja niitä pitäisi pystyä viskomaan pitkin Hakametsän nurkkia tänään. Ilves aloitti terävästi ja Tapparakin pääsi peliin mukaan, ja tuo Tapparan kavennus on pelin kannalta tavattoman tärkeää, että päästään tavallaan uskottavasti kamppailemaan voitosta, mutta voittajasta ei ole minkäänlaista hajua. Tuo Emeli Suomen kova törmäys Blake Parlettiin hieman säväytti, mutta onneksi mies on pysynyt pelikuntoisena. Ilveskippari on muutoinkin jotenkin niin fyysisesti kauttaaltaan vahvan oloinen ja sitten myöskin sen tyyppinen teräsmiespelaaja, että hän ei kyllä tule varmasti aivan hevin otteluita väliin ja ottelun osiakaan väliin jättämään. Näin laukoo Rauhala, mutta puolustajan mailan kautta kiekko ohjautuu päätyverkkoihin. Se on Aleksi Elorinen, joka siinä pääsee lyömään lapaa väliin, joten pelikatko, kun vain 12 sekuntia ennättää kello käydä toista erää. Lätkä haetaan keskialueelta ja sitten jatketaan. Rauhala jatkaa aloitukseen. Teemu Lepaus hänellä vastassaan. Lepaus oli takatolpalla kertaalleen tuossa Ilveksen pyörittäessä jo valmiina iskemään kolmannen Ilvekselle, mutta viime hetkellä joku sieltä ilmaantui miehen mailaan ostamaan ja siinä tuli hieman deja vu -fiilistä siinä mielessä, että vastaavalla tavalla se maila jäi pitämättä edellisessä ottelussa ja silloin Lepaus teki siitä yhden ja taisi sitten tintata vielä toisenkin. Moravcik, kiirettä pitää, sen verran ahnaasti tulee Ilves nyt iholle ja sitten Tanus syöttää kohti omaa maalia. Ja paine on siinä määrin kova, että viisaammaksi katsoo Heljanko heittää kintaansa kiekon päälle ja Heljankolle torjuntoja kertyy avauserään 11, kun Virkaveli toisessa kenttäpäädyssä pääsi 6 torjunnalla, joten kyllä kaikki tuon avauserän tilastot
kertovat Ilveksen vahvemmasta otteesta maaleista. Sitten puhumattakaan, sillä Ilves johtaa ottelua 2-1. Ottelu Jukurit Sport etenee jo ennen muita. Siinä on 25 minuuttia pelattuna ilman osumia. Muissa kamppailuissa vähintään pari maalia tehtynä ja täällä siis kolme. Kun Ilves voittaa aloituksen Tappara-alueelta ja siinä kääntää sitten Macelli. Terävä on kaverin liike. Sitten lähtee laukaus, ohjautuu maalille. Ja siinä on vetopaikka ja maali syntyy. Maali syntyy pehmeähkö maalinduspelin myötä ja kun sinne sitten näkee puolustaja nousta hyökkäyksen tueksi, hänelle tarjoillaan täysin avoin paikka ja se on Anssi Salmelan kauden toinen maali. Salmelan kirjautuminen mukaan Ilvesleiriin kesken kauden oli uutinen jo sinänsä ja nyt sitten Anssi Salmela näyttää, ettei syyttä suotta. Paikallisotteluun kaveri, joka on urallaan edustanut myöskin Tapparaa, pääsee tinttaamaan, kun pelattuna 20-45 Anssi Salmela viimeistelee kauden toisen maaliinsa. Avauserässä syntyi viides syöttö ja tähän maaliin syöttäjiksi merkitään sekä Macelli että Järventie, jotka olivat tuossa 0-2 maalissa mukana myöskin, joten kahden pisteen iltaa nämä kolme herraa juhlivat jo tässä vaiheessa, kun toinen erä on juuri saatu käyntiin. Anssi Salmela maalin tekijänä ja Tapparan matkapisteille kasvaa jälleen kahteen maaliin. Oman alueen peli ei ole riittävän selkeää. Näin tulee Väyrysen avaus. Kiekon saa Kinnunen ja hänen syöttönsä vastustajan lapaan. Maalin taustalle tulee Jukka Peltola avittamaan. Nostaa laitaan, purku onnistuu. Smeikal kärkimiehenä Parikka vastassaan. Parikka ottaa tsekki hyökkään tähtäimeensä ja kolauttaa tämän reunukseen. Sitten Peltola. Hänen siirtonsa ei omia ainakaan suoraan tavoita. Siitä pääsee Joona Ikonen tilanteen purkamaan. Rouhiainen, Kinnunen, Rouhiainen uudelleen. Näin Tapparan pakkipari peruuttelee omalle alueelle ja näyttää hieman siltä, että tässä on Ilveksen karvauspeliin tullut yksi napsu lisää terävyyttä. Sen verran ylhäältä ja useammalla miehellä Ilves ajaa kiinni. Tämä on ollut myrkkyä aiemmissa paikallisotteluissa. Miten tänään Suhonen? Oppiiko Tappara nopeasti, miten päästä paineen alta pois? Nyt pääsee ainakin Suhonen nousemaan ylöspäin ja syöttää sitten viivaan. Moravcik laukoo, kiekko ohjautuu kulmaukseen. Hyvin tulee Smeikal perään, ottaa kiekon takaisin Tapparalle. Edelleen kiekkoa suojaten, sitten lähtee vaikea syöttö, joka ohjautuu Ilves luistimista Tappara päätyyn saakka. Pari minuuttia on pelattuna toista erää. Heljanko tarjoilee, jaha. Heljanko antaa kiekon Moravcikille ja tämä vetää kummallisen moukun. Se on Suhosen kypärän kautta, kun kiekko jatkaa matkaa. Moravcikia naurattaa, en tiedä missä määrin Suhosta, kun kaksikko kipuaa laidan yli vaihtopenkille, sitten nousee nalli. Terävästi mies vyöryttää pelin Tappara-alueelle, Parlett. Avaa keskikaistalle ja nuori Henriksson nousee haastamaan. Kiekko kulmaukseen, Henriksson perään. Siinä mieliin myöskin Peltomäki, Tappara hyökkääjää taklaamaan. Puhakalta syöttö viivaan, Parlett. Seisovilta jaloilta sitten kiekko päätyy Moilanen. Maalin takana on Henriksson. Syöttö maalin editse tulee läpi koko orkesterin ja lippuu aina Heljangon ulottuville saakka. Heljanko, Utunen. Syöttö maalin taitse, Parlett. Ja Parlett noutee, joutuu heittämään roikon keskialueelle. Ilves tulee ahnaasti kahdella miehellä kimppuun. Utunen uittaa kiekon Ilves-alueelle, mistä kuitenkin Elorinne on valmiina avaamaan saman tien. Keskikaistaa murtautuu Suomi, menettää kiekon. Rauhala on toinen väkivahva jässikkä, joka kaartaa toiseen suuntaan. Suomi tulee puolustuksen apuun. Bertrand taklaa hänet kiekosta irti, sitten Tanus. Ahtaasta tilasta syöttö Bertrandille maalin taustalle. Bertrand suojaa kiekkoa hyvin ja sitten lähtee laukaus. Se menee ohi kiertyen laidalle. Siellä ovat Kinnunen ja Lepaus kilpajuoksussa. Sitten pääsee nostamaan puolustajista Peltomäki kiekon keskiympyrään. Kiekko pomppii mieheltä toiselta. Rouhiaisen avaus. Tanus ja Rauhala samalla kaistalla. Rauhala, kuka kiekon saa, näyttäisi olevan Bertrand, joka siitä alueelle tulee. Syöttö edelleen Kinnunen. Kinnusen syöttö ylös. Levtsi kaartaa hyvällä vauhdilla sieltä maalin takaa ja syöttää sitten Vanhataloa tavoitellen. Nyt Ilveksellä on terävän vastaiskun mahdollisuus. Macelli kyttää pakkien takana, mutta Tappara kiekon saa pidettyä. Reilu 4 minuuttia on pelattuna ottelun
toista erää, kun Vanhatalon kautta pelataan hyökkäystä liikkeelle. Kiekko kimpoilee sen jälkeen miehestä toiseen, kunnes Ilves-puolustus maalin takaa hakee vauhdin parikka. Syöttö oman miehen luistimiin, siitä se karkaa Vanhatalon. Nyt on Levtsi hyvässä asemassa, saa Vanhatalon hyvän pystysyötön, mutta ei pysty laukaukseen asti tilannetta viemään. Kiertää sitten uudelleen, kiertää koko orkesterin ja edelleen kiekossa. Ilveksellä hieman väsähtäneen näköinen viisikko nyt yrittää puristua maalin edustaa vartioimaan Levtsi. Syöttö on kuitenkin liian toiveikas, siihen saa Macellin mailansa väliin, mutta Macellin pohkeistakin on paras potku poissa, joten hän ei enää loppuun asti kiekon perään kirmaa, vaan lähtee vaihtoon. Moravcik nyt ajaa Robi Järventie paineen tapparapakkiin, joka joutuu puristamaan kiekkoa reunusta vasten. Reilu 5 minuuttia on toista erää pelattu. Ottelu etenee siinä suhteessa aika nopein sykäyksin. Nyt nousee Malinen maalin kulmalta, avaa laitaan hyvin Peltola. Peltola laukoo terävästi. Siinä Mäkiniemi sylkee kiekon ulos, mutta niin kauas, eikä siinä sektorissa oikein kirvesintoja ole. Maalin taitse, sinne nousee Utunen hyvin tilannetta tukemaan, kun Päkkilää taklaillaan kulmauksessa. Maalahti pääsee rauhoittain syöttämään pakkiparilleen, ja näin avautuu Ilves hyökkäys. Päkkilältä kiekko lyödään pois, Lätkän kanssa yrittää edetä Sveikal, sitten Utusen syöttö. Ei tavoita omia, Puhakka on jäällä, iskee kiekon laidassa olevaa Järventietä päin. Sitten väistelee jo seuraava mies tapparataklauksia, Joona Ikonen. Keskialueella saa Henriksson kiekon, jää jäkittämään siihen laitaan, kun kaksi miestä tulee kimppuun ja Ilves ottaa kiekon. Pystysyöttöä hakee Ilves vuorostaan. Siitä pääsee Rouhiainen pakottamaan tilanteen Ilves-alueelle, nousee kärkkäästi tukemaan hyökkäystä, kunnes Ilves-puolustajan rännikiekko purkaa pitkänä kiekkona. Samalla tulee Raumalta tieto, että siellä alkaa pikkuhiljaa olla jo toisen erän alussa voittaja selvillä, nimittäin Lukko johtaa ottelua 4-0, ja samalla sitten Anssi Salmelan maaliin vaihdetaan toinen syöttäjä. Sinne tulee Teemu Väyrynen. Ja nuori Järventie putoaa pisteellä tuossa. Macelli ja Salmela ovat kahden pisteen vauhdissa, kun Ilves johtaa 1-3. Rouhiainen. Syöttö maalin edustaa kohden, mutta tilanne jatkossa purkaa Kinnunen. 6,5 minuuttia on toista erää takana, kun Kinnunen antaa lainan kautta Bertrandille avauksen. Vahva on Päkkilän karvaus. Bertrand pääsee jatkossa sivaltamaan kiekon päätyyn ja sitten haastaa Tuomas Salmelaa Rauhala. Kontaktin myötä miehiä nurin Ilvekselle kuitenkin kiekko. Ja siitä lähtee Ilveksen vastahyökkäys Maalahti. Ja Lätkän toimittaa saman tien Päkkilä päätyyn Kinnunen. Hyvällä suunnanmuutoksella pelaa itselleen tilaa. Ja sitten Rouhiainen avaa keskikaistalle. Tanuksen syöttö karkaa liiaksi eteen. Ja maalin takana Peltomäki, Nalli, Elorinne. Ja Elorinne vain varmasti purkaa kiekko Tappara puolustukseen. Suhonen pääsee etenemään punaviivaan, mistä nostaa kiekon kohti Ilves maalia. Ja Mäkiniemi katsoo viisaimmaksi ottaa kiekon ylös. Näin kun vajaa 7 minuuttia on pelattuna ottelun toista erää, on aika piipahtaa SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Vajaa 24 minuuttia on pelattuna Raumalla ja Lukko on tuplannut johtonsa 4-0. Kalpa johtaa edelleen Kärppiä vastaan 2-0. Ja kun lähes 32 minuuttia on pelattuna ottelua Jukurit Sport, avausmaali siellä edelleen puuttuu ja TPS-pelikanskamppailussa edelleen avauserän jälkeinen tilanne tiedossa ja tuo 1-1 tilanne, joka siellä on. Petteri Virtanen sai viime hetkille polvitaklauksesta 5-minuuttisen, joten siellä sitten tuo vaikuttaa pelin kulkuun, kun ottelu etenee. Mutta täällä Hakametsässä on pelattuna 27 ja Rapiat, ja avauserän jälkeen Ilves johti 1-2, ja on nyt sitten Anssi Salmelan osumalla lisännyt johdon uudelleen kahteen maaliin. Taululla numerot 1-3, kun jokin nyt sitten huomataan niin jälkijunassa, että
lähdetään. Sieltä löytyy reikä kentästä ja sitä ruvetaan nyt sitten paikkaamaan. Se havaittiin vasta kun tultiin aloitukseen. Ja siihen ei vielä apuja saatu tuon mainoskatkon aikana, joten tässä nyt sitten linjatuomarille jäädytystehtäviä, pikkusen irtolunta maalin kulmalle ja sitten juomapullosta siihen nestettä ja sitten kiekolla taputellaan. Tämähän se kaava on. Ja siinä saadaan nyt sitten toivon mukaan sellainen alusta, että siinä on turvallista liikkua. Tuo on nimittäin sen verran lähellä, se on lähes maali-linjan päällä, parisen metriä maalissa sivussa, mihinkä tuo paikkuutyö nyt tehdään. Eli siihen, jos täydellä vauhdilla tullaan ja siihen sitten mies kaatuu, niin siitä saattaa lentää hankalastikin. Jos ajattelen aiempia tapahtumia tässä, niin Tuomas Salmela noilla nurkilla kertaalleen mukkasi kontaktitilanteessa, mutta niin tai näin. Edelleen käytetään aikaa siihen, että tuo jää saataisiin parempaan kuntoon. Ja siinä on nyt sitten, tuomaristo tulee ilmoittamaan sinne toimitsija tai huoltohenkilökunnallekin, että apuja tarvitaan ja nyt avataan jo isoja ovia ja tarkoittaako se sitä, että haetaan oikein konekentälle. Vaihtoaitioissa Anssi Salmela lähtee ainakin suosilla pukusuojaan. Eikä siinä nyt isoja ovia avata kuin toisin puolin, eli ei siinä nyt konetta olla tuomassa, mutta jotain apua haetaan kuitenkin. Joten pelin jatko viivästyy. 1-3 ovat lukemat. Ilves aloitti niin ensimmäisessä kuin toisessa erässä rivakasti. 2:59 oli pelattu avauserässä, kun Joose Antonen sai Matias Myttyseltä oivallisen pystysyötön, hyökkäys siniseen, karkasi pakeilta ja laukoi aivan maalin kattoon ylärautoihin, mutta selkeästi toki maaliin kiekon ja Myttysen lisäksi maaliin merkittiin syöttäjäksi sitten Miro Nalli. 4:25 näytti kello, kun oli Robi Järventien vuoro maalata Matsellin erinomaista syötöstä ja Matsellin oli vapauttanut laitaa pitkin aiemmin Anssi Salmela. Tapparalle siis shokkihoitoa heti alkuun ja Ilvekselle 2-0 johto. Ja nyt sen jälkeen Vanhatalo pääsi ohjaamaan Myttysen istuessa boksissa Moravcikin laukauksen sisään. Bertrand sai toisen syöttöpisteen ja ylivoimalla Tappara peliin mukaan 1-2 kavennuksen, mutta toisessa erässä Ilves oli vielä avauserääkin tylympi vieras ja teki avausmaalin jo 25 sekunnin kohdalle. Ja siihen syötteiksi merkittiin Macelli sekä Teemu Väyrynen. Nyt haetaan hieman apuvälineitä siihen, että tuota jäätä saadaan parempaan kuntoon ja jäädytettyä. Toivottavasti konstit tepsivät ja mahdollisimman pikaisesti päästään sitten kamppailua jatkamaan. Kyllähän tämä ilman muuta häiritsee pelin etenemistä, mutta sen verran hankala pelin tai jään kuntoon liittyvä ongelma siellä on, että siinä tarvittiin nyt vähän tuollaista jäädytysapua ja se kestää tovin. Jukurit Sport 0-0. Kalpa 2-0 johdossa Kärppiä vastaan ja tuo Lukon johto on siis peräti 4-0 ottelussa Ässiä vastaan. Ässät, jotka oli hävinnyt 10 ottelua putkeen ennen kuin se sai Tapparan päänahan toissa päivänä. Ja edellinen voitto ennen tuota 10 ottelun tappioputkea sekin Tapparaa vastaan. Joten tällä hetkellä näyttää siltä, että Ässät jää jalkoihin kaikille muille joukkueille paitsi Tapparalle. Ja Tapparalle taas piinallisen näkyvä yksityiskohta näissä kahdessa Ässä-ottelussa, jotka pelattiin molemmat Porissa, että Tappara ei saanut niissä kummassakaan maaliakaan aikaiseksi. Sen lisäksi tänään käydään kamppailua TPS:n ja Pelikaanien välillä ja siellä Hannu Kuru on alivoimalla vienyt TPS:n johtoon, eli tuo polvitaklaus, joka Petteri Virtaselle on tuomittu, niin Kuru kuittasikin sen kotijoukkueen TPS:n eduksi ja osumaksi. Ja samalla tulee tieto siitä, että Aleksi Mustonen on kaventanut ottelun Kalpaa vastaan Kuopiossa 2-1 ja tuo kavennus on tehty vuorostaan sitten ylivoimalla, joka nyt on aika lailla yleisempi tapa, kun näitä osumia tehdään. Apuvälineet tuodaan kentältä pois, mutta edelleen sinne lapiomies jää. Ja edelleen on luukku auki sen oloisena, että jotain uutta rassia haetaan. Ja sitten ottelu ei pääse etenemään. Pelaajia on jäällä veryttelemässä yli kentällisen tarpeen ja taitaa lisää tulla.
Samalla myöskin Anssi Salmela palaa pukusuojasta penkille. Mutta tämä on nyt hieman tupaillan näköistä toimintaa tällä hetkellä Hakametsän tuvassa. Ja näyttää siltä, että taisi työkalusta paineet loppua pullosta. Ja niin jouduttiin hakemaan uusi painepullo sitten. Ja sinne tassutellaan nyt sitten. Ja näin homma jatkuu. Turha ikävä viive tähän kamppailuun, mutta toki pelaajien turvallisuus on se tärkein ja jäätä paikataan nyt. Homma jatkuu edelleen, kun tämä ongelma jäässä on siis toisessa erässä siinä kenttäpäädyssä, missä Ilves pelaa toisen erän, eli sinne Eetu Mäkiniemen maalista parin 3 metrin päähän, ja kun tuo painepullosta päästettävä keino kylmä sinne nyt suihkutellaan moneen otteeseen, niin sen jälkeen sitten Mäkiniemikin lähtee muualle, ettei jää suurin surminkaan siihen nyt haistelemaan näitä kaasuja, mutta kyllä siellä nyt työtä joudutaan tekemään, ylimääräistä lunta hiotaan pois ja samalla sitten ollaan valmiita ilmeisesti edelleen siihen päästelemään kylmää päälle, eli kokeilun kautta edetään. Tuomari seuraa tilannetta lähietäisyydeltä tehdäkseen sitten ratkaisun siitä, että jää on riittävän hyvässä kunnossa. Ja vielä keskustelua käydään, mutta mikä on lopputulema? Ylimääräistä lunta siellä on ainakin siinä määrin, että nyt lapiomies lähtee sen lumensa kanssa pois ja tuomari kaksikolla on edelleen kaasupullomies kaverina, joten nyt lähtee kaasupullomieskin vissiin poispäin, vai tuomaristo nyt näyttelee ja keskustelee, mutta ratkaisuja kaivataan. Jukka Peltola tulee siihen sitten tarkistamaan tilanteen, samoin Eemeli Suomi, joten kyllähän tässä paljon on pelissä tuon sen verran hankalassa paikassa. Samalla tulee tieto siitä, että myöskin Mikkelissä on maalinteko saatu käyntiin ja lukemat siellä nollaan yhteen. Eli Vaasan Sport johtaa tuota ottelua maalintekijänä Juho Liuksiala. Ilves Kasvatti on saanut 4. maalinsa tehtyä. Varsin takkuista se on ollutkin tällä kaudella. Sitten tulee tieto siitä, että Kuopiossa Kalpan 2 maalin johto on sulanut vallan pois, kun Kärpät on tasoittanut ottelun. Ja Lukon 4-0 on kovaa valuuttaa, sillä Raumalla on edetty jo yli ottelun puolen välin. Ja TPS johtaa siis pelikaaneja 2-1. Täällä edelleen käydään keskustelua jään kunnosta ja sitä kokeillaan terällä, sitä kokeillaan kaiken mahdollisin keinoin, mutta kentän korjaajat ovat jo pois jäältä. He ovat pistäneet luukut kiinni ja jättäneet kentän, ja nyt sitten odotellaan, että jää olisi kaikkia tyydyttävällä tasolla ja päästäisiin kamppailua pikkuhiljaa jatkamaan, mutta ei sitä selkoa ja varmuutta vielä ole. 2 tuomaria, 4 Ilves-pelaajaa, Jukka Peltola Tappara-edustajana, ja nyt näyttää siltä, että huomio ei enää kiinnity jäähän ja sen korjaamiseen, ja pikkuhiljaa suunnataan kohti aloituspistettä. Päätuomari viheltää pilliinsä, ylimääräiset ukot pois. Peltomäki tulee täyttämään Ilves-viisikon. Niklas Peltomäki, 6 syöttöä tältä kaudelta, ja nyt tilanteeseen. Patrik Virta on aloittaja Tapparasta, yrittää suoraan maalille, suoraan eteenpäin, mutta kiekko kulmaukseen. Sitten Ilveksen onnistuu tilanne purkaa Moravčić. Alimpana miehenä kääntää nopeasti Vanhatalo, Levči. Siitä Levči pääsee vapaalle kaistalle, kaartaa takaisin, siirtää viivaan Suhonen, Suosen laukaus, kiekko maalin edustalla. Siellä oli Vanhatalo hetkeä aikaisemmin taklattu reunokseen, nyt Virtaa, siellä on maski maalilla. Vanhatalo lyö mailalla jäähän ja sanoi, että anna tulla tänne vain. Virta syöttää viivaan, sieltä laukaus, siihen ei Vanhatalo aivan yllä, ja nyt pääsee Ilves tilanteen purkamaan. Keskialla kiekko vaihtaa omistajaa Moravčić. Vääntää ja laidan kautta pääsee avaamaan Maliselle Malinen. Kaartaa vauhtiin ja etenee keskikaistaa hyökkäykseen. Laukaus viime vaiheessa lähtee sitten huonolla osoitteella Macelli.
Hänellä ottaa Tappara kiekon pois ja jatkopaikka on siunaantumassa Sveikalille ja sitten yrittää vanhanaikaista Peltola. Tapparalla nyt hyvä ote ja sitten Utuselle tontti viivaan. Ei Lauo syöttää Peltolalle. Tämän syöttö katkeaa, mutta kiekko bonnahtaa kipparille takaisin. Smeikal. Laukaus pienestä kulmasta ohjautuu ohi. Ja Robi Järventie pääsee tilanteen purkamaan kiekko Tappara puolustukseen, mistä jälleen haluaa nopeasti kääntää. Näin tullaan alueelle. Keskikaistalla saa Puhakka kiekon. Lyö päin maalivahtia ja kiekko bonnahtaa Macellille. Macelli. Ottaa tyhjät pois, antaa pitkän poikittaisyötön Järventie. Järventien syöttö Utusen luistimiin, Utunen valmiina kääntämään hyökkäystä. Laidasta nousee Moilanen. Moilanen keskikaistalle ja syöttöpaikkaa etsien lyö keskiympyrästä kiekon päätyyn. Päädystäkin matalan sen kiekkoon ennättää Puhakka ennen kuin Puhakka taklaa. Sitten syöttö viivaan, sieltä laukaus hiuksenhienosti ohitse Rouhiainen. Lähtee syöksyyn ja kiertää koko orkesterin, hakee maalilta vetopaikan laukoon, mutta tuon pystyy Mäkiniemi torjumaan. Tappara on kuin uudesti syntynyt, kun jäänkorjauksesta aiheutui pitkä katko tuohon toiseen erään. Nyt päästään Tovi pelaamaan, Tappara pyörittää, mutta ei saa tulosta aikaiseksi. Uusi kentällinen hyökkäysalueelta aloittamaan. Se on tuo Otto Rauhalan johtama ykkönen, Tanus ja Bertrand laidoillaan. Toista otteluaan peräjälkeen on rosterissa myöskin Topi Nättinen, mutta ei Porissa eikä vielä tässäkään ottelussa miehelle ole peliaikaa siunaantunut. Ottelu lähestyy puolta väliään, kun 30. minuutti on käynnissä. Sieltä tulee viivasta, tai tulee omasta kenttäpäädystä viivaan purkuyritys. Ja kun puolustaja pysäyttää, Ilves pystyy pakattamaan kiekon pois ja pelialueelta pois. Sitten Bertrand kaatuu, Kinnusen avaus tavoittaa Tanuksen. Tanus alueelle, syöttö Bertrandille, tämä laukoo. Ja maalivahti saa kuin saakin ykköskiekon ylös, eikä siihen irtopalaa jää. Tapparalta hyvä, hyvin loppuun asti seurattu tilanne, mutta irtokiekkoja ei tarjoilla, joten siitä ei jakojäännöstä synny. Vielä on 23 sekuntia jäljellä, sitten ollaan puolessa välissä. Ja mitä tekee nyt Ilves? Ottaa aika lisän. Siinä määrin vakuuttava oli tuo Tapparan vahva jakso. Näin ajassa 29.37 Ilves ottaa aika lisän. Ja se kuulostaa ja näyttää kyllä tuon lyhyen kentän korjaustauon jälkeisen jakson perusteella enemmän kuin perustellulta. Näin peli katko ja siitä sitten aikalisän myötä Jouko Myrrä antaa omilleen herätyksen. Hän ei ymmärrettävästi ollut tyytyväinen näkemäänsä ja näin seurataan sitten mielenkiinnolla sitä, mikä on jatkotulema. Samalla tulee Mikkelissä tieto, että siellä on nuori puolustaja Mikko Kokkonen kyennyt tekemään kauden ensimmäisen maalinsa tärkeään paikkaan ja tasoittamaan juuri ennen viimeisen minuutin käynnistymässä toisessa erässä lukemat 1-1. Täällä lukemat 1-3, Tapparalla vahva jakso tuon Ilveksen aikalisää edeltäen. Nyt nousee Levtsi. Hänen syötönsä katkaistaan, mutta hyvin virta tukee ja kiekko Tapparalle uudelleen Levtsi. Kimpussa on Joona Ikonen. Sitten Suhonen syöttää ränniä pitkin. Päädystä kiekko Ilves puolustukseen ja näin näyttäisi purukku onnistuvan. Moravcik joutuu kaartamaan oman maalin taitse karistaakseen Joona Ikosen kannoltaan. Syöttö Suhoselle. Ahnaasti iskee Ilves kiinni saman tien, mutta Tappara tulee nyt paineelta hyvin syötöin pois. Ja Levtsi saa kiekon alueelle laidan vieressä. Sitten edelleen siinä tekee tilaa, syöttää Moravcikille, joka nousee tukemaan hyökkäystä. Moravcikia vastaan tilanteessa parikka. Kiekko pomppii siellä kulmauksessa. Teemu Väyrynen yrittää purkaa. Peltola pitää viivan, mutta nyt pääsee Ilves hyökkäystään käynnistämään. Siitä nousee Päkkilä haastaen Tapparan. Ja kun Päkkilä ottaa tyhjät pois, muu Ilves-orkesteri pääsee vaihtamaan. Maalin takaa yrittää kääntää kiekonsa esiin. Smeikal, vaikeuksia on. Ilves lyö kaistaa tukkoon. Maalahti. Malinen valmiina avaamaan hyökkäyksen, mutta Peltolalle. Sitten Maliselle kiekko takaisin. Kiekon nappaa Myttynen, Utunen saa pidettyä viivan, Myttynen syöttää alaspäin, Maalahti maalin taustalta, lyhyt pakkipakkisyöttö ja sitten tulee niin räväkkä avaus, että se poikii pitkän kiekon.
Siinä on jonkun verran aikaa nyt jo ennättää kulua, kun Ilves joutuu jatkamaan samalla miehistöllä. 31 minuuttia on pelattuna kamppailua Tappara Ilves, kun tämä alkaa laahata muiden otteluiden jäljessä ajallisesti tuon jäänpaikkuun vuoksi. Mutta mihinkäs meillä nyt viikonvaihteessa kiire olisi, joten ei muuta kuin mielenkiinnolla seuraamme sitä, miten Tapparan neloskytjumoilla sen johdolla pääsee nyt hyökkäysalueesta tilanteeseen kiinni. Puokka siirtää viivaan, Rouhianen poikittain ja siitä lähtee Kinnusen laukaus. Kiekko ponnahtaa kulmaukseen, Myttynen saa vastaansa Moilasen kiekon tavoittelu tilanteessa. Sitten Henriksson, Kinnunen pitää vielä viivan, ahdasta kuitenkin on, peli ei oikein mene eteen eikä taakse. Ja edelleen punnerus laidan vieressä jatkuu. Ja siitä pääsee Antonen tilanteen purkamaan. Keskialueelta Rouhiainen valmiina kääntämään pelin suunnan uudelleen. Puhakka syöttää uudelleen omaan päätyyn. Rouhiainen, Kinnunen. Kinnunen tulee tunnustellen ja nousee nyt sitten jo punaviivalle. Hänen rystysyöttönsä kuitenkin nalli katkaisee. Kinnunen joutuu uudelleen hakemaan vauhtia omalta alueelta. Sitten pelataan kärkeen Smeikkalia tavoitellen. Elorinne enättää nappaamaan kiekon tsekkihyökkäjän edestä. Ja yrittää kääntää hyökkäyssuunnan. Kiekko vaihtaa nyt siinä omistajaa taajaan tahtiin. Ja hetken aikaa on siirretty paitsiovieliskin päällä. Mutta homma saa jatkua. Keskialulla Ilveksen avaus hukkaa kiekon Tapparalle. Suhonen. Peltola. Peltola nousee oikeasta laidasta alueelle ja laukoo terävästi. Kiekko pysähtyy patja torjuntaan ja siihen tulee Smeikalkin vielä karoille, mutta Mäkiniemi pystyy sulkemaan kiekon jäätä vasten. Ja kun 7,5 minuuttia on jäljellä otteluun toista erää, piipahdetaan SM Liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Ja niin se on, että Aleksi Saarella tinttaa kauden 20 maalinsa ja vie Lukon nyt Raumalla jo 5-0 johtoon. Eli siellä kyllä pesäero on länsirannikon paikallisottelussa tehty selväksi. Ja tilannehan oli se, että niistä 10 ottelusta, jotka Ässät hävisi Tapparamatsien välillä, niistä 6 se onnistui tekemään vain yhden maalin. Ja nyt tuntuu, että äijän suolla se ensimmäinenkin on tiukassa. Tappara sai ensimmäisensä tehtyä ylivoimalla, kun Vanhatalo ohjasi noin 16 minuutin kohdalla kauden 8. maalinsa. Sitä ennen Ilves oli onnistunut kuitenkin 2 otteeseen erään alussa ja heti toisen erään alkuun syntyi jo 3. Ilves-maali ja näistä asetelmista nyt sitten edelleen kamppaillaan. Tappara on ollut viime hetket terävä ja pyörittänyt paikoin peliäkin, mutta osumaa edelleen uupuu, kun Bertrand yrittää vääntää maalille. Kiekko karkaa kulmaukseen. Bertrand perässä. Sieltä sitten kiekon kanssa pääsee etenemään Joona Ikonen. Ikonen lyö kiekon Moravcikin suojista. Se tulee uudelleen pelattavaksi. Sitten Päkkilä päädyssä. Rauhala tulee kiekkoon. Joni Ikosen estelystä huolimatta sieltä kulmasta kiekon nappaa. Syöttää puolustukseen Moravcik. Bertrand. Ranskalaishyökkäjä ampaisee täyteen vauhtiin ja siinä on Anssi Salmelalla sitten pitelemistä, kun vetopaikkaan pääsee irtokiekkoon Moravcik. Lätkä passitaan hänelle uudelleen ja sitten Tanus. Ahdistettuna Joni Ikonen ajaa runkoon toistuvasti. Sitten Tanuksen hyvä rytminmuutos kulmauksessa, mutta harhautus ei enää pure. Näin pääsee Päkkilä haastamaan ja 2-1 hyökkäys on mahdollinen. Hyvin ajaa Utunen, kaistaa kiinni ja pääsee tuon syötön estoon. Sitten nousee Patrik Virta laidasta. Virta porrastaa hyökkäystä ja antaa aivan käsittämättömän harhasyötön. Antaa 3 metrin päästä olevasta lavasta yli 0,5 metriä ohitse. Syöttää omaan kenttäpäätyyn. Välillä tuntuu, että täällä tapahtuu jotain sellaisia asioita, mikä ei oikein ole edes loogista, mutta jotain tapahtuu kuitenkin. Peltola laukoo pienestä kulmasta, Mäkiniitä torjuu eteensä, Järventie vääntää kulmaukseen, mutta Rouhianen pitää paineen alueella. Hänen syöttönsä kuitenkaan ei Tapparalapaan pysähdy. Näin nousee Rouhianen laidasta ja peli vielletään poikki. Ei sen vuoksi, mitä Rouhianen toivoo, kun maila lyödään hänen kädestään pois, vaan syy on se, että hän etenee kiekossa paitsioon. Ja tämä tietää pelikatkoa. 6-0-6 tuolloin jäljellä ottelun toista erää.
Muualta alkaa jo tulla tietoa siitä, että siellä on, siellä ollaan jo toisella erätauolla ja Ässät on kuparisensa rikki saanut, eli se ensimmäinen toki Ässille syntyy nytkin, kun Malinen täällä aloitukseen voittaa niin rivakasti tuon hyökkäys siniviivan aloituksen, että kiekko tulee omalle maalille. Kinnunen odottaa tovin ja lähtee sitten etenemään. Rouhiainen. Rouhiainen avaa, kiekko pomppii Mäkiniemen ulottuville ja Ilvesvahti sulkee kiekon jäätä vasten. Se tietää aloitusta Ilves päätyyn. Ilves täydentää vaihtoaan. Jäälle tulee Myttysen johtama ketju. Matias Myttynen kesken kauden Ilvekseen liittynyt keskushyökkääjä. 22 ottelua Ilves-paidassa tällä kaudella ennen tätä ottelua. Niissä 13 pinnaa. Ja tänään sitten pinna tykö, eli till, niin kuin Ruotsissa hienosti sanotaan. Malinen voittaa hyökkäysolla aloituksen. Kinnunen vetopaikassa laitetaan poikittain, mutta Rouhiaisen laukaus sen blokkaa nalli. Laukaus tulee pienemmästä sektorista, menee ohi. Kinnunen nostaa päätyyn. Siellä maalin takana Smeikal yrittää vääntää sektoriin kiekko toiseen laitaan. Purku onnistuu nyt puolestaan sitten Antoselta. Antonen saa uudelleen kiekon Tappara-syötöstä. Näin lähtee sitten Tappara-hyökkäys Smeikal alueelle ja syöttö laitaan. Puhakka, Kinnunen. Kinnusen laukaus menee yli maalin ja kiertyy toiseen laitaan, missä Rouhiainen näyttää viivan pitämään. Tappara pääsee nyt vaihtamaan painostaessaan pelaajia kesken pelin. Moilanen ensimmäisenä tontille. Puhakka yrittää kiinni ennen Peltomäkeä. Sitten Elorinteen syöttön tielle Tappara karvaaja pääsee. Kiekko pomppii keskialueelle. Moravcikin nopea avaus. Puhakka nousee alueelle. Takana olisi Moilanen. Puhakka kääntyy, syöttää Suoselle viivaan, Suonen laukoo. Mäkiniemi torjuu kiekon kulmaukseen, Suhonen uudelleen. Moravcik tällä, kiekko ohi maalin ja päädystä maalin taakse pelattavaksi. Moravcik pystyy pysäyttämään purkukiekon, lähtee pieneen poikittaisliikkeeseen ja laukoo, mutta verkkoon ei Tappara tahdo kiekkoa saada. Puhakka laidasta ja sitten pääsee Henriksson kääntymään. Laukaus lähtee, osuu eteen pudottautumaan Peltomäkeen ja nyt Ilveksellä kiekko, pitkä rohkea avaus ristiin oman alueen poikki. Suomi tuo ja nostaa kiekon päätyyn. Ilves pääsee vaihtamaan uusia pelaajia lennosta. Hyvä avaus tulee Rauhalalta, Tanus vauhtiin. Tanus tulee alueelle, kiertää Anssi Salmelan. Edelleen Tanus kiekossa, mutta sitten pääsee Suomi siirtämään Meskaselle. Tappara tukki nyt keskialuetta hyvin, mutta väkisin Parikka rynnistää kiekon perään päätyyn. Hänet taklataan siellä kiekosta irti, mutta Lepaus saa vuorostaan pelivälineen. Lepaus. Terävät liikkeet ja syöttö Suomelle. Suomi. Edelleen vahva ote ja syöttö sektoriin. Meskasen ensimmäinen yritys epäonnistuu. Sitten menee miehiä nurin ja siitä Tapparalle rangaistus. Bertrand saa 2-minuuttisen Tapparan kannalta tiukkaan paikkaan, kun 36-26 on pelattu. Bertrand 2 minuuttia koukkaamisesta ja Ilveksen ykkönen pystyy luomaan nyt paineen Tappara päätyyn sillä tavoin, että jaha, Utunenko sieltä sitten lähteekin? Kyllä, se on Toni Utunen, joka tuon rangaistuksen saa. Korjataan tuo nyt sitten suoralta kädeltä. 2 minuuttia koukkaamisesta Tappara puolustaja Toni Utuselle. Utunen on toista mieltä ja niin olin itsekin, vaikka kovin kuuliaisesti oli nukkua ulos boksiin pistämässä, mutta väärän nimistä miestä. Ilvekselle ylivoima. Ilves ei erikoistilanteestaan ole onnistunut, mutta tasaviisikko osumia on 3 tilillä ja Tapparalla vain 1 erikoistilainen maali, joten Ilves, jossa mennään, Anssi Salmela. Hänen syöttönsä väliin pääsee siinä mailoinen Rauhala. Sitten Ilves syöttö edelleen Mäkiniemen maalin taustalle. Kiekko ränniin, Macelli. Salmela. Salmela odottelee maalin takana. Tapparalla hyvä karvaus ylhäältä, mutta sitten juoksee Macelli itsensä vauhtiin. Joona Ikonen. Kiekko pomppii tyhjään tilaan. Hyvin siellä katkoo Tappara puolustajista Kinnunen ja Tappara purkaa. Kiekko Ilves alueelle. Vauhtia haetaan. 3 minuuttia on jäljellä ottelun toista erää.
kun Macelli joutuu kartamaan takaisin ja hakee vauhdin maalin taitse samalla, kun Tappara vaihtaa jälleen uusia pelaajia ottamaan Ilves-rynnistyksen vastaan. Erinomainen katko Moilaselta. Hän tarjoilee Maliselle paikan haastaa Ilves-puolustuksen. Tämä yrittää pyöräyttää tilanteen laukaukseksi, mutta aivan siihen asti ei sitten kikka pure, ja näin pääsee käynnistämään vastaiskua vuorostaan Rubi Järventie. Erinomainen syöttö keskikaistalle, Macelli saa kiekon vuorostaan, mutta jälleen Malinen lukee hyvin tilanteen, ottaa kiekon syötöstä pois ja ottaa tyhjät pois ennen kuin lyö kiekon Ilves päätyyn. Ilveksellä vaihto pyörii, vajaa 50 sekuntia erikoistilannetta jäljellä, kun taitavasti luistellen nousee Maalahti. Syöttää toiseen aaltoon, loistava passi. Suoraan syötöstä pääsee laukomaan tilanteessa Joona Ikonen, mutta Ikoselle ei viiteen maaliin lisää tästä tilanteesta tule. Se on Maalahdelta jälleen taidon näyte. Puolustaja, jolla syöttöpisteitä on kasassa tältä kaudelta jo 20. Mies luistelee hienosti, hallitsee kiekon, hallitsee myöskin pelinäkemyksellään kentän, kun tarjoilee. Mutta tästä tarjoilusta ei tällä kertaa Joona Ikonen pääse sitten numeroita taululle muuttamaan. Utusen jäähy on käynnissä. Moravcik lyö kiekkoa ränniin. Maalahti pitää viivan. Suomi. Rouhiainen Mailoneen väliin. Lepaus ja Rouhiainen kamppailevat kulmaukseen. Siitä pääsee yrittämään Moravcik purkua. Rauhala vuorostaan. Ja ei ota kiekko tullakseen nyt keskialueen puolelle. Ei vieläkään. Beskanen kääntää. Lepaus viivaan. Maalahti poikittaisliikkeeseen ja syöttö tavoittaa Suomen. Ilves saa rauhoitettua ylivoima pelinsä ja takatolpalle nousee mies. Ja nyt on Maalahdella paikka ampua. Odottaa syöttö pienempään kulmaan ja sieltä laukaus tulee. Mutta tuon Meskasen vedon Elienko peittää. Ja liimaa kiekon suojiaan vasten, kun 4 sekuntia jää jäljelle Utusen rangaistusta. 1.38 on jäljellä ottelun toista erää. Ja kyllä tässä Tapparan kannalta täytyy toistaa avauserän sanat, kun Ilveksellä on 2 maalin johto, niin kyllä kavennusta kipeästi tarvittaisiin. Mutta nyt tässä on ensin täysi työ hoitaa tämä alivoima pois. Sitä ei paljon enää jäljellä ole, mutta matka maalintekoon on toki pitkä. Tuon erän puolivälin jälkeen Tappara sai hyvän otteen ja pyöritti peliä, mutta ne todelliset vaaralliset maalintekopaikat ovat vähissä. Ilves puolustaa viisikolla nöyrästi maalin edustaa ja Mäkiniemi on ollut sitten valmis hoitamaan loput. Utunen tulee jäähyaitiosta ja pääsee tilanteen mukaan. Sitten polkee paikalle Virta. Ei saa kiekkoa mukaansa. Edelleen pelataan Tappara-alueella, kun Nalli kamppailee laidan vieressä. Siitä edelleen sitten Parikka sysii kiekkoa eteenpäin, kunnes Tappara-purku onnistuu. Pitkää ei tule. Mutta samalla kun Tuomas Salmela kaartaa maalin takaa esiin ja antaa syötön vailla osoitetta, niin ja kiekon pääsee Suonen syöttämään poikittain, Kinnunen, Suhonen. Näin käynnistyy viimeinen minuutti ottelun toisesta erästä. Suhonen tulee tunnustelle, nyt on Ilveksellä hieman myötäsukaisempi ote, mutta keskialueella verkko on niin tiivis, ettei Levtsi pääse sitä läpi luistelemaan kiekon kanssa. Hakee pelivälineen uudelleen, vippaa päätyyn ja ajaa sitten Tuomas Salmelaan painetta räväkästi. Reilu 30 minuuttia on toista erää jäljellä. Erää, jossa Ilves on onnistunut kertaalleen maalinteossa ja lisännyt johtonsa 3-1. Tanuksen syöttö viivaan ei pysähdy Parletin lapaan ja näin vauhti odotetaan hakemaan edelleen Parlet. Oman maalin kulmalta kääntyen antaa pitkän syötön Rauhala. Puolen vaihto Tanus tulee keskialueelta, keskikaistaa yli viivan, syöttää laitaan Smeikal. Kiekko ränniin, 10 sekuntia jäljellä. Ilves pystyy kiekon siinä hallitsemaan ja purku tuo lätkän Tappara-alueelle. Tapparalla häviävän pieni mahdollisuus kavennukseen, kun 3,7 sekuntia on jäljellä. Ja hyökkäysalueelle tullaan. Samalla tulee Äijänsuolta aina vain porilaisittain hankalampia uutisia, sillä tilanne on muuttunut siellä jo 6-1. Eli nopeaa tuo kehitys on.
Kaksi erää takana Hakametsässä ja tilanne tällä hetkellä 1-3. Pelin iso kuva on kuitenkin muuttunut aika selkeästi. Tappara on nyt hyvin pelin päällä paitsi taululla. Teemu Suhonen, mitkä tunnelmat toisen erän jälkeen? No joo, niin kuin sanoin, niin saatiin kyllä tuon pienen jäähoitokatkon jälkeen, niin saatiin niin kuin momentumi selkeästi meille. Ja paikkoja oli tehdä maalikin, mutta uskotaan vahvasti, että ne tulee sitten vikassa erässä. Oliko tuossa jotain erikoisia puheita siinä aikana, kun siinä oli aika pitkä tauko tosiaan, kun jäätä korjattiin? Ei siinä mitään sen ihmeempää, mutta niin, aika selkeästi se sen jälkeen kääntyi, että niin, siitä hyvät asiat mukaan ja kiekot vielä maaliin, niin hyvä tulee. Mikäs episodi tuossa tokan erän alkupuolella oli, kun Moravci kantoi vähän erikoisen avauksen? No joo, se sanoi, että niin, olisit vaan liipannut siitä toiseen laitaan, mutta jatkoin päällä siihen samaan laitaan ja päästiin hyvin hyökkäykseen. Ei siinä sen ihmeempää. Se vaan herätteli kaveri. Just näin. Ei muuta kuin tsemppiä kolmanteen erään. Jes, kiitos. Näin, kaksi erää takana. Kaikesta huokuu kuitenkin semmoinen tekeminen Tapparalta, että huumori on tallella ja eiköhän tästä vielä hyvä tuu, mutta se on selvää, että maaleja pitää ruveta saamaan. Hallinta ei yksistään riitä. No niin, tervetuloa takaisin Kirveslive Studioon. Kaksi erää Hakametsässä pelattu ja lukemat 1-3. Ville, kyllähän sinä Tappara peliä näennäisesti hallitsee, mutta maalit on Ilveksellä 1-3. Niin, kyllähän ylipäänsä tämän erän semmoinen pelin kuva oli, että ei 5-5 pelissä niin ei montaakaan kolmen syötön ketjua ollut. Että olihan toi kiekko siinä keskialalla ihan flipperissä, mutta toki sitten Tappara taas toi jäähoitobreikin jälkeen niin pääsi pikkusen pelin päälle. Ja nimenomaan sieltä viivan kautta nyt sitä sen oman toisteisuuden kautta, kuinka he pelaavat viivan kautta ja sieltä tilannetta päälle maalin eteen. Sulle esitettiin chatissa kysymys tuossa viime erä tuolla lopussa, että silloin kun Tapparalla oli tuloksellisesti hyvä vaihe meneillään, niin moni hyökkäys pelattiin viivan kautta ja tulosta tuli. Ja mistähän johtuu, että tämä variaatio on nyt kadonnut? No ihan sen takia, että tässä SM-liigassa valmentajat skauttaa toisen joukkueen tekemistä ja sittenhän se tarkoittaa sitä, että Tapparaa vastaan hyökkäysalueella puolustava joukkue lähettää omat hyökkääjänsä, laitahyökkääjät tässä tapauksessa lähemmäksi Tapparan pakkeja ja tulevat sieltä sitten linjoilta vastaan, eli ei ole aukaisulinja auki maalille. Että tämä on niinku semmoista ihan vastapeluta, manööverit, mitä vastustaja on tehnyt, että sen takia se määrä, joka siinä kohtaa oli ihan käsittämättömän iso, kun Tappara teki sen nousun pois sieltä montusta liigan alakastista yläkastiin, niin nimenomaan päätypelillä viivan kautta sen he tekivät. Puhuttiin tuossa edellisellä erätauolla, että erän alkuun pitäisi saada hyvä tunnetila ja rytmi päälle, mutta erähän alkoi sitten sillä, että Anssi Salmela vei Ilveksen 1-3 johto. Joo, jotenkin se oli taas niin kuin oho maali, että Tappara ei ollut niin kuin ollenkaan mukana tähän ja sitten tarvittiin se maali, että Tappara heräsi peliin, mutta kaiken kaikkiaan tämä toinen erän peli ei noussut nyt semmoiselle tasolle, mitä tässä esimerkiksi aikaisempina on ollut Tappara Kalpaa, jopa Tappara Jyp oli hyvä tasoinen ottelu, puhumattakaan sitten Tappara Lukko-ottelussa, että nämä paikalliskamppailujen pelin taso ei välttämättä ole ihan korkea. Eli nyt sitten odotellaan, että tuohon kolmanteen erään se pelin taso nousisi. Toki Ilveshän alkaa puolustamaan määrällisesti enemmän ja Tappara työntää sitä viimeistä työntöönsä. Tässä vaiheessa voitaisiin katsoa toi Anssi Salman tekemä 1-3 maali. Se tulee heti siihen toisen erän alkuun. No tässähän tietysti käy niin, että nyt kun Anssi Salmela tulee sieltä varkain tuonne taustaan, niin siinä sitten on vähän niin kuin merkkivirhe, että siinä Lassi Vanhatalla se nyt Salmela pääsee tuonne uimaan tuonne takatolpalle ja taustoihin. Tässä huomataan ja nyt Lassi itse huomaa sen, että oho, sinne pakki pääsi livahtaa. No mites, Ville, nyt kun
Tapparan peliä seurattiin tuossa ja paljon taas tulee laukauksia, mutta edelleen ammutaan todella paljon ohi. Niin mitä luulet, että mistä tämä johtuu? Niin, en tiedä. Onhan tämä sillain ollut merkityksi tai erikoinen kausi Tapparalle. Tappara hallittelee niin kuin pelejä, mutta sitten kun katsotaan niin kuin sitä PDO-tilastoa, mikä näkyy liigan sivuilta semmoisissa edistyneissä tilastoissa, niin Tappara on siellä niin kuin jälkimmäisellä viisikolla 98,9 PDOlla, joka tarkoittaa sitä, että kun jo, se on yhteenlaskettu summa maalivahtien torjuntaprosentista ja laukaisuprosentista, niin se kertoo, että paljon Tappara ei ole nyt niin tehokas kuin aikaisempina kausina, vaikka se peli onkin samanlaista. Eli nyt Tapparan täytyy tehdä ylivoimalla tulosta ja suojella alivoimalla. Eli se 5-5 pelin tuloksen tekeminen on nimenomaan siitä laukaisu ohilaukauksista ja sitten laukaisutarkkuudesta kiinni. Ja nyt Ilves selkeästi valitti sen, niin kuin sanoit, että rupesi jo puolustamaan tuossa toisessa erässä aika hyvin pakitteli sinne, niin kyllä he erinomaisesti piti sen keskustan puhtaan. Ei ne päästy ihan sinne parhaimmalle sektorille. Ei, ja sitten varsinkin siinä vielä, kun nyt niin kuin se, tämä on edelleenkin sitä kiekonmenetyskilpailua, kun ei kolmen syötön ketjua ole paljonkaan pystytty rakentamaan, niin Tappara ei pääse nyt laadukkaisiin suorahyökkäyksiin, koska Ilves puolustaa keskustaa. Se on järkevä pelivalinta 3-1 tilanteessa, ja niin se tulee myös kolmannessa erässä olemaan. Puhuttiin tuossa toista erää, kun seurattiin, että Michal Moravčík Tapparan puolustuksessa nyt on ihan selkeä liideri meidän puolustuspäässä. No ihan ylivoimainen pelaaja tällä hetkellä ja on pelaamassa kyllä semmoista kautta, että huomataan kyllä sitten ihan niin kuin isoimmissakin sarjoissa. Ja nimenomaan nyt hän on se pelaaja, kun Matuškin on pois, tietysti Kemiläinen on pitemmän aikaa ollut pois, eikä ole myöskään tietoa, koska Kemiläinen tulee takaisin. Niin Moravčíkin harteille tulee paljon painetta ja nythän pyörittää myöskin tuota hyökkäyspeliä nimenomaan hyökkäysalueella viivan kautta, että hän rakensi monta paikkaa sieltä. Että hän on niin kuin puolustusministeriön pelaaja lähtökohtaisesti, mutta pystyy tuottamaan myös hyökkäyspeliä. No me ollaan täällä monia klippejä katsottu, missä moni joukkue on syönyt sitä mustaa ja pelannut uhrautuvasti, niin kyllähän Ilves myöskin blokkaa erittäin suurella prosentilla näitä laukauksia, isolla sydämellä pelaa. No siinähän on juurikin se vastaus siihen kun äsken kysyttiin sitä, että kun Tappara ei pysty. No sieltähän tullaan linjoilta vastaan, koska se on voittamisen kannalta kilpailullinen compete-juttu on se, että sä myös blokkaat laukauksia. Ja nyt, kun se on Tapparan vahvuus, vastustajan täytyy ottaa se pois. Ja osaltaan myöskin se on johtanut myös siihen, että Tappara joutuu tavallaan niin kuin tuottaan ohilaukauksia, että sieltä maalin edestä joku pystyisi ohilaukauksen ohjaamaan maalin eteen. Niin tämä on niin kuin semmoinen, moni asia vaikuttaa toiseen. Pelaajavertailussa meillä oli tänään ja on edelleen Tanus vastaa Joona Ikonen ja nyt on laukaukset taso ja peliaikakin lähellä toisiaan. Et ei ole vielä voittajaa tässä kamppailussa. Ei ole voittajaa, mutta kyllä kumpikin on tärkeässä roolissa omassa joukkueessa. Krisu Tanus tietysti päätypelin erikoisammattimies, niin on ollut hyvin kyllä päätypelissä kiinni niissä jaksoissa, missä hän on sitä kiekkoa saanut, mutta joka tapauksessa tämä on vielä evenissä tasasta. Siinä Jouko Myrrä otti pelin puolessa välissä aikalisen siinä vaiheessa, kun Ilves oli vähän ehkä mankelissa, niin siinä aika fiksu veto. Joo, siinä oli tietysti se oma tämmöinen jäänhoitotauko. Ja sitten Ilveksellä katosi ote, sen jälkeen Myrrä otti aikalisän ja sitten vielä sen jälkeen tuli tämä tekninen Seymouren aikalisä, niin tavallaan mainoskatko, niin saatiin siinä sitten tavallaan niin kuin he sillä ihan tarkoituksella rytmitti sen Tapparan rynnistyksen pois näillä kahdella breikillä. No nyt ollaan tosiaan kaksi maalia
me olemme kaksi maalia perässä ja pelin hallinta on meillä, mutta millä me päästäisiin sinne maalipaikoille, millä me päästäisiin mukaan tähän peliin niin maalien kautta? No ihan nyt kannattaa koittaa sitä kolmen syötön ketjua, että olisi niin kuin tarjonnat ensiksi ja syötöt tulisi, se pelit tulisi niin kuin, eli syötöt lavasta lapaan ja nimenomaan liikkeestä liikkeeseen. Silloin saisi siihen sen dynaamisuuden, pysy kiekossa, kuljeta alueelle ja pääty peli käyntiin, jos ei ole heti paikkaa pelata sitä nialulle. Mitä luulet, tuleeko Tapola tekee jotain ketjumuutoksia kautta pelutuksellisia asioita kolmanteen erä? No kyllä varmaan tiivistää kolmeen ketjuun, mutta nyt kun pelataan tässä näin tiiviiseen tahtiin, tämä on perjantaita ja kolmas peli viikkoon, niin ei tässä pysty hirveästi tiivistämään, koska huomenna on taas se kolme pistettä tai mikä tahansa pistekeskiarvot on jaossa myös huomennakin. Eli tämä on raskaita viikkoja, hirveästi ei pysty tiivistämään kokoonpanoa. Tässä vaiheessa myös muistutuksena kaikille tuo paita-arvonta, eli Christian Heliangon valkoinen Game Worn pelipaita on arvonnassa kaikkien virtuaalilipun ostaneiden kesken, ja nimenomaan tähän peliin virtuaalilipun ostaneiden kesken, joten vielä ehtii ostamaan virtuaalilipun, ja arvonta suoritetaan sitten tämän lähetyksen lopussa. Mutta niin kuin puhuttua, nyt pitäisi Tapparan päästä taululle. Ylivoimamahdollisuuksia ollaan saatu, yksi ylivoima ainakin ollaan tehty, mutta varmasti Ilves joutuu rikkoon, jos jatketaan sitä prässäämistä. Niin, mitään ei voi luvata. Pitäisi ja pakko on. Mutta ei kukaan pysty lupaamaan mitään. Että toi pelihän näyttää sitten loppujen lopuksi kaiken, mutta niin se on. Tapparan on löydettävä nyt langat käsinsä ja lähdettävä viemään tätä peliä. Ja ansaittava sitä tilannetta, ansaittava sitä ylivoimaa ja sitten kenties ylivoiman kautta päästä saada kavennusmaalia, mutta ennen kaikkea. Pelihaltuun, syöttöketjut, dynaamisesti hyökkäyspeliä ja tilannetta päälle ja ainakin maalipainetta. Ja kyllä myöskin täytyy mainita se, että Eetu Mäkiniemi Ilveksen maalilla on kyllä erittäin varmaan otteen pelannut tänään. Ilveksen, niin kuin puhuttiin, tämä on puolustanut hyvin keskusta. Samaan hengenvetoon voi sanoa, että Mäkiniemi on nähnyt myös kiekkoa hyvin. Eli nyt tarvitaan myös sinne maalipainetta kipupisteelle ja sinne liikennettä, hänen niin kuin, että hän ei näe niitä kiekkoja, mitä tulee viivasta. No erän alussa Tapparan pitää jälleen olla hereillä, eli nyt ei voida antaa sitä yhtä maalia enää tuohon, koska sitten peli rupeaa olemaan aika lailla paketissa, jos tuohon yksi maali vielä tulee. No niin, se on. Niinhän se on, että se, jos ei nyt ole hereillä tähän alkuun ja se lipsahtaa käsistä, niin sitten 4-1 on jo liian kaukaa, mutta tämmöinen, nyt kun on kahden maalin johto Ilveksellä, niin Ilveksen hyvä puoli Ilvekselle se on se, että tämä Ilveksen dominointia, niin ei tule semmoista väärää kuvitelmaa heillekin. He pysyvät varmasti myös todella nöyrinä. Tämä on erittäin iso peli heille. Heillä on kaikki pelissä, niin Tapparan on nyt mätsättävä myös erän alusta se intensiteetti. No se nähdään, kuinka Tappara pystyy tuohon mätsäämään ja miten tässä ottelussa tulee käymään, mutta me jatkamme tältä studiosta ottelun päättymisen jälkeen, joten tervetuloa silloin takaisin.
tässä hyökkääjä, joka tulee Tanskasta. Kahden jälkeinen tilanne on tiedossa myöskin ottelusta TPS-Pelikaanissa, jossa lukemat ovat 2-1. Ja Hakametsässä pikkuhiljaa aletaan olla valmiita jatkamaan numeroista 1-3. Tapparalta jäälle Otto Rauhalan johtama yhdistelmä Bertrand Tanus ovat ketjussa mukana. Teemu Lepaus johtaa puolestaan sitten joukot jäälle Ilveksestä. Emeli Suomi ja Ville Meskanen ketjussa puolustukseen. Niklas Peltomäki ja Aleksi Elorinne. Ja Peltomäki heistä aloituksen jäljiltä kiekon saa ja linkoaa sen Tappara päätyyn. Heljanko. Kiekko ei pysähdy lapaan, linkoutuu tuonne kulmaukseen ja sieltä Meskanen pelaa Lepaukselle. Lepauksen terävä liike, Moravcik vaikeuksissa, kiekko viivaan, Elorinen laukoo, kiekko putoaa Heljangon torjunnasta, mutta tämä, ja kyllä pilli on jo soinut, Suomi näkee kiekon pilkottavan patjan alta ja intoutuu vielä sitten uudestaan näköhavainnustaan ja on menossa sinne kimppuun, mutta sitten vielellään pilliin oikein taajempaan. Ja tieto menee kaikille siitä, että peli on poikki. Tapparalta uusi ketju jäälle. Vain 22 sekuntia ennätti kello käydä, kun tullaan uuteen aloitukseen Tappara-alueelle. Ilvekseltä räväkkä lähtö. Ja Ilves jatkaakin samalla yhdistelmällä. Patrik Virta kuvertuu aloitukseen Lepausta vastaan. Lepaus voittaa tämänkin kaksinkamppailun Peltomäki. Sitten on linjatuomari täysin luistelulinjoilla, mutta onneksi törmäyksessä ei tule pahempaa vahinkoa. Meskanen siellä oli tulossa tilanteeseen, kun sattuivat samalle tontille. Nyt jo naurussa suin asiaa puidaan. Ilves avaus nousee sitten kimmakkeena yli reunuksen ja mennään jo kolmanteen aloitukseen. Ja Ilves jatkaa edelleen samalla miehistöllä, eikä ihme, vasta puoli minuuttia on päätöserää pelattu. Näin kamppailu käyntiin Parlet pakkiparilleen Utunen. Utusen syöttö pysähtyy Meskasen luistimiin, Ilves pääsee alueelle, Lepaus. Meskanen laukoo pienestä kulmasta, kiekko ohjautuu vaarallisesti maalin edustalle. Lepaus karvaa puolustusta uudelleen kiekon, hakee syöttöä maalille, mutta Meskasta tuo syöttö ei Tapparan onneksi tavoita. Maalin takaa sitten Utusen avaus, Ilves puolustus pitää edelleen viivan, Parlet syöttää Jukka Peltolalle, Peltola rauhoittain omaan kenttäpäätyyn. Ilvekselle jo uusi yhdistelmä ajaa kiinni, kun Utunen lähtee etenemään. Robi Järventie takakarvaa ja Utunen nousee punaviivaan ennen kuin nostaa kiekon päätyyn. Malinen parikka vastassaan. Anssi Salmela ottaa kiekon, syöttää kulmauksen kautta Macellille. Macelli nostaa hyökkäyksen alueelle. Kulmauksessa vääntö jatkuu. Väyrynen tulee parhaalla liikkeellä tilanteeseen ja pääsee kiekkoon. Edelleen Tappara on purjeessa ja nyt sektoriin tontti. Rubi Järventie yrittää pyörähtää ja siinä syöttää, mutta pyörähdys. Kiekko ei seuraa koko pyörähdystä mukana ja näin Tapparalle lätkä. Santtu Kinnunen antaa hyvän pystysyötön laidasta ja sieltä nousee Smeikal. Hänet kuitenkin Tuomas Salmela pakottaa reunukseen. Aikamoinen syliote saa olla pitkään päällä. Eikä siihen tämäniltainen tuomarikaksikko Wiegman Leppalho puutu. Sitten Moravcik keskialueella tulee Suhoselle kiire, mutta hyvin hän kiekkoon ensimmäisenä ennättää. Reilu pari minuuttia pelattuna kolmatta erää. Moravcik syöttö laidan kautta tavoittaa Moilasen. Moilasella vastassaan kuitenkin siinä Maalahti. Moilanen kiekossa, mutta sitten alkaa olla Ilveksiä liian suuri parvi ympärillä. Kiekko viivasta päätyyn, Lauma suorastaan, niinpä tästä ottaa sitten Eetu Päkkilä kiekon, pääsee hyökkäys sinisen tuntumaan, Tappara puolustuksen avaus jää aivan piippuun, kiekko palautuu Suhoselle, Moravcik. Moravcik kartaa vauhtiin tunnustellen, pääsee punaviivaan, ei tuomarin mielestä riittävän selvästi ja tuo vihelletään pitkäksi kiekoksi. Moravcik kääntyy terävästi protestoidakseen tilannetta. Se on siinä ja tässä raukoilla rajoilla. Tuomari katsoo, että tuo nosto lähtee ennen punaviivaa ja se johtaa pitkä kiekko vihellykseen. Tappara saa luvan jatkaa samalla miehistöllä. Se on Otto Rauhalan johtama ketju, kun Ilves vaihtaa hyökkäysalualoitukseen Matias Myttysen johtaman ketjun. Antonen avausmaalin tekijä takamiehen tontilla, Myttynen avausmaalin syöttäjä tuota syöttöä kääntämässä ja avausmaalin toinen syöttäjä Miro Nalli siinä on sitten kaarella myöskin. Rauhala voittaa kaksinkamppailun, Moravcik, Suhonen syöttölaidan kautta Antosen Lottuville,
Myttynen kääntää poikittain, Elorinen nousee mukaan leikkiin, kiertää Tappara maalin, kääntää kämmenelle ja etsii paikkaa syötölleen. Antonen joutuu ahtaaseen väliin, Otto Rauhala tilanteesta esiin kiekossa tulee, syöttää Moravcikille. Tapparalta pikkuhiljaa saadaan miehiä yksi kerrallaan vaihtoon, Suhonen. Avaus pystyyn, ei omia tavoita, Nalli pääsee katkoon, mutta hänen syöttönsä katkaisi vuorostaan Bertrand. 3,5 minuuttia alkaa olla voitettu kanta myös ottelun päätöserästä, erästä, jossa toistaiseksi ei osumia ole, eikä tilastomerkintöjä ole tullut. Melko korkealla mailla Salmella siinä lyö kiekkoa, ja jälkijunassa se myöskin korkeaksi vihelletään, joten avautuva Ilveksen lyvähyökkäys jää haaveeksi. Sen verran nopeasti ja tarkasti siinä reagoi Salmela, että se ei ole ihme, että tuomarilta menee tovi. Mutta lopulta se tällaiseksi tulkitaan ja aloitus tulee Ilves Sinivan tuntumaan. Samalla kun tulee tieto Turusta, TPS-pelikansottelu on kääntynyt 3-1 johtoon. Siellä tuli iso rangaistus aikaisemmin Tepsille, mutta sitä ei pelikaans hyödyntänyt sen sijaan, kun tuo jäähy tuli 1-1 lukemissa, niin sen jälkeen on Tepsi tehnyt 2. Blake Parlettiin ajetaan kovalla voimalla taklaus, ja Parlett, se oli parikka, joka tulee pakin tontilta ja ottaa sitten kiekon. Hän jää Parlettin tähtäimeen, mutta Parlett malttaa mielensä. Parikka on fyysinen vahva pelaaja, joka mielellään näitä pommeja jakelee, ja jos hän sitten vielä kovalla vauhdilla ajaa sinne hyökkäyspäätöönkin taklaamaan, niin se saattaa yllättää, ja tuossa taisi Blake Parlettille näin käydä. Reilu 4 minuuttia on pelattuna ottelun päätöserää, kun Tappara pääsee kääntämään vastahyökkäyksen liikkeelle. Smeikkalin laukaus jää piippuun, Lepaus pääsee kiekkoon ja purkaa laidan kautta. Tappara kääntää vuorostaan suuntaa, kiekko menee Ilves maalille, Tuomas Salmela. Syöttömaalin taustalle, Maalahti ei kiekkoon yllä. Sitten Santtu Kinnunen livauttaa kiekon takaisin ränniin, ja kyllähän tämä nyt melkoista ränniroiskintaa on. Kiekon saa maalin takana, nyt Smeikka laukoo pienestä kulmasta, laukoo päin Maalahtea. Sitten kiekon perään Tuomas Salmela toisaalla. Hän pääsee tilanteen purkamaan Rubi Järventien kautta, kiekko Tappara-alueelle. Siitä pääsee sitten Santtu Kinnunen, ottaa yksinäisenä harhailijana kiekon ja tuo sen päätyyn, karauttaa itse perään. Edelleen kamppailee siellä Ilves kulmauksessa, aktiivisuutta on, peli saa jatkua, reilu 5 minuuttia pelattuna nyt jo kolmattakin erää. Ja hyvä tovi, menty jälleen ilman pelikatkoa, vajaa vartti siis peliaikaa jäljellä, Macelli. Ei yllä tuon syöttöön, laukaus tulee viivasta, mutta viuhuu yli maalin. Sami Moilanen. Jere Henriksson, Moilanen hakee syöttöä maalille ja terävästi tulee sieltä taustalta siihen puhakka ja pääsee kiekkoa iskemään, mutta ei saa sitä maaliin asti lyötyä. Ja sitten tulee erikoinen episodi, kun näyttäisi, että selkeästi kiekko on maalivahdin hallussa, mutta onko se Peltomäki tämä läheisriippuvainen, joka siinä tarttuu Henrikssonia kaulasta. Ja olisi vieläkin pidellyt, elleivät tuomarit olisi tulleet väliin, mutta tässä nyt ei sen kummempaa jatkotilanteesta ole. Maalivahdin body language on selkeästi sellainen, että hän näyttää, että ei hän tiedä, missä kiekko on, mutta muutoin peli on jo poikki. Ja Henriksenkin taitaa sitä kahden miehen taklauksen välistä pyrkiä pois, mikä ja saa sitten Peltomäen syttymään tähän syleilyyn. Mutta nyt siis mennään 5-5 vastaan eteenpäin, ei tästä mitään aietta rangaistuksiin ole. Hyvä niin, kiekko viivaan, Suhonen. Laukaus epäonnistuu, mutta hienosti Bertrand kääntää siitä edelleen jatkolaukauksen saatuaan B-pisteiden välissä, mutta kosketuksen kautta kiekko nousee yli reunuksen, ottaako se ylärimasta kimmokkeen. Terävästi, nopeasti Bertrand kääntää tilanteen omaksi laukauksekseen, mutta senteistä on kiinni, ettei verkko pöllähdä. Mutta kun ei pöllähdä, niin ei pöllähdä. Mitä sitä jossittelemaan? Uuteen aloitukseen Rauhala voittaa kiekko Bertrandille. Bertrand paineen alla menettää jo tasapainonsa Päkkilän kanssa kamppaillessaan, mutta kuinka käy? Kiekko uudelleen päätyyn Elorinne. Siitä kääntää itselleen Rauhala. On kahden Ilveksen välissä vääntämässä, apujakin tulee Bertrand. Tanus syöttää sektoriin, mutta Joni Ikonen pääsee kiekkoon. Joni Ikonen siitä esiin, syöttää Päkkilää kohden,
Suhonen nopeasti Tappara kääntää. Tanus tulee jo alueelle, porrastaa hyökkäystä. Joona Ikonen saa viime hetkellä mailansa väliin, kun siinä Berrandia tavoitellaan. Suhonen lyö kiekon ränniin. Nyt eivät hyökkääjät olleet samalla sivulla, niin Anssi Salmela pääsee purkamaan. Suhonen karistaa siinä Eetu Päkkilän kannoiltaan, syöttää pakkiparilleen, ei Bertrand, syöttää taaksepäin, ja Moravcik näyttää Suoselle, että älä syötä, lähden vaihtoon, ja näin käy. Samalla tulee tieto siitä, että TPS on karannut ja karkaamassa entistä selvemmin pelikaaneilta. 4-1 ovat Tepsin johtolukemat Turussa. Puhakka syöttää viivaan, Utunen. Kiekko lipuu maalille ja siitä yrittää sitten useampikin ukko laukua. Moilanen onnistuu, mutta tuonkin onnistuu sitten Mäkiniemi torjumaan. Moilanen nostaa kiekon uudelleen päätyyn. Ja nyt on sitten tuomarilla käsi pystyssä. Koukkaaminen on jäyn syy ja se osoitettaneen tilanteessa Ilves pelaajalle. Puhakkako siellä siipensä saa, hieman siltä näyttää, Myttynen boksiin. Mies ei ole ensimmäistä kertaa nähdäkseni pappia kyydissä, kyllä hän istui jo avauserässä. Ja nyt jäähy tulee aikaan 47.08. Matias Myttynen 2 minuuttia koukkaamisesta. Ja Tapparan ylivoima koittaa, kunhan ensin viedetään SM-liigan mainoskatko. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Ja näin 2 maalin takaa jo asemissa Tappara pääsee pelaamaan ylivoimaa. Ennusmerkki ei välttämättä ole järin vahva, mutta yrittämään päästään. Se on Skalicki, joka on vienyt lukon jo 7-2 johtoon. Slovakki hyökkääjälle kauden 18. maali, kun Vainionpää Ilveksestä kesken kauden TPS:ään ja varsin vähiin otteluihin sitten eri syistä jäänyt Samuli Vainionpää on ollut tuon Tepsin 4-1 maalin tekijä. Se on Vainionpäälle vasta 2. maali. Hän on nuorten MM-kisakävijöitä ja niin poispäin takavuosilta. Kovaluokan pelimies, mutta Myrrän joukoissa ei tuo kaista oikein auennut. Ja kesken kauden sitten mies siirtyi Turkuun, missä Raimo Helminen toivotti miehen tervetulleeksi. Tapparan ylivoima käynnistyy. Tanus nousee keskikaistalta alueelle ja kiertää parikan. Ajautuu. Sitten tulee kova taklaustilanne, Elorinen taklaa, kiekon saa kuitenkin Levtsi, kamppailu on tuimaa kiekottomissakin paikoissa, Tanus kääntyy, laukoo ja kiekko ohjautuu päätyverkkoihin. Pelikatko siitä, kun reilu 30 minuuttia erikoistilannetta on takana. Ilves vaihtaa pelaajia, tuomari näyttää vaihtoajat kohdilleen, jäälle tulee Lepaus, Suomi kaksikko. Tässä nyt neljön kärjiksi Ilvekseltä. Samat puolustajat jatkavat. Elorinne parikka. Kokoa, voimaa, ronskiutta löytyy. Suoselle kiekko viivassa. Sitten Tanus hakee maalinnustalle syöttöä. Virta menee nurin. Ukkoja on kentässä. Kiekko kaivetaan esiin. Tanus. Nopea harhautus ja Lepaus antaa keppiä aika raikkaasti. Sitten Tanus. Edelleen Levtsille. Ilves saa rivinsä kuntoon. Hyvä syöttö Tanukselle. Tanuksen laukaus ohjautuu Levtsille. Tämä jatkaa Suoselle. Suolen väistää nyt ratkaisuyrityksiä kaiken tavoin. Ei lauo itse, vaan pistää kertakosketuksella kiekkoa pois koko ajan. Levtsi syöttää maalin kulmalle. Virta huijaa pari keltapaitaa peräänsä. Sitten Tanus hakee syöttöä. Levtsi, Suhonen. Ja Levtsin on pakko yrittää kohta ratkaisua. Näin pelataan maalille hyvin, mutta siinä ei Vanhatalon yritys neljön keskeltä tuoda tulosta. Mäkiniemi torjuu. Reilu 30 minuuttia on vielä erikoistilannetta jäljellä, kun Suhonen joutuu vetäytymään oman maalin taustalle. Tappara vaihtaa seuraavaa ylivoimayhdistelmäänsä jäälle. Reilu 11 minuuttia on vielä otteluaikaa jäljellä, kun alueen ylittää nyt Jukka Peltola, Rauhala. Sitten laidasta syöttää eteenpäin seuraava hyökkääjä. Bertrand tavoitetaan, se on Malinen, joka siinä nyt neljäntänä hyökkääjänä on. Sitten kiekko viivaan, Bertrand, valelaukaus. Sitten kiekko maalille, mutta Päkkilä saa reboundin. Ja vilkas liikkeinen nuori hyökkääjä Ilvekseltä lähtee haastamaan. Ajaa kiinni Tappara puolustukseen. Ilves on täysilukuinen, Myttynen mukana ottamassa vastaan Tappara hyökkäystä. Rauhala.
kääntyy, nostaa maalille. Jatkajaa ei ole. Toiseen laitaan kiekkoa vastaan nousee Santtu Kinnunen. Maalin taustalta ottaa Jukka Peltola ohjat. Syöttö tavoittaa Kinnusen vauhtia. Pyöritystä on hyvin. Siinä Mäkiniemi torjuu eteensä ja ennättää kuin ennättääkin tiikeriloikalla sulkemaan kiekon. Tapparalta vahvaa ote, hyviä tilanteita, mutta edelleen lisämaalit puuttuvat. 1-3 lukemat taululla. Tappara, Ilves on ollut avauserässä tavattoman tehokas alun läpi vastahyökkäyksissään. Ja sitten avausminuutilla toisessa erässä Ilves hyödynsi Tapparan pehmeän pelin omalla alueella. Ja kun Salmela nousi tukemaan hyökkäystä, hän pääsi pommittamaan 3-1 numerot. Näissä ollaan edelleen, kun 10,5 minuuttia on jäljellä. Utunen joutuu viskaamaan kiekon päätyyn aika hätäisesti. Siellä vääntää Henriksson elorinnettä vastaan. El Henrikssonin syöttö maalin takaa. Moilanen suojaa kiekkoa vastassaan. Lepaus. Lepaus saa kiekon, saa myöskin apuja. Suomi saa kiekon laidassa. Hyvin ennättää Puhakka pitämään viivan. Utunen on siellä hyökkäyksen kärjessä. Kaatuu. Elorinne avaa, kiekko tulee läpi aina Tappara-alueelle saakka. Pitkä kiekko vihelletään, Ilveksen viisikko saa luvan jäädä kentälle. Tätä pitkä kiekko vihellystä protestoidaan Ilves-leiristä. Jouko Myrrä on sitä mieltä, että hänen ikääntynyt isoäitinsäkin olisi luistellut kiekon halutessaan kiinni. Mutta nyt mennään näin. 9.53 näyttää kello jäljellä olevan peliajan. Ja aloitustilanteesta tulee sitten Ilves-alueelle. Tappara heittää tuleen Virran johtaman yhdistelmän. Villa Viitta vastaan mennään. Ilves ykkönen kovalla kuormalla ollut pitkään jäällä. Levtsin poikittaissyöttö. Moravcik viivasta. Laukaus maalin sivuitse päätyyn. Levtsi. Ilves pyrkii nyt vain tukkimaan tilan. Elorinne kokemuksellaan hoitaa sinne Tapparakipparia reunukseen, sitten Levtsiä haetaan syötöllä. Ilves pääsee katkoon, hyvin kuitenkin Moravcik pitää viivan. Virta ei saa pomppivaa kiekkoa liikseensä mukaan ja jatkotilanteesta kiekko nousee yli reunuksen Ilveksen vaihtoaitioon. Ja tämä tarjoaa Ilvekselle mahdollisuuden vaihtaa. Aloitus osoitetaan edelleen Ilves-alueelle, mutta tuo Tapparan momentum, se hukkuu tässä. Eli ei auta mikään, samalla kun aikaisemmin sekä luistelunopeudessa että laukausten kovuudessa Ilves oli miehittänyt kärkisijat, kunnes sitten Jukka Peltola on täräyttänyt ainoana yli 140 kilometriä tunnissa kiekon liikkeelle ja ottanut Tapparalle tuon tilaston kärkisijan, mutta nämä tilastot tuskin pelaajia paljon kiinnostavat. Huomattavasti kiinnostavampi on tuo saldotaululla, joka näyttää Ilves 3, Tappara 1. Siihen Tapparan hyökkääjät tällä hetkellä juuri pyrkivät väen vängällä tekemään muutosta. Bertrand ajaa terävästi Maalahteen kiinni. Maalahden avaus on kehno ja Tapparalle kiekko. Suonen pitää viivan. Bertrand uudelleen kiekon hallinnassa ja Väyrysellä kiire pysyä ranskalaishyökkääjän perässä. Bertrand kääntää kämmenelle uudelleen. Väyryseltä alkavat konstit loppua, mutta syötön Väyrynen pääsee katkaisemaan ja sysäämään eteenpäin. Matseli nostaa roikolla keskialueelle. Sitten ajetaan Suhosta Ilves vaihtoaitiota vasten ja purku onnistuu. Kiekko Tappara päätyyn. Molemmilla joukkueilla vaihto käynnissä. Vajaa 9 minuuttia peliaikaa jäljellä, kun Lassi Vanhatalo jättää kiekon Tappara puolustukseen. Ja maalin takaa lähtee Utunen peliä nostamaan. Utunen punavivan päältä kiekko Ilves päätyyn. Anssi Salmela saa sen verran kosketusta kiekkoon, että Päkkilä pääsee purkamaan. Malinen ahtaassa välissä keskialueella Joni Ikonen, sitten Joona Ikonen, mutta kiekko sinkoutuu nyt sinne ja tänne. Parikka iskee sitä viimeisimpänä päästen uudelleen ja sitten nostaa kiekon punavion takaa päätyyn. Se tietää pitkää kiekkoa. 8.06 on jäljellä ottelun varsinaista peliaikaa, kun aloitus osoitetaan Ilveksen kenttäalueelle. Tapparalta jälleen hieman tuunattuna ykkösketju. Siinä on Virta, siinä on Levtsi, siinä on Peltola. Peltola tulee nyt nuoren Vanhatalon tontille. Tarkoituksena on saada tuo yli hyökkäysalueen peli pyörimään. Hyvin nousee Utunen hyökkäystä tukemaan. Ei, se on Rouhiainen sitten kiekkoon. Levtsi
Parikka tarjoilee poikittaista ja onnistuu sen jälkeen tilanteen purkamaan. Kiekko Tappara alueelle, Moravčík. Maalin taakse pysähtyen, vajaa 8 minuuttia jäljellä, Tappara käynnistää hyökkäystä. Levtsi, hyvä syöttö laitaan. Peltola ottaa taitavasti kiekon mukaan. Rouhiainen nousee tukemaan hyökkäystä. Rouhiainen syöttää Levtsille, tämä laukoo. Maalivahdin torjunnasta kiekko kulmaukseen. Siellä käy kiekon nappaamassa Virta. Syöttö Rouhiaiselle, Rouhiainen tällää, ei maskia. Mäkiniemi torjuu, Peltola. Syöttö maalin taitse, Levtsi terävimmin perään. Levtsi. Viivan pinnasta nostaa kiekon maalille ja se tulee Tappara ulottuville, mutta ei mene sisään. Sitten maalin takaa yrittää Peltola esiin, ei onnistu Myttynen. Myttynen ottaa tyhjät pois, nousee keskialueelle ja siitä edelleen vyöryttää tilanteen Tappara päätyyn. Syöttö maalin taitse, 7 minuuttia peliaikaa jäljellä. Seuraavaksi pelaa Antonen kiekkoa vain syvälle ja Eemeli Suomi tulee vuorostaan painamaan Tapparaa blankkiin. Molemmat joukkueet vaihtavat. Moravčík pystyy avaus keskialueella. Sen pystyy, siellä Ilves pelaa, saa mailansa väliin. Maalahti tarjoilee sen jälkeen kiekkoon otetta. Nyt menee miehiä nuriin ja Tuomas Salmela pääsee käynnistämään vastahyökkäyksen. Saa Suomelta jättösyötön takaisin tällään sektoriin. Kova laukaus ottaa kimmokkeen ja nousee päätyverkkoihin Maalahti laukojana. Ja kun 6,5 minuuttia on otteluaikaa enää jäljellä, Tappara Ilves numeroissa 1-3 piipahdetaan viimeistä kertaa ottelussa SM-liigan mainoskatkolle. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Tappara on ajanut vimmatusti takaa yli viimeisen erän tuolta ottelun... Ennen ottelun toisen erän puolta väliä jää rikkoutui, siinä tuli pitkä paussi ja sen jälkeen Tappara otti ohjat. Ilves valmennusjohto reagoi nopeasti ja otti aika lisän saadakseen tuon painostuksen poikki. Ja ehkä hieman siinä onnistui sitten rivejään keräämään kokoon, mutta kyllä Tapparan rynnistys on ollut vahvaa. Edelleen ote on ollut Tapparalla päätöserässä, mutta Ilves pelaa hyvin ja on vahvasti kiinni kauden 4. paikallispelivoitossa. 3 aiempaa se on voittanut ja tämä on järjestyksessään 4. poikkeuksellinen kausi ja kohti kauden loppupuolta kasatut huippupelit pitävät sisällään myöskin paikallisottelut, joita siis tämän jälkeen vielä 2 runkosarjassa jäljellä, jos kaikki menee niin kuin on suunniteltu. Väyrynen aloitukseen hyökkäysalueella ja kiekkoon kirmaa Salmela laukoo ja Heljanko ottaa kopin. Näin homma jatkuu. Ensi keskiviikkona Tappara kohtaa HPK:n 6:30 Hakametsässä. Huomenna matka jatkuu jo kello 17 alkavaan kamppailuun Jyväskylään, jossa tämän viikon 4. kamppailu. 2 ensimmäistä ottelut TPS vastaan kotona, Jässiä vastaan vieraissa ovat päättyneet tappioon. Nyt on Ilveksellä vahva ote tähän ja Ilveksellä nyt kiekkokin hallussa. Se pääsee lyömään kiilaa Tappara painostukseen ja myöskin pelaamaan hyökkäysalueella. Nyt rajuja otteita maalin taustalla, joka johtaa siihen, että Väyrynen on makuuvaunussa maalin takana. Jatkotilanteesta kuitenkin kiekko käväisee siinä sektorissa. Nyt pääsee Kinnunen käynnistämään vastahyökkäystä. Rauhalan kertakosketusohjaus hyökkäysalueelle, mutta Tanus ei ennätä riittävän ripeästi painetta ajamaan. Robi Järventie. Kiekko nousee kimmakkeena korkeuksiin ja iskeytyy tuonne mediakuution alla olevaan osaan. Ja siitä peli katko, kun vajaa 6 minuuttia on 3. erää jäljellä. TPS siirtyy Ishakovin maalilla 5-1 johtoon. Ishakov, joka on parantanut peliään huomattavasti. Ja Josh Kessner, joka on ainoita, joka hätyyttelee Suomea ja Kontiolaa pistepörssin kärjessä koko liiga huomioon ottaen. Aloituksen jälkeen tilanne, Parikka pääsee kiertämään oman maalin ja lyö sitten roikon keskialueelle. Utunen kääntää, mutta Ilves tukkii kyllä tilan jälleen mestarillisesti ja Meskanen saatellaan hyökkäyksen kärjeksi. Jättösyöttö, Parikka. Parikka nostaa sumaan, kiekko hänelle takaisin. Ja sitten Suomi päätyy Blake Parlett vastassaan. Lepaus. Syöttö katkaistaan, mutta Ilves pystyy edelleen painamaan kiekkoa ja peliä Tappara-alueelle. Virta. Syöttö ei lähde riittävän ripeästi ja Ilves riistää kiekon palauttaen sen Tappara-alueelle. Utunen.
Ilveksellä vaihtoruletti pyörii pelin alla, joten tämä näyttää myöskin toimivan tällä hetkellä kotihallissaan vieraana esiintyvälle Ilvekselle. Nyt tulee Tappara hyökkäykseen, taitavasti ottaa Moilanen kiekon mukaansa, kiertää maalin, antaa laidan kautta syötön puolustukseen, Rouhianen laukoo, kiekko ohi ja päätyy reboundiin, pääsee Päkkilä ensimmäisenä, Moravčík kuitenkin pitää viivan, syöttö Rouhiaiselle, Rouhiainen. Ei ole tilaa laukoa, kiekko päätyyn. Peltomäki vääntää siellä Tappara hyökkääjää irti kiekosta. Laidan viereen uudelleen. Joona Ikonen ei ennätä purkaa. Sieltä yrittää sitten esiin Topi Nättinen, joka on saanut nyt pelikomennon myöskin. Moravčík, hyvä harautus, sitten laukaus lähtee. Mutta mestarillinen on myöskin Joona Ikosen puolustus, kun hän saa luistimensa tuonkin laukauksen väliin. Kiekko ohjautuu päätyyn. Rouhiainen pakki syötössä omassa kenttäpäädyssä. Molemmat joukkueet vaihtavat, kun Moravčík pääsee etenemään keskiympyrään. Lyö lätkän päätyy. Robi Järventie, Levtsi kiitää paikalle. Järventie tappaa aikaa kulmassa. Ja kun kello käy, viimeiset 4 minuuttia ovat jo käynnissä. Ja sitten Peltolan syöttö ränniin samaan aikaan, kun pakki siltä puolta onkin lähtenyt vaihtoon. Robi Järventie pääsee nyt syöttämään maalin edustalle. Teemu Väyrynen ei saa kiekon suuntaa riittävästi muutettua. Tappara vastahyökkäys käynnistyy. Maalahti sulkee kiekon tavalla, joka jos sitä jäähyn syytä en niitä kaipaa lainkaan, mutta kun olen jossain ottelussa hiljan nähnyt, niin jos se nyt edelleen halutaan pitää jäähyn aiheena, niin tässä olisi ollut kyllä ihan sitten malliesimerkki, kun kiekko on Ilves-alueella, mutta vain hetken. Lepaus käynnistää vastaiskun. Hyökkäys sinisellä, Tappara katkoo. Kiekon ottaa mukaansa Rauhala. Kovalla vauhdilla Meskanen tulee apuun ja ottaa kiekkoa pois. Tappara laukaus kiertää ränniä pitkin takaisin. Tappara päätyyn. Pienestä kulmasta tuleva laukaus, kun se menee ohi, niin saman tien nämä pommit sitten pärähtävät takaisin lähtöruutuun. Nyt tulee keskialueen yli Kinnunen. Lätkä ponnahtaa luistimista yli reunuksen ja kello näyttää Tapparan kannalta koruttomia lukemia. Vajaa 3 minuuttia on jäljellä ottelun varsinaista peliaikaa. Ja samalla kun Momentum-taulukko täällä on esillä, se näyttää vääjäämättä Tapparalla olleen otteen tästä ottelusta huomattavan merkittävästi suurimman osan. Mutta ne maalikohdat, ne näyttävät 3 Ilvekselle ja Tapparalle 1. Joten se on se merkittävin. Tappara ottaa aikalisän nyt ajassa 57.02. Hyökkäysalue aloitukseen. Tuleeko sitten joukkue ilman maalivahtia? Porissa sillä mentaliteetillä mentiin 0-1, mutta osumaa ei onnistuttu tekemään. Ei sitä kaverikaan saanut tyhjiin. Jukurit sportottelussa on jo 65 minuuttia täynnä ja siellä mennään voittolaukauskilpailuihin. Kalpa Kärpät-ottelussa on edetty jatkoajalle 2-2 lukemissa. Eli niihin nähden tämä ottelu laahaa ajallisesti kovin perässä. Mutta kiinnostava kamppailu. Tappara lyö kaiken peliin. Molari pois, 6 miestä kentälle. Painostus on ollut hyvää, mutta kuitenkin ne kunnon tekopaikat ovat olleet äärimmäisen vähissä. Siitä tulee hatunnoston paikka Ilvekselle, joka täyttää tilan ja puolustaa maalin edustaa. Mäkiniemi on ollut hyvä virta-aloitukseen. Nyt Levtsi on takamiehen tontilla, samoin Santtu Kinnunen. Ja aloitusta kiekko Levtsille. Kinnunen valelaukaus ja sitten uusi veto ja siitä tulee laukaus. Ohi menee, pomppii pelattavaksi sieltä. Peltola käy hakemassa syötön Levtsille, tämä Kinnuselle takaisin. Kinnunen jakaa edelleen ja nyt sitten laukaus haetaan. Ohi menee, kiekko kertyy Levtsille. Ilves nöyrästi pusertuu tuohon maalin edustalle ja peittää laukauslinjoja. Ja laukaus tulee nyt, se ponnahtaa elorinteen kautta päätyyn. Sitten syöttö Levtsille. Levtsi juonikkaasti viivaan Kinnunen ja uudelleen vetopaikkaa haetaan. Tolppaan osuu Patrik Virran laukaus. Virta ei vaan sillä Ilves-pelaaja menettää mailansa, sitten vanha talo hukkaa kiekon. Ilveksen purkuyritys, tuomari on tiellä, osuu tuomaria jalkaan, hän puhaltaa pelin poikki, voi meitä. Ei, se on ilman muuta kipeä isku, joka tulee, mutta tuomarin nopeastihan tuo tilanne kehittyy, mutta olla purkukiekon tiellä, joka on suuntautumassa kohti keskialuetta, niin kyllä siinä nyt sitten, no, hankala juttu kaiken kaikkiaan. Toivottavasti hän ei pahempaa tälliä saa. Kyllä siinä linjamies on hymyssä suin ja taputtelee
päätuomaria, joka onnistui blokkaamaan Ilveksen purkukiekon Tapparalle. Kallellaan siis, no, leikki leikkinä. 2.16 on edelleen jäljellä, kun uuteen aloitukseen tullaan. Patrik Virta aloitukseen Teemu Lepausta vastaan. Aloitusvoitosta on niin paljon kiinni. Edellisen kaksinkamppailun Virta voitti ja pyöritys käynnistyy. Niin käy nytkin. Kinnunen, Levtsi. Levtsi poikittain, Kinnusella tontti, laukaus lähtee, edessä olevaa miestä päin, Ilveksen ei onnistu purkaa, mutta sitten Peltola saa syödettyä eteenpäin, mutta Elorinne ei saa purettua hänkään, ja Tapparalle tilanne, käsisyöttö kuitenkin, ja siinä on Tappara puolustaja tulistua, mutta kyllä tuomio kyllä menee Kokolalla paikalleen, ei siinä ole kahta puhetta. Tuima on taisto laidan vieressä, mutta se viimeisin taistelu sitten, kun Väin Vängällä pidetään kiekko alueella käsisyötöksi, se kääntyy. 1.57 on jäljellä varsinaista peliaikaa, eli kaksi viimeistä peliminuuttia ovat käynnissä. Aloitus puolueettomalle pelialueelle, mutta Tappara joutuu ottamaan riskin edelleen ja jatkamaan ilman maalivahtia. Kiekko lyödään ränniin ja terävimmin sinne tulee Jukka Peltola. Suojaa kiekkoa hyvin. Vanhatalo tarjoilee syötön Tanukselle. Levtsi tulee hakemaan tonttinsa ja näin peli pyörähtää jälleen. Kinnunen ei halua laukua tuosta. Nyt lähtee veto. Kolisee laudoitukseen. Sitten Levtsi hyvin pienestä tilasta kääntää uudelleen. Kinnunen, Levtsi ja Kinnunen laukoo. Ohi menee tämäkin. Ja sitten kamppaillaan tuimasti kiekosta kulmassa. Siitä pääsee yrittämään Ilves purkua. Levtsi poikittain ja nyt karkaako Joona Ikonen. Tyhjä maali ammottaa hänen edessään. Ja niin väkisin Ikonen vääntää kiekon verkkoon. Ja sinetöi tämän ottelun viimeistään tällä maalilla. Joona Ikonen karkaa. Tappara hyökkäys sinisen poikittaissyöttö katkaistaan. Ja ajassa 58-42. Joona Ikonen karkaa ja tekee tyhjään maaliin lukemat 4-1. Ja Joona Ikoselle maali on kauden 6. Ei siinä mikään auta. Tapparan taisto ei tuota tulosta ja se murheellinen asia on myöskin viikon saldona se, että kolmas tappio, vain 3 tehtyä maalia. Siinä on nyt sitten kilven kirkastumisen tarvetta aika lailla huomiseen JYP-kamppailuun. 4 tappion viikkoa ei kyllä sitten pelihuumori kovin hevin kestä. Tappara-avaus, se osuu sen verran puhakan lapaan, ettei pitkää kiekkoa tule. Parlet pitää jatkossa viivan, nostaa kiekon maalille. Nopeasti Mäkiniemi ravistaa kiekon tumpustaan takaisin peliin. Päkkilä avaa erinomaisesti ristiin yli keskialueen ja sitten tulee maalin edustalle syöttö. Hyvin puhakka katkoo, mutta miten homma siitä etenee? Siirretty paitsiovihellys, kun Tappara hakee vauhtia omalta alueelta. 40 sekuntia otteluaikaa jäljellä Parlet. Syöttö pakkiparille ja siitä nostaa omaa miestä. Taitaa osua kuuppaan tuokin syöttö. Näitä on nyt tullut pariin otteeseen tässä, mutta se nyt ei ole sen kummempaa. Nyt menee Ilves-pelaajalta maila poikki ja hän heittää nuo kappaleet. Onko siitä nyt sitten tämän tulkinnan mukaan tulossa joku täysin turha kosmeettinen 2-minuuttinen? Kyllä sieltä jäähy on tulossa. Parikan maila pirstoutuu. Hän heittää mailan kappaleet ja heittääkö hän hanskankin saman tien? Onko hän saanut iskun siellä käsilleen? Joka tapauksessa jäähy Ilvekselle. Parikka saatellaan boksiin ja tämän jäähyn syy on mielenkiintoista kuulla, vaikka sillä ei ole mitään merkitystä enää ottelun voiton ja muiden tällaisten tärkeiden asioiden kannalta. Jäähy tulee aikaan 59-47. Jarkko Parikka jäähyaitioon ja hän sai siinä iskunnallisesti käsilleen. Maila menee pirstaksi, hän heittää mailan kappaleet kenttään.
paikallispeli jälleen kerran ohi ja tämän kauden osalta tuttu tulos. Naapuri oli parempi, Otto Rauhala. Mikä jäi tänään vajaaksi? Maalinteko. Ei se... Ei auta vaikka vielä peliä, että kyllä se on maalit lasketa. Niin, ote oli sinänsä hyvä oikeastaan pitkin peliä, parani vietossa ennen kaikkea tokassa erässä, mutta minkälaisia aseita voi olla, että niitä maaleja ruvetaan saamaan? Se on tässä nyt takunnut vähän aikaa. No sehän tässä on ollut nyt vähän aikaa, että en osaa kyllä sanoa. Kyllähän meillä niinku paikkojakin on ja sitten taas omiin tulee vähän semmoisia off-maaleja, että ollaan meistä puhuttu, mutta ei ole vielä saatu näkyä. Niin vähän se näyttää, tiedän, että siitä ei ole kysymys, etteikö joukkue syttyisi, mutta väkisin näyttää Ilvestä vastaan sille, että toinen joukkue on aina halukkaampi noissa otteluissa. Näetkö mitään syytä, mistä se voi johtua? No, kyllä me niin kuin sytytään näihin peleihin. Ei ole siitä kiinni, että nyt kaveri sai tuohon alkuun taas pari maalia, niin ehkä me mentiin vähän kuoreen ja sitten ei niin kuin, alut on ollut huonoja vähän niin kuin joka paikallispeleissä. Siihen. En tiedä, jännitetäänkö vai mikä, mutta kyllä me innoissaan ollaan, mutta en jostain se jäänytkin. No näitä pelejäkin on vielä pari edessä, mutta paljon muutakin edessä. Huomenna pelataan seuraavan kerran millä mielillä kohti Jyväskylää. Tästä ei varmaan sinne oteta paljon mukaan. No ei oteta, kyllä me huomenna on vaan voittamies. Ei millään mulle mitään väliä huomenna. Se on oikein, ei muuta kuin tsemppiä huomiseen. Kiitos. Otto. Näin tällä kertaa. Kurutonta kertomaa tämän kauden paikallisottelut tähän asti, mutta annetaan kunnia sinne, mihin kunnia kuuluu. Eli Ilves oli tänään parempi, vaikka Tappara vei peliä pitkät pätkät, mutta kova taistelu Ilvekseltä ja maalit sopiviin paikkoihin. Ja se oli tämän ottelun juoni. Nieminen ja Kivelä perkaavat kohta lisää yläkerrasta. Näin on tämä ottelu saatu päätökseen, loppulukemat 1-4. Siinä hallittiin erää, mutta maalipaikat jäi loppujen lopuksi aika vähäiseksi. Niin, ei Tappara peliä hävinnyt tänään, mutta tuloksen hävisi, jossa Ilves oli kyllä tänään todella paljon tehokkaampi. Tappara ampui 55 kertaa, 21 kertaa ohi. Ja Ilves ampui 24 kertaa ja vain 2 kertaa ohi. Että kyllä Ilves oli tänään niin kuin huolellisempi ja puolusti totta kai, kun sen puolustuksen määrä oli. He pelasivat sitä keskustaa ja iskivät vastaan. Eli Ilves pelasi tyypillisen transition ottelun jo iski vastaiskuista. Ja ne paikat, mitä kolmannessa erässä saatiin, niin Mäkiniemi torjui hienosti ne pois. Niin, kyllähän Tapparalla oli 4 maalipaikkaa. Kolmannen ensimmäisellä kympillä ja viimeisellä kympillä 2 maalipaikkaa, mutta siinä tuli 8 minuutin jakso, jossa ei ollut yhtään maalitekopaikkaa. Eli sen ajan sitten Ilves puolusti aika hyvin, mutta toki nyt Tapparallakin oli siinä 6-5 vastaan 2 hyvää maalitekopaikkaa plus Kinnusen 4 ohilaukausta. Niin niistä puhuttiin, niistä ohilaukauksista. Tapparalla aika isolla prosentilla nyt menee sinne päätyplekseihin ne vedot, ja siinä oli 4 laukausta putkeen, ja siihen laitaahan ne tärähti. Joo, no, semmoinen huolellisuus. Syöttöketjut ja vastuut kiekosta omalla alueella ja keskialueella, ja sitten huolellisuus nimenomaan laukumiin. Siinä on kaksi semmoista kohtaa, mitä Tapparan täytyy parantaa. Se ei tule pelitavasta, se ei tule mistään muusta kuin siitä, että yksittäinen pelaaja laittaa sen omasta työkalupakistaan asetukset kohdilleen. Mitä luulet nyt, kun tuolla on hyökkäjä, jotka on tottunut tekemään maaleja ja pisteitä paljon, nyt kun tulee tämmöisiä jaksoja, että se verkko ei heilu, niin kuinka paljon sen kanssa joutuu tekemään pelaajat töitä, että se flow-tila sieltä vielä löytyy? Niin, kyllähän tietysti 55 laukausta on aina hyvä, ja niin kauan kuin maalintekopaikoille pääsee ja joukkue kuitenkin. Tässä nyt on määrätynlainen tämmöinen, Tapparahan pelasi 15 ottelua huippulätkää. Eihän Tappara ihan niin kuitenkaan niin hyvä ole, eikä myöskään niin huono kuin hän se nyt on. Että semmoinen määrätynlainen tasaisuus täytyy aina sieltä löytää joukkueen ja yksittäisen pelaajan. Tapparan trendi on aina ollut
hyvinkin tasainen joukkue, jauhaa pelistä kuukaudesta viikosta toiseen. Ja se on se tasaisuus, mitä kannattaa aina katsoa. Siihen myös tasaisuuteen mahtuu kaikennäköisiä pikkukuoppia, mutta ei tuossa mitään isoja kuoppia tällä hetkellä ole. Niin Otto sanoi tuossa haastattelussa, että Ilves sai ne pari maalia siihen alkuun ja vähän mentiin kuoreen. Joo, no syttyykö? Mä sanoin, että syttyy varmasti. Toki sehän voi näyttää ihmisille, että ei syty. Mutta myöskin noin ensimmäisen erän 5 minuutille 2 kiekonmenetysmaalia, niin se myös maalaa sitä maisemaa. Eikä se tänään ollut myöskään se penkki elossa sitten sitä 55 minuuttia, mikä on ihan normaali asia, koska ne maalithan vie sulta energiaa pois. Ja nyt kun on 3 tappioa tässä alla tältä viikolta ja huomenna on vielä yksi vierasottelu tuossa, niin kyllähän siihen viikon päätteeksi 1-3 pinnan voittokin tekisi hyvä. Niin kovin hommahan tässä on nyt, kun tämä on mennyt ohi ja ei ole mitään enää. Sä et voi näille 3 tämän viikon ottelulle enää mitään. Kauden tärkein ottelu on huomenna Jyväskylässä kello 17.00. Aivan sama, missä tilanteessa on Jyväskylän seudun palloilijat. Se on Tapparan kauden tärkein ottelu. Kaikki semmoinen itsensä kuristaminen ja kaikki ei ole siihen varaa, koska pelataan 4 pelin viikkoa, joka on poikkeuksellista. Resilienssikykyä nämä sarjat, viikot, kaudet vaatii, että sä pystyt pelistä toiseen, viikosta, kaudesta toiseen. Ja se on Tapparan etu ollut. Niin sanoit tuossa, kun tuota 3. erää katseltiin, että kyllä tämmöisellä hallinnalla ei tarvitse olla huolissaan, kun peliä hallitaan näin paljon. Että kyllä ne maalit sieltä sitten tulee. Maalit tulee tullakseen, mutta nimenomaan sitten kun pelataan siitä tuloksesta, niin se huolellisuus, syöttöketjut ja syöttö niin kuin se kiekkovarmuus ja laukominen. Niin, Tappara jatkaa tästä matkaa huomenna Jyväskylään. Voitaisiin katsoa ne tulevat ottelut, seuraavat ottelut, mitä tässä tuleman pitää. Eli huomenna Jyväskylässä, niin kuin sanoit, ja ensi viikolla sitten 3 ottelua ja keskiviikkona myöskin Kirves Live. Ottelusta Tappara HPK, mutta siellä on perjantaina aika kova mittari. Taitaa olla itse asiassa lokot väärinpäin tuossa, mutta kuitenkin. Kova matsi on perjantaina, on todellinen huippumatsi taas tulossa. Tapparahan viimeksi pelasi Lukkoa vastaan se huippupelin täällä kotona ja se on niin kuin semmoinen. Mutta sinnekin on vielä viikko aikaa, tässä on 2 peliä ennen sitä ja kyllä kovia viikkoja mennään tässä nimenomaan nyt urheilijalta. Tässä vaaditaan niin kuin urheilijaa, ei niinkään pelaajaa, vaan sitä urheilijaa. Ja urheilijan kovin tehtävä on nyt palautuminen, valmistautuminen ja huomenna JYP-ottelu. Niin nyt se tietysti menee niin, että nyt syödään ja palautellaan ja joo, huomenna sitten ollaan valmiita pelaa. Kaikki harakirin tekemiset on epäammattimaista tässä kohtaa. Näin tai edes suunnittelut. Näin se menee. Oliko meillä jo pelaajavertailu, ei ole vielä valmiina, joten ei mennä pelaajavertailuun vielä. Voitaisiin ottaa paita-arvonnan voittaja sitten tässä välissä. Arvonta on suoritettu tässä vaiheessa myöskin iso kiitos kaikille virtuaalilipun ostaneille. Olemme erittäin kiitollisia tuesta, mitä olemme teiltä saaneet. Ja paidan on voittanut Ari Liimatainen, joten Ari, isot onnittelut. Otetaanpa vielä paita täältä esille, Ville voi pitää. Eli Helian on valkoinen Gameborn paita ja kiekon jälkiäkin myöskin, en tiedä näkyykö sinne asti, mutta kiekon jälkiäkin siitä löytyy. Eli on oltu kiekon tiellä, kun ollaan maalivahdista, on kysymys. Ja maalivahdin tappeluremmi, erittäin tärkeä yksityiskohta. Ja nimikirjoituskin täällä löytyy vielä. Nimenomaan. Mutta Ari Liimatainen, isot onnittelut ja erittäin iso kiitos kaikille, jotka ovat virtuaalilippuja ostaneet. Arvostamme tukeanne erityisen paljon. Mutta tässä vaiheessa, Ville, yksi kysymys vielä, minkä Twitteristä bongasin.
Petri Kontiola esittää sulle kysymyksen, että onko sulla tietoa, saako liikaa pelata rillit akvaarion alla? Liika on liikaa ja joskus vähän änäriä, sanotaan näin vastauksessa sinne Petri Kontiolla Seinäjoen pojalle. Nyt sai Konnakin vastauksen siitä, mutta nyt on aika kiittää, Ville, iso kiitos, että olet jälleen mukana tuomassa asiantuntemuksen tähän studioon. Kiitos. Kiitos myöskin kaikille katsojille, jotka olitte mukana. Ensi viikolla jatketaan jälleen Kirves Liven parissa. Erittäin hyvää viikonloppua kaikille.